KPK Mediat. Pullo kierrätettyä muovia. Janosta ei jälkeäkään. Uusi Villivesi, nyt kaupoissa. Tervetuloa arvoisa urheilukansa Kokkolassa ja ympäri Suomea. Urheilukevät on ollut äärimmäisen raskas. Me ei puhuta tänään koronasta, mutta tämä pandemia on estänyt kaikki. Jalkapallokausi ei ole alkanut salibändissä ja lätkässä ja lentiksi, ties missä pelit on seis. Kaudet on tauolla ja muuta, mutta tänään tapahtuu, ystävät. Mennään ehkä tulevaisuuteen vähän niin kuin JVG-virtuaalikeikkaa, että mennään pelaamaan FIFAa. Ratkaistaan tämän kaupungin herruus, mikä urheiluseura on ykkönen. Kahakka Bruuri turnaus, FIFA-turnaus tänään. Aivan loistavat pelit, tunteet ovat tänään täällä paikan päällä. Pääsemme elämään sitä, mitä normaalisti elämme tuolla katsomassa paikan päällä. Oma nimi on Kankare Oskari, toimin tänään selostajana tässä turnauksessa ja tulkitsen tuota kaunista peliä näiden mukavien tyyppien kanssa. Ja meillä on myös paikalla loistava juontaja ja haastattelija. Vili Ruuska. Vili, mikä fiilis? Mitä tänään tapahtuu? Ihan mahtava ja odottava fiilis. Saan nähdä, mitä jätkät saa noiden ohjelmien kanssa tehtyä. Tervetuloa munkin puolestani. Tänään siis katsotaan, onko FIFA KPV:n tiikereiden nipahoksen vai hermeksen heiniä. Konsolipelaaminen on tänään siis pääosassa. Luvassa on paljon muutakin, esimerkiksi valmentajien ja seuratoimihenkilöiden kuulumisia kuulla. Eli monenlaista on tässä kolmituntisessa lähetyksessä luvassa. Joukkueet siis lueteltu. Ketäs pelaajia meillä on tänään areenalla? Yes, eli 4 joukkuetta Kokkolassa ja tänään ratkaista se, kuka on kovin. Ja kaikilla on 2 pelaajaa paikan päällä. Ja aloitetaan hei KPV. Annetaan pienet aplodit KPV:lle. Kävivät pieksemässä FF Jaron tuossa muutama viikko sitten Rantaderbyssä. Ja samat kaverit on tänään paikalla. Harri Haijerman, Elias Ahde KPV:stä. Ehkä jopa pientä ennakkosuosikin viittaa kantavat tänään, mutta on kuullut huhua, että haastajat on kovat myös tänään. Meidän rakas Hermes paikalla, Arttu Heikkilä, Tuukka Lundell, Vaasan Sportin kautta Hermekseen saapunut kaveri. Siellä on kuulemma myös kovaa kokemusta konsolipelaamisesta ja myös FIFAsta, vaikka tänään ollaan niin kuin jalkapallon äärellä. Arttu myös käsittääkseni ihan Hermeksen omia kasvatteja, joten myös kokkolalaista energiaa ja asennettaan tänään tuolla konsolin päässä. Tiikerit. Voidaan puhua jo ehkä jonkin sortin ikonista. Antti Leppälä on paikalla tänään ja Anttihan on tunnetusti kova konsolimies. Ja myös Jasse Puikko, käsittääkseni huoltaja seuratoiminnassa mukana, niin ottaa tänään konsoli haltuun. Ja siitä odotan kyllä niinku semmoista turnauksen mustaa hevosta hänessä. Nibakossa niinku viimeisenä Kokkolan salibändin ylpeys Lauri Paloneva ja uusi vahvistus Mattias Boren pääsee tänään testaamaan, miltä FIFA tuntuu, niin äärimmäisen kova kattaus jokaista seurasta on ne monen karsinan ja jälkeen ne parhaat valittu. Joo, kyllä todellakin timanttisia rostereita, että ei jää ohjaimenpitelijöistä kiinni tänään. Käydään nopeasti läpi tuo pelisysteemi, eli aloitetaan yksinkertaisella alkulohdolla, eli kaikki joukkueet kohtaa toisensa kerran, ja alkulohkon sijoitusten perusteella mennään sitten välieriin, ja siellä ykkönen kohtaa nelosen, kakkonen kohtaa kolmoseen ja kerrasta poikki, voittajat finaaliin ja finaalissa sitten ratkotaan turnauksen voitto. Sekin on paras yhdestä systeemillä.
Eli Kokkola FIFA-herruus on tänään jaossa, mutta meillä on muitakin palkintoja kuin maine ja kunnia. Joo, maine ja kunnia on tietysti tärkein, mutta meidän loistavat yhteistyökumppanit, sponsorit, Keski-Pohjanmaa ja Kahakka on tänään vahvasti mukana tuotepalkintoja menestyjille ja myös niille, jotka ei menesty. Eli kaikki saa jotain, mutta menestyjille vähän isompaa. Mutta sitten on myös yksi äärimmäisen kiinnostava näiden tuotepalkintojen lisäksi. Ja tämä on usko, mä uskon, että on semmoinen, joka niin kuin, ainakin jos mä itse olisin urheilija, niin taisi niin kuin se pahin. Eli käsittääkseni voittaa joukkue saa vetää vapaamuotoisen treenin häviäjäjoukkueelle. Eli mitä ajatuksia tämä herättää? Itsellä ainakin tuo kuulostaa aika hauskalta. No mähän on aivan mehuissa, niin odottelen innolla tuota, että kuka voittaa ja mitä reenataan, vetäänkö mäkeä, portaita vai tehdäänkö lajihommia. Saa nähdä, mutta katsotaan miten käy. Ehkä me on pohjustukset pidetty tässä vaiheessa ja meillä on tässä kulhopöydällä, niin kuin mestariliiga tyylisesti arvotaan joukkueet. Hei, olisiko vielä saa tässä vaiheessa arvonta? Mä toimin FIFAn kaljuna kaverina tänään ja meillä ei ole musiikkia. Tehdään sellainen, meillä on vähän simppeli tämä arvonta. Kori, niin arvotaan ensin KPV. Onko Harri mitään toiveita näistä neljästä? Meillähän on siis PSG, Bayern München, Man City ja Barcelona. No, mieluuten, että ei Manchester Cityä. Eli ei Cityä, ihan sama mitään muuta. Katsotaan, meikäläinen antaa täältä ja katsotaan mitä tulee. Manchester City, menitkin sanomaan. Onnittelut Harri. Guardiolan poppoa. Hyvä. Laitetaan se tonne tuohon pöydälle, niin pysyy tallessa. Ja seuraavana meillä on sitten Hermes. Hermes on siellä itse asiassa linjoilla. Onko teillä mitään sieltä? Onko tuttuja seuroja niin jääkiekon puolelta? Ehdottom Barcelona. Barcelona haluaisi. Katsotaan, käykö toteen. En siis oikeasti näe näitä. Tuo ei ollut kuittailua Harrille, vaan ihan arvonta. Katsotaan, mitä Hermes saa tänään. PSG, eli ei Barcelonaa, mutta Pariisin ylpeys. Neumar siellä, eli jotain Barcelona taustaa, niin varmasti löytyy hyvä systeemi. KPV Man City, Hermes Barcelona ja seuraavana arvotaan sitten Tigerit. Bayern München, eli Saksan Keski-Eurooppaa. Varmasti sopii ihan Tigereille vai mitä? Ehdottomasti, ihan hyvä nippu tääkin. Meillä tosiaan kuitenkin neljä ihan tasavahvaa nippua, ei nyt tullut mitään. Kakkosen tämän kolmosen seuraa, että kolme huippujengiä ja yksi vähän sinne päin, mutta kyllä, sen taakse ei voi mennä, tuossa on huono jengin kaikkia Euroopan kärkeä. Ja Nibakos sitten viimeisenä, jo täällä mainittu, FC Barcelona, Lionel Messi ja kumppanit, niin ei huonoja joukkueita ollenkaan. Ei huonoja joukkueita ollenkaan. Ja nyt tosiaan jokaisella tiimillä on oma nippussa, niin sillä varmaan pelaajat jo ei millään malta odottaa, että päästäisiin pelaamaan. Niin päästään Osku selostamoon ja eka pari uunista ulos. Yes. Yes, yes. Onko ok kaikkia? Ollaan valmiita. Annetaan pieni hetki sille, että katsotaan mitä saa rustella kokoonpanoja ja muita. Ei loputtomiin. Man City. Minkä takia, Harri, Man City ei ollut suosikki? Mä tätä puolustusta vähän mietin tässä. Joo. Valkkeri keskelle kanssa. Siellähän on tota. Mites Hermiksen kavereilla, niin onko tuttuja pelaajia yhtään siellä PSG:n puolella? Onhan tossa kova kärki, Mbappé ja Di Maria ja Neymaria. Cavani istuu penkillä vielä toistaiseksi. Joo. Katsotaan, saako näytön paikkaa tossa. Mä laittaisin kannan. Kyllä. Sen laitan. Kaikki alkaa olla täällä valmissa vielä coachit viimeisiä taktiikkakuvioita. Pelaajan valintoja tuossa tekee ja PSG Hermes näyttää olevan jo ihan valmis ja pian voidaan sitten lähteä liikkeelle. Mites KPV:n kaverit kävi tosiaan Jaron tuossa voittamassa, tekikö yhtään tiukkaa, onko sitä palauduttu jo? On palauduttu ja sä yksään tehneet tiukkaa, että se oli aika hallussa se homma. Joo. Mä uskon, että tänään tulee niinku omasta kaupungista jopa pahempaa vastustusta kuin Pietarsaarista. Kyllä, näin just voi tehdä. Kyllä. Mitäs lätkän puolella, ehkä vähän epäreilu asetelma, kun ei pelata NRiä, mutta ootteko yhtään FIFAa hakannut? No ei kyllä kovin paljon ole tullut pelaa. Elikkä luonnonlahjoilla mennään ja aloitetaan se. Joo, ihan luomuna. Hyvä. Jos ollaan valmiita, niin pistetään peli käyntiin. Ja pienet lataukset siihen, viimeiset harjoittelut ja raaka peli normaalilla
jalkapallossa säännöillä ja pisteytyksellä totta kai voitosta 3 ja tasapelistä 1 tappiosta 0. Ja näin ainakin käsittääkseni se meni silloin. Kyllä, kyllä. Hyvä. No niin. Jes, kaikki alkaa olla valmista ja Englannissa pelataan tänään Etihadin stadionilla ja Man City vastaan PSG. Peli lähtee sitten liikkeelle. Fernandinho laittaa heti laitaan ja tempo on äärimmäisen kova. De Bruyne käsikentällä. Siihen viereen helppo pallo. PSG ei ole vielä päässyt koskemaan palloa, mutta on vaan ajan kysymys. Ryhmitys on äärimmäisen hyvä. Aguero. Syöttö sinne syvyyteen. De Bruyne. Levitys laitaan. Ja nyt ensimmäistä kertaa Mendy tulee sisään ja keskelle palloa, mutta hyvin purkaa PSG:n puolustus tämä. Siinä on pientä vastaiskun poikasta, mutta vielä onnistuu City prässäämään tuon pois. Ja nyt on ensimmäinen todellinen maalipaikka, kun Aguero ampuu! Ja näin, turnauksen ensimmäinen maali, 5 minuuttia. Vähän vajaa on. Kukas muu kuin Aguero? Pep Guardiola luotto hyökkää ja ampuu pelin 1-0. Saa aika kertaa palloa. Kyllä. Päästiinkö siinä vähän yllättämään? Niin kuin röyhkeällä hyökkäyksellä tähän alkuun. No joo, laita muutama eteen, ruvetaan kiristin jälkeenpäin. Kyllä. 1-0 siis peli Man Citylle ja kaikki on vielä auki. Hei, hei. Hieman sinne taklaillaan ja haetaan asetelmia, että mikään ei tule tänään ilmaiseksi tässä. No, ja tuleeko sinne jopa ensimmäinen loukkaantuminen? Niin. No. Mahrez joutuu tuota pois ja kenet Harri laitoit tilalle? Leroy Sané. Sané, no se on varma valinta siihen. Siinä heti näytetään luulot pois ja valitettavasti ikävä loukkaantuminen. Onneksi pelataan virtuaalin todellisuudessa. Selviskellä mun kortti. Ilman korttia ja elikkä tuomari ei nähnyt sinne mitään rikettä. Siti siis johtaa 1-0. Aguero. Äskeisen maalin tehnyt Aguero boksin rajalla. Peippaa, pelaa sen Fernandinholle. Laborte, Sterling, Englannin. Anna panttaa tuo Laborte. Nuorissa tähtiä, Sané, ketä tuli juuri kentälle. Aguero. Pääsee laukomaan uudestaan, mutta tällä kertaa Navas torjuutuu äärimmäisen hyvin. Ja nyt sitten PSG saa ensimmäistä kertaa hieman pidettyä palloakin Neymar. Ja siinä sitten City riistää palloa. 10 minuuttia on pelattu ja tuli sieltä Harri keltainen kortti. Ansaittu. Ei mitään laita. Levittää pallon laitaan. Di Maria menettää pallon kumminkin sinne Sterlingille. Sterling kuljettaa laidassa, pelaa keskelle. Fernandinho, jolla on äärimmäisen hyvä laukaus Agueroille. Todellinen maalintekijä ampuu uudestaan ja siinä sitten hieman heikompi kuti, mutta hyvän ollut Cityllä kyllä alku erittäin vahvaa. Vahvaa hyökkäämistä ja ehkä tässä näkyy se, että KPV:llä on jonkinlainen tuntuma tähän peliin tuon Jaro-voiton jälkeen. Itseluottamus on korkealla. Mites Elias, teikäläinen tuolla muistaakseni Valkeakoskella asu viime vuonna, vai oliko näin, niin oliko siellä mitään muuta elämää kuin FIFA? No jalkapallohan siellä niin, jalkapallo, hyvin. Mutta tavallaan oliko vapaa-ajalla jalkapallo ulkopuolella? No ei, siellä nyt. Sieltä on luotu näitä niin kuin taitoja sitten, mitä nyt käytetään hyväksi. Nyt on hyvä hallintajakso PSG:llä. Ensimmäistä kertaa pääsevät rakentamaan hyökkäystä keskelle. Di Maria pallon kanssa. Mendy riistää tuon pallon äärimmäisen hyvin. De Bruyne. Ja nyt taas on Cityn puolella pieni vastaus, kun Sané tulee laidalta vahvasti pelaa keskelle. Ja 2-0! 2-0! Kuka siellä oli maalintekijänä? Oliko Sterling? Kyllä. KPV siirtyy Man Cityllä 2-0 johtoon. Ja siinä on hyvä jakso PSG:llä juuri ennen tätä vastahyökkäystä, pientä hallintaa, mutta sitten käyttää paikat erittäin tehokkaasti. Sterling ampuu 2-0. Ja sieltä ilmeisesti myös Hermes vaihtaa vasta hyökkäävämpää taktiikkaa tässä vaiheessa. No ei puhuta mitään taktiikasta vielä. Kyllä, hyvä. Meunier kuljettaa laidalla, pelaa nätisti siihen keskelle. Mbappe todellinen supertähti tuossa hyökkäyksessä, on aina vaarallinen kun saa pallon. De Bruyne. Aguerolla hyvä syöttö, siihen pääsee puolustajan väliin, mutta Aguero pääsee silti etenemään, tulee pieneen kulmaan. Mutta PSG selviää vielä tästä. Hyvä. Neymar pallon kanssa. Yksi maailman kalliimpia pelaajia, joka siirtyy Barcelonasta PSG. Nyt Neymar menettää. Sitten tulee uudestaan De Bruyne.
Miten tekee nyt Bruyne pääsee kääntymään? Pitää palloa jalassa. Pep ei tykkää tästä. Fernandinho keskelle. Aguero. Ensimmäisen maalin iskenyt Aguero boksin reunalla. Ja PSG makaa tällä hetkellä aika alhaalla. Mutta saa tämän hyökkäyksen hyvin siivottu. Di Maria pallon kanssa häviää sen pallon ja City pitää paineen edelleen täällä kärkipäässä ja siinä on 3-0. Onko paitsio? Ei taida olla, eli 3-0 De Bruyne. Kapteenin nauhaa tänään kädessä. Se on aika lailla tehokkaasti isketty 10 minuutin välein yksi maali, niin jos tämä tahti jatkuu, niin tulee hurjaa jälkeä, mutta uskotaan ja tiedetään, että PSG on vasta herännyt. Tää sormet lämpimäksi rupee, ruvetaan takaisin. Kyllä. De Bruyne uudestaan pallon kanssa. Se laittaa Silvalle siihen laitaan. Kukin kepaaris puhuttuu. Joo. Nyt tulee paha haran syötteen Fernando De Bruynelle. Ja nyt murretaan uudestaan PSG:n puolustus. Peli on 4-0. Joo, ihan meikä. Peli on 4-0 tässä vaiheessa, mutta kaikki on vielä auki. Vielä on peliä paljon jäljellä. Onneksi ei ole vierasmaalisääntöä nyt, että lataa ihan niinku, ihan. Tässä valitettavasti ei saa aika lisää, vaikka on jääkeikon puolella tottunut siihen, mutta keksitte, joo, keksitte tää Mbappé. Di Maria. Hyvin pitää Di Maria laidalla palloa. Nyt tulee PSG ensimmäistä kertaa laidalta, keskellä on myös Mbappé pallon kanssa, sitten tulee pusku. Se tulee pusku. Äärimmäisen hyvä tilanne siinä. Pusku vähän suuntautunut yli, mutta pientä osoitusta siitä, että myös PSG:n hyökkäys on äärimmäisen terävä. Neymar, Mbappé ja moni muu siellä pitävät varmasti myös tänään Cityn toppareita kiireisenä. Aguero pallon kanssa. Hyvä syöttö sinne, mutta siihen kerkee PSG:n puolustuspäätös navassa aina pallo pelaa lyhyenä. Lyhyenä sen sitä pienellä riskillä, mutta äärimmäisen hienoa pallonhallintaa tällä hetkellä PSG:llä. Pallo laitaan, nyt on hyökkäyksen paikka. Sterling nappaa pallon. Aguero jälleen. Aguero on ollut paljon pallon kanssa tekemistä tässä ensimmäisellä 38 minuutin aikana. Aguero pelaa keskelle. Silva, joka ampuu, ja nyt on navasilta äärimmäisen hyökkäyksen. Tulopotkulla mennään, Silva laittaa nähdäkseni kulman liikkeelle ja hyvä pusku, mutta tämä suuntautuu ohi. Viisi minuuttia kutakuinkin ensimmäistä puoliaikaa jäljellä ja siinä saa sen jälkeen pienen hengähdyksen molemmat joukkueet. Silva, nätti peli siihen keskelle, Verratti. Neymar. On jäänyt ehkä vähän pimentoon tässä ensimmäisen puolen aikana, mutta tiedetään, että Neymar on kaveri, kun saa pallon äärimmäisen vaarallinen. Verratti uudestaan. Pelataan hyvin alaspäin. Siellä Mbappé, Neymar hakee juoksulinjoja ylempänä. Hyvä levitys laitaan, joka sitten valitettavasti menee vähän pitkäksi siihen. Man Cityn heitolla jatketaan. Man City, eli KPV, johtaa 4-0. Ensimmäistä puolen aikaan pari minuuttia jäljellä. Kyyti oli vähän kylmää tähän, mutta puolet on vielä jäljellä ja PSG on saanut otetta pelistä. Vähän. Mendy pelaa Sterlingille sinne laitaan, mutta se menee yli ja rajaheitoksi. Viimeistä minuuttia mennään. Verratti jälleen pallon kanssa. On ollut ehkä eniten pallon kanssa tekemistä tästä PSG-ryhmästä. Hyvä levitys laitaan. Di Maria pallon kanssa kikkailee. Loistava syöttö sinne, nyt pääsee PSG vielä hyökkäämään. Täällä olisi tärkeää tehdä kavennusmaali. Hyvä tuossa tulee aina laukaisu, mutta oliko eka kutu? Joo, ei ottanut puolustaja. Katon ensin, että ottaako puolustaja, mutta se meni ihan ohi. Mutta ensimmäinen laukaisu, vaikka ei mennyt maaliin sisälle, niin loistava tilanne. Verratti jälleen pallon kanssa. Häviää tällä kertaa De Bruynelle ja ensimmäinen puoli aika on päättynyt. Se oli ensimmäinen Sane itse asiassa voi varmaan hoitaa nuo pääpalkkeja. Miltä tuntuu? Kyllä on vielä vähän jäistään kasvusta. Kovaa vastustaja. No, tästä on niinku hyvä lämpö seuraaviin peliin sitten. Joo, eikä sinähän rupes niinku lopuksi vähän jo löytyy niinku kuvia. No, kemiat ei ole vielä kohdalla. Nyt rupes hieltuu tuossa loppuun kohti. Joo. Lähdetään he jatkaa toista puoli aikaa. Ja mitä vinkkejä KPV jatkat annatte tuohon? Tai mitä juonitte keskenään? Paljastakaa nyt jotain meille. Että oliko mitään muutoksia tulossa toiselle puolelle? Ei ole mitään muutoksia. Vaihtoja ei tule kumminkaan. Maalipotkut käytiin läpi. Joo. Toimi ihan hyvin toikaan puolen aikana. Ette mitään uotisen neuvoja käytä vaan tässä, että ne ei toimi. Ei nyt lähde tuohon ollenkaan. Mendy.
4-0 on saanut peliä. PSK on hieman saanut palloa vähän enemmän pidetty tässä ensimmäisen puolen alkuun, mutta nyt sitten Cityn puolustuslinja ottaa pallon. Loistava riisto Di Marialta. Pelaa sen keskelle Icardi pallon kanssa. Ohittaa ensimmäisen miehen pallon keskelle Mbappe. Syöttää vielä. Nyt on ensimmäinen loistava paikka, mutta viime hetkellä taitaa olla Walker, ketä riistää sen pallon. Vielä Neymar taistelee Walkerin kanssa pallon kanssa, mutta lopulta Man City selvittää tilanteen. Ja vapapotkulla mennään. De Bruyne laittaa keskelle Walker. Mendy. Fernandinho. Kun Agüero. Yhden maalin tänään tehnyt. Kun Agüero aina vaarallinen. Hyvä syöttö sen keskelle, mutta PSG:n puolustus pääsee siihen väliin. Sitten kumminkin riistää pallon uudestaan itse, että tuleeko Agüero läpi. Ei pääse sieltä murtamaan viimeistä linjaa. Neymar pallon kanssa. Mbappe, joka on saanut selvästi enemmän palloa tässä toisella puolella. Mbappe tulee laidalta. Syöttö sinne hakee Neymaria, mutta tuo City kerkee väliin. Selkeästi parempaa otetta PSG on saanut verrattuna ensimmäisen puolen aikaa, että sieltä alkaa pikkuhiljaa lätkä kaverillekin FIFAn näppäimet löytymään. Ja nyt tulee muuten loistava pusku. Navas liimaa sen varmasti. Loistava nopea heitto Navasilta. Kantapää kiittää siihen. Mutta jälleen kerran City riistää sitten keskialueelta pallon. De Bruyne. Agüero. Aivan fantastinen liukutaklaus, kuten Kalliokoskelta 10 vuotta sitten nähtiin keskuskentällä. Vähän samantyyppinen pulkka, mutta puhtaasti palloon. Liikkeleva. Nyt ollaan tässä välissä. Sterling ottaa pallon. Sterling. Aina vaarallinen, kun saa pallon. Mutta siinä Sterling on huono syöttö. Verratti. Mbappe. Neymar pallon kanssa. Mitä tekee Neymar? Loistava pystysyöttö. Nyt pääsee ensimmäistä kertaa PSG hyökkäämään. Mbappe viime hetkellä se Walker jälleen kerran riistää pallon. Siinä on selvästi PSG yksi vaarallisimpia hyökkäyksiä. Walker. Walker on ihan liekeissä tuolla Cityn puolustuksessa tällä hetkellä. De Bruyne levittää laitaan. Kerkeekö Sterling sen? Ei kerkeä. Ja Hermeksen liikki PSG:n hoitolla jatketaan. Neymar jälleen pallon kanssa. Neymarin tie on ollut PSG:ssä vähän kaksijakoinen, jäätävää tulosta, mutta myös paljon loukkaantumista. Itse asiassa taitaa olla, onko se Mbappe, joka on tällä hetkellä pienesti loukkaantunut. Tuossa katsotaan, mitä Hermeksen valmentaja päättää, joutuuko vaihtamaan jossain vaiheessa. No, siellä Cavani ottaa. Vanha kunnon Cavani ottaa lämpöä tuolla laidalla, mutta nyt tulee Di Maria boksi. Di Maria laukoo! Ja siinä joutuu Ederson torjumaan oikeastaan ensimmäistä kertaa kunnolla. Muutama äärimmäisen hyvä paikka sen on ollut, mutta vielä taitaa olla, onko peräti eka veto maalia kohti? Kyllä, ja se oli hyvä. Se oli vaan Edersonin loistava torjunta esti sen, että Hermes ei olisi tässä vaiheessa kaventanut. Nyt ottaa Sterling tuon huonon syötön jälkeen pallon antoon. Fernandinho. Joo. Jos pitäisi Harri tai Elias valita, niin kun sinun yksi. Katsotaan nyt tämä tilanne ensin. Agüero pääsee boksiin ja pääsee laukaisemaan. Nyt puolustaa PSG tämän tilanteen hyvin. Vielä tilanne jatkuu. Nyt tulee uudestaan. Tällä hetkellä on boksissa pöhinä ja sähköä. PSG:n palat kaatunut. Laidalta tulee keskelle. Verratti. Fernando laukaisee. Ja aivan loistava kuti, mutta taitaa mennä yli nähdäkseni hidastuksia. Ei nähty. Ja nyt nähdään siis vaihto. Äsken puhuin, että Cavani ottaa lämpöä tuolla laidalla ja Jeesus tietenkin. Voi Icardi pois. Icardi pois, Cavani sisään ja katsotaan tuossa kohta tekeekö myös KPV-vaihtoja. Tuliko Jesus sisään? Jesus tulee sisään. Kuka tulee pois? Agüero. Agüero. Kenen paras Pep Guardiola laittaa sieltä Jesuksen sisään ja Agüero ensimmäisen maalin tänään tehnyt turnauksen maalitilla avannut kavereitaan pois. On ollut huomattavasti parempi puoliaika PSG:ltä tämä toinen. En tiedä sitten, onko KPV Cityllä vähän jo ruvennut säästelemään. Mutta tulee vaarallinen tilanne ja sinne tulee keltainen kortti alla. Ja taitaako, nähdäänkö ensimmäinen ulosajo? On kyseinen tilanne. Katsotaan tämä. Siinä kävi ehkä tämä FIFA, että vielä pelijälykkyssä ei ole ihan niin kuin siinä, että osaisi lukea noita hyötynäkökulmia. Mutta De Bruyne. Sané taitaa olla pallon takana. De Bruyne ja Sané, onko sinne myös? Taitaa olla De Bruyne, ketä ampuu! Aivan fantastinen torjunta Navasille. Hyvä vapari, mutta Navas liivaa sen. Pitää vielä lukemat
samanlaisena. Mbappé, Cavani tosiaan tuli kentälle, mutta ei ole vielä koskenut pallon. Cavani pelaa ehkä jopa hieman riskillä siinä, sen jälkeen menettää pallon. Nyt tulee siittyy vaarallisesti ja sieltä tullaan takapäin suoraan palloon. Harri täällä protestoi. Harri protestoi toista kertaa. Joku voi mieltä. Tuomari ei. Taitaa olla tuota... Pallo pelaa siellä mitään epäselvää. Tuomari tänään sillä päällä tarvitaan palata kovaa. Selostaja silmäänkin näytti ihan selkeältä pilkulta, mutta varrilta tarkistettuna mun pädiltä, niin selkeästi pallon. Pallon sitten ja valitukset hylätään. De Bruyne. Nyt tulee. Tässä ehkä huomaa sen, että Laitetaan sukilleen ne punaiset ja seuraavan peliin. Sane tulee sieltä ja Navas liivaa tämän. 4-0 on siis tilanne. KPV löi Cityllä ensimmäisellä puolella 4-0 taululle ja näytti heti, että turhaa mediasta tai ennakkosuosikin viittaa, jolle heille annettu, mutta Hermes on todellisen tason noston tehnyt tälle toiselle puolelle peilän mallikkaalle. Siellä tulee keskitys. Onko siinä ensimmäinen maali? Ei ole, kun Anderson liimaa tämän ihan viime hetkellä. Hieman taas veto epäonnistuu siinä, mutta loistava hyökkäys. Ote alkaa löytyä pikkuhiljaa. Siellä on Walker ollut ihan liekeissä, Anderson kumminkin teidän puolustuksessa. Vähän alkuun pelättiin sitä, että miten se linja toimii, mutta pelkästään positiivista. Silvalaa taitaa olla siellä takareisi vähän paukkunut, mutta ottelu loppuu pian. 4-0. Ovatko nämä viimeiset lukemat, miten tämä turnaus käyristetään? Kentälle tullut Jesus, aivan fantastinen syöttö. Onko se Sané? Vai Silva, en nähnyt kumpi tuo maalin teki, kumpi se Harri oli, mutta sieltä painetaan 5-0. Sané, joka tuli ensimmäisellä puoliajalla kentälle loukkaantuneen tilalle, niin näyttää, minkä takia Pepeltä luottoa löytyy. 5-0. Elikkä tällä hetkellä ei ole jäänemässä epäilystä siitä, kumpi joukkue tämä voittaa, mutta hän on ollut loistava tasonnosto myös Hermiksellä tähän, mutta KPV kumminkin näyttää, että homman halussa vielä tullaan. Tolppa! Ja sen jälkeen vielä pallo jää siihen pomppimaan, saako PSG purettua tämä 2 minuuttia lisäaikaa, joka menee aivan juuri näillä minuutin sekunnilla umpeen. Sterling! Meunier purkaa sen. Vielä peli jatkuu. Sterling heittää. Fernando laittaa hyvän keskityksen sinne. Vieläkö tulee lisää? Siinä vielä KPV hakee 6. maalia, mutta tällä kertaa sihti oli aivan kohdallaan. Navas. Ihan viimeisiä sekuntia mennään. Ja näin tuomari viheltää pelin. KPV Man City 5-0. Onnittelut teille. Kiitos. 3 pistettä ja näytit turhaa, että ennakkosakin viittaa ole kannattu. Ja Hermes. Loistava tasonnosto toiselle puolelle, se voi olla tyytyväinen. Joo, kaverilla niin vähän etumatkaa. Se on vähän yhteistä pelikuvia aikaisemmissa turnauksissa meillä oli. Eka tilaisuus yhdessä tällä hetkellä. Joo, varmaan antaa uskoa tulevaa, kun sai niin toisella puolella kumminkin taso huomattavasti nostettu. Kyllä. Yes. Hei, loistavaa. Annetaan sinne meidän loistavalla juontajalla haastolle muutama tärkeä pointti tähän. Just näin, sieltä tulee Harri haastattelu, tuleeko Arttukin vielä kaveriksi, niin ottaa nyt molemmilta kommentit. Se oli Harri toivejoukkuilta tyly esitys, näin varmaan voi sanoa. No joo, kyllä, että oikeastaan oli hyvä esitys oikeastaan. Eka puolella kyllä hyvä, tokalla puolella ja sitten kaverikin paransi, että ihan tyytyväinen on tämä. Sä vähän manaalit Cityä, tässähän voi vielä vaihtaa joukkua, jos tuntuu, että se ei miellytä. Ai voi, onko mikä homma? Katsotaan hei sitä vielä, mutta En tarvinne. Miten Sarttu, jäikö tuossa niinku aamujaet väliin vai mikä tuossa niinku rupesi sakkaamaan, kun noin rumaat lukemat tuli? Ei ole paljon kokemusta tuolta peliltä ollut, että lähdettiin vähän kattoo miten pelataan. Ei se ollut ihan meidän parasta, mitä voi olla. No turnaus on pitkä, se on niinku playerithan vasta sitten on tärkeät pelit tämän alkulokkoon. Sitähän voi neljäntenä vielä voittaa turnauksen. Hei. Puhutaan konsolipelaamista, ne on niinku yleisesti, niin paljonko tulee pelattua ja mitä? Se vähän riippuu mitä muuta päivään kuuluu, mutta sanotaan, että jos on hyvä konsolipäivä, niin aamulla treenit pari tuntia 10-12 ja sen jälkeen saattaa mennä loppupäivä siihen. Riippuu tästä, ei nyt yleensä, mutta sanotaanko näin, että tunnista 8 tuntia. Aika hurjaa lukena, siis pelkästään FIFAa vai? No esimerkiksi FIFAa pelkästään, voi olla pelkkää FIFAa. No. On jotain muutakin pelejä, mutta FIFA enimmäksi. No se ainakin näkyy tuossa äsken. Miten Sarttu? No välillä enemmän, välillä vähemmän. Että riippuu ihan päivästä, mutta aika paljon NRiä ja MVtä tulee pelattua. No teille urheilijoina on tuttua tuommoinen peliin valmistautuminen. Miten Sarttu, sä hoidit tämän puoleen, tämän turnauksen osalta?
No hyvä lounas tuohon ennen, kun tulee paikalle, niin kyllä se sillä menee. FIFA-ostoksella käytiin tuossa aikaisemmin, että olet päivän pari hakannut niin pohjalle. No joo, oli pakko kaverita lainata, kun ei hirveästi ole tullut pelailtua tänään. Kyllä sitä vähän on kuvaa. No joo, puhuttiin jo vähän pelipäivästä. Millainen Harri on sun pelipäivä? Miten se oikein rakentuu ja etenee? Ihan niin kuin oikeata jalkapalloa. Ei siinä ihan normaali päivänsä mulla. Mulla ei ole mitään rutiineita tai mitään. Tietysti nukkuu mahdollisimman pitkään, keskittyy päivän siihen peliin. Ihan normiruokaa ja tankkausta. Että ei se ihan normaali päivänsä muiden joukossa. Otitkin nuo rutiinit puheeksi. Monesti puhutaan noista erikoista pelipäivärutiineista, että joku käyttää samoja sukkia kuin kauan eikä pese niitä, että tuottaa onnea. Niin oletteko te törmännyt joukkueessa tämmöisiin rutiineihin? Kyllä siinä jotain, no ainakin itsellä, että samaa terkat painetaan tässä samalla lailla, mutta ei mitään kummempaa. On siinä jotain vasen luistin ekana tai jotain tämmöisiä, riippuu ihan äijästäkin. Mites Harri, onko teillä kopissa tämmöisiä pinttymiä, että joku laittaa aina samalla tavalla varusteet? Onko huomannut? En ole mitään tuommoista huomannut. Että siellä on porukalla viime kausina ollut jotain energiajuomia, mitä on aina tullut veettyä, pari pulloa siinä ennen. Että ei mitään kummempaa tuommoista, niin ei ole mitään tuommoisia kenkähommia tai mitään. Että enemmän tämmöisiä tankkaushommia. Okei, kiitoksia Arttu, kiitoksia Harri. Hei, mites Osku, miten sä oot valmistautunut tähän turnaukseen? Meitsi vai? Niin. Kyllä tässä on muisteltu menneitä, että on tullut joskus aikanaan FIFA hakattu, että koskaan tuo oma ammattiura ei lähtenyt minkään lajin kanssa kuntoon, niin sitten on pitänyt yrittää pelata FIFAa, mutta hyvin on vähän valmistauduttu ja katsottu systeemejä, mutta meillä on täällä seuraava matsi alkamassa. KPV otti äsken 3 pistettä ja nyt on erittäin mielenkiintoiset joukkueet. Tiikerit, tervetuloa vielä näin, että äsken tuossa ollut. Ja Nipakos, tervetuloa, welcome. Antti, onko FIFA kuinka tuttu sulle? No sen verran, että on sitä niinku pelannut joskus, sanotaan pleikka ykkösestä asti, kokeillut aina jokaista. Jokaisessa aina joku pelattu niin sanotusti läpi, mutta nyt nykypäivänä se menee ehkä noilla pelireissuilla. Joo, kyllä, että siellä. Pelailtu. Joo, no niin, loistavaa. Mites teille? No. Ehkä nykyään enemmän sinne, että kavereiden kanssa pelataan, että ei ole niinku viimeisimpiä FIFAa hirveästi tullut itselle hankittua. Joo. Mutta niin kyllä sitä jonkin verran. Joo. Matias, do you like to play FIFA? Yes, I play a lot younger days. Ah, but really? Nice. Yes, erittäin mielenkiintoista. Eli meillä on täällä vähän kokemusta ja joukkueethan oli FC Barcelona. Sä olitte ilmeisesti tyytyväisiä siihen. Joo, kyllä sekin kuva. Joo, ja tiikereille jotenkin sopii kumminkin tuo Keski-Euroopassa lentopallokin aika isossa kuvassa, mutta oliko joukkuepettymys? No ehkä, jos olisi rankannut nuo kaikki, niin oltaisiin ehkä viimeisenä haluttu tämä. Joo, mutta rupetaan tässä vaiheessa jo selittelemään loppusijoituksia. Hei, lähdetään pelaamaan. Katsotaan vielä tuosta nopeasti tuo Game Settings. Joo, okei, hyvä. Oliko tässä jotain muuta? Ei ole, muuten on ok. Niin, laitetaan peli päälle ja KPV 3 pistettä, Hermes 0 ja nyt sitten tiikerit vastaan Nipakos. Viimeisiä treenikuvioita ja sen jälkeen taitaan Barcelonassa pelata tää peli ja lähdetään liikkeelle. Camp Nou, legendaarinen stadion. Siitä peli lähtee käyntiin FC Barcelona, jota tänään edustaa Nipakos vastaan tiikereiden Bayern München. Hieman oli pettymystä tuosta arvonnasta, mutta se on arvontaa. Katsotaan, miten joukkue suoroituu. Jordi Alba tulee paidan kanssa. Legendaarinen Lewandowski riistää loistavasti pallon Coutinho. Barcelonassa pelot pelaa vanhaa joukkuetta vastaan, laittaa loistavan ristipallon sinne puolustukseen aina maalivahdille asti, mutta hyvin tämä selviytyy. Koeman varastaa pallon keskellä. Alba, loistavia nousuja, tehnyt pelaaja laittaa alaspäin ja aina Hernandezille asti. Thiago, todella taitava pelaaja, levittää laitaan. Kovalla paineella tulee Bayern München tähän alkuun, mitä tekee Barcelona. Taitaa olla paitsio, joten hieman tilanne rauhoittuu.
Finspringin vedet on täällä meillä tänään studiossa, niin ottakaa pojat siitä huikkaa sitten, jos hiki tulee kesken peli. Elikkä loistavat pullot ja hyvät vedet. Alba pallon kanssa erittäin pelaava puolustaja Tiekolle. Siinä on hyvät, hyvin pojat ovat löytyneet toisen tämän alkoon levityslaitaan. Ja hieman Bayer laittaa alaspäin. Jännästi Bayern München on pitänyt tähän alkuun hieman enemmän palloa, koska tiedetään, että Barcelonalla monesti on kulttuurissa, että palloa pidetään, mutta München on selvästi ottanut otetta tässä. Tiago Coutinhoilla on loistava laukaus, mitä tekee Coutinho. Hyvä sitten sen laitapuolustajan keskitys. Lewandowskia haetaan, mutta tästä Barcelona selviää vielä säikähdyksellä. Nyt tulee Barcelona pieni vastahyöskö, näissä Barca on myös hyvä Suores. Todellinen maalitykki lähtee kuljettamaan palloa, katsotaan mitä tekee Suores. Haastaa, hänellä on loistava laukaus, pelaa keskelle. Lionel Messi levittää laitaan Arthur. Se tullaan hieman sukille, mutta peli jatkuu. Arthur pelaa siihen. Erittäin tiukka tilanne, ilman selviinko Bayern München tästä selviää. Tigerit on olleet niin kuin ennenkin paineen alla ja Antti tietää, että niistä tilanteista selviää kyllä. Mutta jälleen tulee Barcelona. Hieman on Barcelona saanut nyt piristystä ton alun jälkeen. Alku oli selvästi Bayern Münchenin. Diego on ollut aivan älyttömän paljon pallossa tähän alkuun. Alaba. Hyvällä syötöllä hakee Lewandowskia. Nyt tulee Messi. Taitava Messi. Ehkä maailman paras pelaaja Busquets. Jälleen tulee Münchenin boksiin. Päästä päähän ollaan menty erittäin tasainen alku. Coutinho. Aivan fantastinen syöttö Coutinholta. Sexy players. Kuman. Keskitys, mutta siihen Pique tulee. Vähän on kommunikaatio-ongelmia, kumpi ottaa, vaan Sergen vai Pique, mutta selvitään siitä. Arthur. Sergio Busquets. De Jongille, joka levittää sitten Griezmannille. Suoreksella oli yksi erittäin vaarallinen nousu tuossa aikaisemmin, mutta on aina vaarallinen, kun saa pallon laidalla. Ja Bayern Münchenin vapapotkulla jatketaan. Pieni rike siinä. Levityslaitaan. Gnabry. Ja häntä kartta. Se on vapaa potku. Red card. Vapaa potku sieltä. Ja tästä Barcelona selvii tästä. Nyt on Lewandowski pallon kanssa. Se pääsee ampumaan. Niin ensimmäinen todellinen maalintekopaikka siihen. Mutta Barcelona säikähtää tänne. Ja selvii säikähdyksellä. Ter Stegen. Alba. De Jong. Suores. Maalivat. Bayer vähän rauhoittaa ja Neuerille asti. Manuel Neuer on tunnettu siitä, että hän tykkää tulla paljon palloa vastaan ja pelaa äärimmäisen paljon jalalla. Eli pelaava maalivahti on tiukkaan ollut alkoon. Nyt pääsee Griezmann Neuerin kannukikkaan, mutta Neuer taitaa torjua tämän. Erittäin vaarallinen hyökkäys tähän alkuun sitten. Barcelonalla. Barcelona nyt on ottanut ton tikitakamaisen otteen. Suores ampuu! Ja jälleen joutuu Neuer menemään siihen ja tuulettaa perään, kun saa niin fantastisen torjunnan tehtyä. Sieltä Coutinho purkaa tämä. Coutinho haastaa ensimmäisen miehen. Nyt on vastaiskun paikka. Lewandowski kärkkyy paikkaa. Grabby. Sieltä tulee yksi vastaan ykkönen, mutta viime hetkellä Barcelonan puolustajat sen tulettuna. Ter Stegen on myös hyvä jalalla. Täydellisyys. De Jong, Griezmann. Päästä päähän mennään, melkoinen tempo on tällä hetkellä pelissä. Griezmann pelaa Suoresille, Luis Suores pelaa takaisin Griezmannille. Nyt on ensimmäinen paikka jälleen venynyt, Neuer toinen aalto, ei siihenkään onnistuuko Bayern München torjumaan tämä, kun siinä lopulta ottaa pallon. Ehkä turnauksen hurjin tilanne tässä vaiheessa ja Nibakos on todellakin treenannut jossain salaa, vaikka väittävät, että isompaa kokemusta ei ole. Coutinho. Valtavasti maalipaikkoja tähän ensimmäisen puolen tunnin tempoon ollut äärimmäisen kovaa, eli todella tasainen ottelu käynnissä. Neuer, joka osaa jalalla pelaamisen äärimmäisen hyvin. Suores on ollut paljon pallossa. Messi, Lionel Messi jälleen aivan tajuttoman hyvä syöttö siihen. Arthur saa pallon, taitaa olla Suores, joka laukoo nyt ja vielä blokkaa Bayern Münchenin tämän. Coutinho, Thiago. Gnabry. Come on. Haastaako? Haastaa ja ohittaa. Ohittaa meidän lähtökohtaisesti. Keskitys viime hetkellä pääsee Barcelonan laitapuolustaja siinä riistämään pallon. Ja mennään kyllä älyttömällä tahdilla päästä päähän. Tässä on tietysti Nibakos on salibändissä tottunut, mennään paljon päästä päähän. Ja samoin Tigerit siihen tempo on kova, joten
Ei ihme, se näkyy myös tässä Fifassa. Messi riistää pallon. Jälleen mennään toiseen päähän. Coutinho jälleen numero 10 säässä. Coutinholta loistava syötti Lewandowski. Lewandowski yrittää ohittaa, mutta siinä Barsan puolustus oli tullut Pique, ketä tulee viime hetkellä ottamaan pois. Busquets, Griezmann. Griezmann syöttää siihen Suoresille. Suores tulee ohittaa, pelaa siihen loistavasti Griezmannille. Griezmann ampui, osuiko tolppaan, se vaan menikö ohi, en nähnyt itsekään. Mutta hurjia tilanteita koko ajan, se meni ohi. Maalipotkulla jatketaan, never. If we don't score this total day. 0-0 is possible. Yes. Tuota, tiikerillä tosiaan, niin saatiin Antti lisäksi tänne, niin Jasse mukaan, niin en häiritse nyt, kun on oikein tiukka paikka, mutta katsotaan tuossa hetken päästä, kun puoleika loppuun vielä tulee. Alppa tulee ja Neuer liimaa tämänkin. Siinä nyt tulee pieni virhe Neuerilla, tiputtaa sen aika lähellä. Ja Barcelona laukoo jälleen tulee Neuer eteen. Neuer pitää tällä hetkellä Bayern Münchenia täysin pystyssä. Melkoinen paine Barcelonalta. Siellä tulee keskustus, Neuer nyrkkeilee tämänkin. Ja näin loppuu ensimmäinen puoliaika. Melkoista hurmur heitä puolin ja toisin. Vähän ehkä lopussa Nibakos sai Barcelonalla parempia maalipaikkoja. What is the feeling? Mikä fiilis jäi? No. First half. Tää on hyvä. Little bit nervous, but it's yeah, good. It's going better. Yes. Yeah. Okay. Ehkä tuntuu, että maalilta se on saittu, mutta välillä käy näin. Kyllä. Mites tota, Jasse, mites laukaukset? 7-1. Mutta te pääsitte vähän niin kuin hyökkäämään, mutta viimeinen murtautuminen niin kuin puuttu sieltä. Joo, ehkä. Joo, oli ihan hallinnassa alusta. Huomattiin kyllä, mutta ei vaan. Joo, mites Jasse, sulla tota, sä oot ollut pitkään huoltajana ilmeisesti ja kaiken näköistä teet tiikereissä, niin tota, miten FIFA-tausta, onko tullut sitä pelattua, ootko ollut reissulla mukana? Reissussa me sitä vedetään ihan sen verran, että ei me muuten hirveemmin, mutta... Kyllä, tota, loistava homma. 0-0. Sen verran oli tilanteita, että mennään toisessa pelissä ruveta ääni pettää, mutta ei se mitään. Jatketaan. Lätketään, lähdetään vetämään Barcelonan illassa toista puoliaikaa. Tällä hetkellä molemmille tulossa yksi piste, mutta katsotaan, saako ehkä Bayer vähän paremmin hyökättyä tähän toiseen puoliaikaan. De Jong riistää keskeltä. Coutinho. Lewandowski. On saanut palloja, mutta ei ole vielä päässyt ihan viimeistelemään. Nyt tuo Lewandowskilta hyvä levitys laitaan, mutta siihen kerkee Barcelonan väliin. Barcelona putsaa tämän. Coutinho jälleen on pitänyt valtavasti palloa tuossa. Hieman on rauhoittunut tempo tuosta tota lopun Barcelonan myllytyksestä. Nyt tulee vaarallinen paikka ja sieltä tulee ihan kuin yhtäkkiä. Antti iskee, kun tämän niin kuin tuolla hallilla aikana Lewandowski painaa ykkösellä suoraan sinne nurkkaan. Aivan puskista, kun meikäläinen juo vettä, niin keskitys ja maali. Aika klassinen tilanne, olitte vastaan toisen puolen lopulla kestitte ja sitten ensimmäisen puolen lopulla kestitte toisen puolen alussa maali, niin tämä meni niin kuin käsikirjan mukaan. No joo, siinä tuli yksi paikka. Edellis puolella oli kans yksi ja joo. Meni sisään. Messi ampuu nyt tällä kertaa. Hieman osuu puolustajan jalkoihin ja Neuer lopulta nappaa pallon. Aivan hurja maali. Tuo olisi kiva nähdä uusintana kautta, jos pelin jälkeen nähdään. Lewandowski on juuri tällainen pelaaja, eli saattoi olla pimenossa pitkän aikaa, mutta sitten kun se yksi tai tällä kertaa toinen paikka tulee, niin hän aika hyvällä prosentilla niittaa niitä sisään, mutta niin on tuo Barcelonankin hyökkäys aivan järjettömän kuva Suores De Jongille. De Jong levittää sinne vaarallisesti, mutta hyvin puolustaa Bayern, mutta pallo jää pomppimaan siihen Hernandez Alaba. Nyt hieman pääsee myös Bayer omalta ajaltaan pois laitojen kautta. Aika paljon keskeltä on menty tässä pelissä, että hurjasti laitoja käytetty. Lewandowski ainoa maalin tehnyt, tulee vielä levaarallista. Hänellä on niin vaarallinen laukaus, ampuu jälleen, joutuu Ter Stegen menymään tähän. Saa torjuttua hyvin, kulmapotkulla mennään. Bayer laittaa kulman ja se menee tällä kertaa kaikkien yli. Lopulta Barcelona ottaa pallon, Messi lähtee ohittamaan, mutta siinä viedään Messiltä pallo kuin lapselta tikkari. Jälleen tulee Bayer, Hernandez. Lewandowski. Mike pääsee väliin. Messi. Bayer hieman rauhoittaa siellä omalla topparilinjallaan. Ja Bayer on myös äärimmäisen pelaava joukkue. Kaksi pelaavaa pallonhallinnasta nauttivaa joukkuetta tänään siis vastakkain. Barcelona Nibakoksen hallinnassa ja Bayern München sitten tiikereiden. Lewandowski.
hyvä pallo sinne, mutta myös Pike seuraa Coutinhoa. Jordi Alba. Muuten tolleen. Suores haastaa siinä topparia, mutta ei onnistu ohittamaan. Ja nyt tulee ehkä hieman epätoivoinen yritys Barcelonalta. Neuer ottaa tämän varmasti. Näillä ei kyllä Bayern Münchenin puolustusta yllätetä. Hyvä pystysyöttö ja siinä joutuu juoksi kilpailuun ja voittaako Kuman sen. Tällä kertaa tulee Bayern München, tulee vaarallisesti Lewandowski toisen kerran, mutta tällä kertaa viimeistely hieman. Empii tuossa loistava paikka viedä Bayern München 2-0 johtoon. Hyvä juoksu siellä laidalla. Barcelona häviää tuo juoksukilpailu, jonka jälkeen keskitys keskelle ja siinä on Lewandowskilla toinen paikka tehdä illan toinen maali, mutta tällä kertaa jää tekemättä. Nyt on kyllä multa. Suores. De Jong. Se menee sitten Bayernin puolesta. Tiago keskikentän moottori pelasi sen Coutinhoille. Coutinho on valtavasti myös pallossa. Tänään harvasti näytön haluttavat kovat vanhaa seuraa vastaan. Yhtään vaihtoa ei ole kumpikaan joukko. Että nyt tulee Coutinho. Coutinho vastaan vanhasta eikä pelaa vielä sen Lewandowskille. Ja näin 2-0. Kuka muu kuin Lewandowski ja Coutinho juonivat tämän kuvion. Mutta siellä on tuomarin lippu pystyssä. Tuomarilla on lippu pystyssä ja ei tarvitse mennä edes varrille, vaan se nähdään niin kuin silmämääräisesti, että kyseessä on paitsio sitten. Siinä Bayernin pelaajat tuulettavat tätä maalia, mutta näin sitten lopuksi. Tuomarilla lippu pystyssä, 1-0 mennään. Peli on täysin auki, viimeinen vartti lähtee liikkeelle. Hieman on Bayern ehkä ottanut peliä hallintaan, mikä on vähän yllättävää, koska Barcelona tarvitsee sen maalin. Messi on ollut pimenossa vähän tässä ottelussa, mutta Messi tarvitsee vaan sen yhden paikan. Nyt tulee Barcelona Suores. Suores. Mitä tekee Suores? Jää paikalleen. Ohittaa. Pelaa kesken. De Jongi. De Jongi levittää sen Arturille. Arturilta viedään pallo. Alaba taitaa olla se, ketä sen riistää. Alaba uudestaan. Tee nyt myös hyvän työn tänään. Nyt tulee vaarallinen menetys. No, siihen, mutta lopulta sitten München onnistuu tämän selvittämään. Sitten niin kivaa. Koman aina siellä ottaa pallon. Pelaa sen keskelle Coutinholle numerolla 10 Coutinho. Gnabry. Jordi Alba hoitaa tämän. Barcelonan heitolla jatketaan. Alba pelaa siihen keskelle ja ei pääse kumminkaan Barcelona etenemään. Napri pelaa ja nyt tulee jälleen loistava paikka. Hyvin hoitaa Ver Stegen tuon tilanteen myös. Nyrkkeilee sen hyvin. Tuossa oli vähän tuosta lentopallolia otetta, kun maali vaan nyrkkeilyssä äsken. Messi. Aika yksin on Messi tuossa tilanteessa. Ei löydä ketään, kelle syöttää. Ja siinä tulee sitten Bayernin puolustus vie pallon. Jordi Alba taistelee pääpallosta, siinä voittaa tuo pääpallon. Aina menee Pikeelle, Barcelona hakee nälkäisesti enää 6 minuuttia on pelikellossa tällä hetkellä. Tilanne on 1-0, nyt tulee Barcelona. Sergio Busquets, Arthur, ja siellä tulee laukaus! Mutta jälleen pitää Neuer pystyssä Bayern München ja taitaa olla tällä hetkellä vaihtotilanne. Vaihtotilanne. Manuel Neuer, todellinen supermaalivahti. Saksan maajoukkueen maalivahti on tällä hetkellä se, ketä petää tiikereitä pystyssä. Mielenkiintoinen nähdä ehkä nuo laukaukset ja muut tuossa jossain vaiheessa. Mutta Neuer ottaa tänään melkoista sankariviittaa. Katsotaan, millaisia vaihtoja tulee. Ketä sieltä vaihdoitte pois? Otettiin Dembele. Do you want Dembele striker or? Otettiin Dembele tuonne suoraksi paikalle, se on vähän nopeutta ja sitten tuoretta verta keskikentälle Rakitis tuohon. Loistavaa, eli Kroati tuli sinne keskikentälle tuomaan. Ja viimeinen 5 minuuttia, vaihdot jäi myöhään. Mites tiikeriläinen, kun painatte resumeen, niin ketäs sieltä tuli? Sieltä näkyy. Laiturit vaihtaa vaan. Vähän virtaa kentälle. Nyt tulee lyhyellä kulmalla Barcelona. Pike keskittää. Mitä tapahtuu? Tolppa! Tolppa pelastaa tällä kertaa tiikerit. Neuer on pelastanut 3 kertaa. Nyt kun tolpussa on paino, kun on Neuer. Nyt katsotaan lähteekö. Neuer pelaa aikaa. Huoltaja Jasse tietää, että aikaa pitää pelata, jos oma joukkue on tämmöisessä tilanteessa. Tällä kertaa on kaikki korkeimmat voimatkin Bayern Münchenin puolella tolpassa kilahtelee ja puolustajat blokkaavat. Barcelona ei luovuta näissä tilanteissa.
Nyt tulee hyvä pallo. Nyt on Ratinget. Ampuu yhtään yhtään. Paitsio. Onko paitsio? Se on paitsio. Toista kertaa. Lietu Messi levittää käteensä näyttää avustalla, mitä täällä tapahtuu. Mutta se on paitsio. Se on paitsio. Täällä kerettään innostua jo kaksi maalia jo. Messi tuuletti sitä ja oli niin kuin Nipavaksen kaverilta kyllä paidat pois päältä. Mutta avustava nostaa lipun ja peli on edelleen 1-0 FC Bayern Münchenille. Elikkä tiikereille, mutta Bayern... Barcelona ei ole vielä luovuttanut. Messi tulee laidalta vaikka yksi, mutta vetää rajusti Messiä jalolle. Se on pakko olla kortti, keltainen kortti Alaballe tässä tilanteessa, mutta se piti ottaa joukkueen eteen. Ihan viimeistä tilannetta mennään. Barcelona pelaa taakse. Nyt tapahtuu jotain ihmeellistä. Nyt tapahtuu jotain ihmeellistä ja siihen loppuu peli. Melkoista draamaa nähtiin tänään. Aivan fantastinen suoritus Nipakos, mutta tänään tiikerit käytti paikat paremmin hyväkseen. Näin mä. Miten? Niin. What is your thoughts about game? No, it was unlucky, I think, but yeah. Good game. Yeah. Yes. Les. Hei, tiikerit, onneksi olkoon. Jasse, kiitos. Sua ei yleensä haastella, kun sä oot huoltaja, mutta kerro nyt, mihin tää voitto tuli tänään. Saat. Oli ansaittu voitto. Vasti, että käytettiin se paikka, mikä saatiin. Ja puolustitte hyvin. Nimenomaan. Joo, kyllä. Äijä varmaan liikutti sitä maalivahtia siellä koko joo, ajan. Joo, mä voittaa se itselleen. Hei, loistavaa. Annetaan tuonne Vilille. Että mitä äijä ajatteli? Oli aika hurja peli. Oli kyllä melkoisia käänteitä, mutta hei, sieltä voisi Antti Liikereistä ja Lauri Nipahoksista nyt hei vähän kommenttia antamaan. Oli aika värikäs matsi. Tulkaa siihen standin vierelle, menkää vähän sinne päin, niin näkyy miehet kuvassa, ota Lauri vähän takapakkia. Niin, sama kysymys molemmille, miten meni noin niin kuin omasta mielestä? No ihan hyvä peli, se oli aika tasainen, että ei tässä välijärjissä sitten lähdetä hakemaan revanssia, jos sinne asti, tai toivottavasti kun sinne asti päästään. No siis ihan täysin oli nippari, että hallintaa tuo, mutta saatiin maali tehtyä ja se riitti meille ja voittajat muistetaan. No näinhän se kyllä on. Mä tuossa kysyin jo aikaisemmin konsolipelaamisesta edelliseltä parilta. Miten te, ootteko konsolipelien suurkuluttajia? No vähän silleen vaihtelevasti. Nyt on vähän enemmän tullut pelattua kuin koululoppu tuossa, tai kirjoitin justiinsa, niin nyt sitten on vähän enemmän tätä vapaa-aikaa, niin on tullut paljon enemmän pelattua. Mutta silloin kun koulu oli, niin silloin ei niin paljon tullut, kun aikaa meni vähän sitten kouluhommia näin. Entäs Antti? Ihan pelireissuilla tulee pelattua, ei muuten tule pelattua käynnissä ollenkaan. Että pelireissut käytetään siihen, että pelataan FIFAa 1-1. Mutta hei, te olette talvilajien puolta, eli teillä on kilpailukausi silloin, niin mitä sitten teette kesällä? No, näin tiivistettynä niin lenkkiä ja salia. Että se on aika lailla sitten, no, pihapelejä sitten käydään, että saa pysyä tatsi yllä, niin kavereiden kanssa just jotain 2v2. Aika paljon. Nyt onkin tullut kans tuossa Länsipuiston koululla, kun siinä on semmoinen alusta, niin siinä on jonkin verran tullut pelattua kavereiden kanssa, mutta oheisreeniä pääasiassa. Aina pelottelaan tuolla kesän PK-reenillä ja että se on melkoista rääkkiä. Mä väitän, että aika harva sitä nauttii, niin miten Santti, mitä mieltä sä oot? Onko se herkkua vai pakollinen paha vai jotain muuta? No en mä tiedä. Mä tykkään vääntää punttia ja se on itselle aika semmoinen, sanotaan, että tykkäisin tehdä enemmänkin, että se on lentopallossa vaan vähän semmoinen asia, että sitä ei liikaakaan pysty tekemään, mutta ei mitään. Se on ihan mukavaa olla peruskuntakaudellakin. Okei. Lauri voisi kertoa loppuun. Hei, omaa suosikki ja omaa inhokki kesäreeni. Jaa, no ehkä se, mitäs tähän nyt sanoisi? Ehkä ei inhokki ole ne portaat. Se nyt vähän se on ristiriitainen, niitä on ärsyttävää tehdä, mutta sitten on hyvä fiilis, kun ne on tehty. Mutta sitten en mä nyt silleen hirveästi tiedä. Mä tykkään aika lailla kaikesta silleen tasaisesti, että jos nyt saa valita, niin tietenkin pihapelit on se lemppari. Niin kuin sanotaan, että ei kipu, ei hyötyy, vaan miten se meneekään. Hei, kiitos Antti, kiitos Lauri. Mites Osku, joko sillä piiputtaa vai vetäänkö rautaisella peruskunnolla? Tässä on 2 vuoden tauko ollut selostuksista, niin tässä on ihan niin kuin jo kunto loppu, mutta kyllä me innostutaan vasta ja ollaan niin kuin pääsemässä kuntoon pikkuhiljaa. Hyvä ollut fiilis. Ottakaa pojat vettä, jos tarvii. Finspring tarjoaa ne. Ja KPV 3 pistettä, se oli aika dominoiva esitys sitten loppujen lopuksi. Tuossa vähän katoitte peliä, niin mikä fiilis tuosta äskeisestä matsista? No mun mielestä oli Barsa aika paljon myllytti, että Veikkaan, että tässä on
on... Tuleva finaali aineksia tässä. Niin, niin. Pojattaa. Hei, mitä si... Voisi kysyä oikeastaan... No, Harrilta ja miksei Eliakseltakin, kun meillä on tosiaan tänään myös yksi teema, niin Kokkola 400 vuotta tänä vuonna. Sä oot asunut koko ikäs Kokkolassa kutakuinkin, niin mitä yhdellä sanalla, mitä kotikaupunki merkkaa? Koti. Koti, hyvä. Elias, sä oot ollut siellä useammassakin paikassa, oot nyt jonkin aikaa ollut Kokkolassa, niin ootko ihan viihtynyt? Kyllähän täällä ihminen viihtyy. Että mukava pieni, hiljainen kaupunki ja täällä on ihmisen hyvä olla. Kyllä, hyvä. Loistavaa. Lähdetään katsoa, Nipakos pelaa toisen pelin putkeen, mutta kestää kunta. Joo. Hyvä. Eihän tässä joku istuta. Kyllä. Jes, tervetuloa hei Barcelonaan ja FC Barcelona vastaan Man City. Erittäin mielenkiintoinen matsi. Barcelona pelasi äsken oman pelinsä, Nibagos käskytti Barcelonaa ja olisivat ehkä ansainneet enemmän, mutta tilanne on sitten 0 pistettä ja nyt lähtee uusi peli käyntiin. De Jongi pelaa Fernandinhon kanssa sinne keskellä. Mielenkiintoinen matsi myös sen puolesta, että Pep Guardiola on ehkä Barcelonan kasvot, mutta nyt tulee De Bruyne, se taitaa olla, joka tulee boksiin. Haastaa siinä, mutta tämän selvittää Barcelona. Lopulta Jordi Alba. Pep Guardiola, Barcelonan vanha valmentaja, valmentaa Man Cityä ja varmasti on hänelle tunteet tänään pinnassa, kun palaa Camp Noulle, mutta haluaa voittaa tämän pelin. Nyt tulee City boksiin, hyvin puolustaa Barcelonan Griezmann. Suores tulee. Suoreksi oli valtavasti paikkoja viime pelissä, mutta se terävyys sitten jäi niissä puuttumaan. Man City murskasi tuossa aikaisemmin Hermeksen, oliko nyt perät 5-0, mutta tämä on aivan uusi peli. De Bruyne. De Bruyne tulee laidalta, pelaa alaspäin. Silva. Ei, kun se on... On Silva jo, anteeksi. Mendille, laitapakille aina sinne. Ja nyt tulee City vaarallisesti ensimmäinen paikka, aivan loistava torjunta siihen. Barcelona maalivahdinta Suores. Messi tulee. Kolme on Messi ympärät. Messi on näistä tilanteista ennenkin selvinnyt, mitä tekee Lionel Messi. Yksi vastaan ykkönen. Taitaa olla Volker siinä vai onko se nimenomaan juuri Silva, ketä vie ton paljon. Nyt pelaa Volkerille. Volker oli aivan älyttömästi tikissä tuossa viime pelissä. Hoiti kaikki mahdolliset tilanteet silloin KPV Hermeksen matsissa. Nyt Mendy Sterlingille. Sterling. Silvalle. De Bruyne. Alba riistää tämän. Sergio Busquets pelaa eteenpäin. Tuntuu, että viime pelin teema päästä päähän jatkuu. Aguero. Aguero on yhden maalin tehnyt tässä turnauksessa. Saisi olla Harri, joka siinä Agueroilla viimeisteli. Se on 1-0. Mutta katsotaan, tuleeko tänään Gun Agueroille lisää maaleja. Vaaralliset tulee siitä ja siinä on ensimmäinen tolppa. Taitaa olla Sterling, joka sen laukoo, mutta vielä peli pysyy 0-0. Myrskyvaroitus siitä, että Man City on hyvällä jalalla tänään liikkeellä. Voin tolppa pelastaa Barcelonan. Barcelona oli myös tuossa edellisessä pelissä vähän alussa hätää kärsimässä, mutta sitten sai hyvin pelistä kiinni ja uskon, että sama on tänään edessä. De Jongi levittää Alballe laitaan. Jordi Alba. Mahrez vastassa De Jongille. De Jongille vähän huolimaton syöttö, mihin De Bruyne pääsee väliin ja Mendy lopulta ottaa pallon Fernandinho. Sterling. Mendy pelaa Sterlingille. Mutta loistavasti tulee siihen. Semedo taitaa olla, joka tulee siihen väliin ja katkaisee tuon tilanteen. Aguero kääntyy. Pelaa alaspäin Fernandinho. Mendy. Hyvin jauhaa KPV:n kaverit. Siellä näkyy se, että tätä peliä ollaan pelattu ja oma laji kyseessä. Mutta nyt tulee vähän huolimaton ratkaisu siinä. Arthur. Messi. Taas on kolme miestä Messi ympärissä jatkuvasti. Häntä vartioidaan. Hyvä seinä siihen. Niin taitaa olla lopulta... En nyt nähnyt, kuka Cityn puolustaja sen tilanteen pelastaa. Siinä oli Messi menossa läpi, jos katkoa ei olisi siihen tullut. Mendy. Fantastinen syöttö. Silva. Silva tulee. Lähtee ampumaan ja 1-0. KPV näyttää jälleen sen, että minkä takia käyvät FF-jaroa tuossa pieksemässä muutama viikko sitten. Aivan fantastinen läpisyöttö, jonka jälkeen kuka sen maalin teki muuten tuossa? Oliko Pernille Silva? Hyvä syöttö Pernille Silvalle ja viimeisteleekö vasurilla siitä sitten etukulmasta. Aivan fantastinen laukaus. 1-0. Pep Guardiola, KPV, Man City. Kumpi tuo maali viimeisteli, Harri vai Elias? Harri sen teki. Harri. Alustin vaan. Oma rooli. Kyllä, se on tuttu kuvio. Nyt koetellaan Barcelonaa. Hyviä ajanjaksoja ollut molemmissa peleissä, mutta
Tuntuu, että vastustaja käyttää paikat aika tehokkaasti hyödyksi. Bernardo Silva, Aguero, De Bruyne. Hyvin jauhaa tuo sityn koneesta kyllä tuossa Barcelonan boksin edessä, mutta tällä kertaa sitten kulmalipulle. 29 minuuttia pelattu sityn kulmapallo, kun De Bruyne. Ja siinä De Jongi putsaa tämän. Pallo jää kumminkin pomppimaan sen Barcelonan boksiin. Yritetään hakea suorasia, mutta sitten kerta toisen jälkeen poimii nuo pallit. Aguero. Aguero uudestaan. Mitä tekee Aguero? Kääntyy. Tällä kertaa Pique pääsee. Mamies pääsee väliin siihen. Aguero on aina vaarallinen noissa. Nyt on siinä tilaa. Kääntyy. Laukaisu ja sen Ter Stegen nappaa varmasti. Ter Stegen on loistava maalivahti. Myös Tomin Barcelonassa ollut kaveria. Ja hänestä ei hommoja kiinni tuolla Bernardo Silvan laukaukselle. Kukaan ei voinut mitään. Aguero jälleen pientä peliä siinä. Pep Guardiolan pelikirjaa pidetään yllä. Niin, nyt on Messi jälleen laidalla. Mitä tekee Messi? Loistava kuljetus, tempokuljetus Messillä. Sitten timpaleet jää jälkeen tällä kertaa boksissa, vaan juuri ei ole ketään. Messi keskittää, mutta siihen tulee Ederson väliin. Aivan fantastinen kuljetus Lionel Messillä tuossa tilanteessa. Ja siinä oli vaaran ainekset. Peli ei missään nimessä ole ohi vielä. 1-0, 37 minuuttia pelattu. Kun Aguero levittää De Bruynelle. De Bruyne ja Kun Aguero pitävät jatkuvasti tempoa yllä. Kun Aguero tulee sinne boksiin, mutta hyvin sen Barcelona katkaisee. Fernandinho keskikentän moottori menettää pallon De Jongi. Mutta tuleeko sen Rike? Vai paitsi ole Rike? Ei, törkeä. Se oli Rike. Selvä Rike. Kortti ei kumminkaan tällä kertaa. Walker. Walker keskittää. Ja yllättäen sieltä Walker, joka on hyvin pelannut tässä turnauksessa loistavan keskityksen. Kun Aguero lähes yhtäkkiä puskee pallon 2-0. Tuo tuli varmaan teillekin puskista. Vai oliko se oikealta kuvia? Vanha kunnon Kun Aguero rankaisee toinen maali tässä turnauksessa. Sitten on valtava tuo hyökkäysarsenaali. Walker näytti vaarattomalta tilanteelta pitkä matka maaliin, mutta Walkerin keskitys löytää Agueron ja Barcelonan Pique taitaa hävitä tuon pääpallon, mutta Barcelona ei ole luovuttanut. Diabagos tietää, että tässä on vielä saumaa ja tietää, että viimeksi KPV romahti toisella puoliajalla, joten tässä on kaikki mahdollista. Fernandinho, Sterling, Aguero, hakeeko toista? Aivan fantastinen chippi, Sterling! Ja se menee lopulta ohi, Ter Stegen torjuu sen. Ei ollut lähelläkään, aivan huikea torjunta. Olisiko Nipakoksen maalivahti Hanhiniva koskaan entinen maalivahti ottanut tuota? Ei varmasti sen verran loistava refleksitorjunta. Pienestään kiinni, Griezmann. Aivan fantastinen pallo sinne Messi. Tuleeko tässä kavennus? Leo Messi kääntää. Lähtee laukaus! Hieman menee ohi ja yli. Siinä on siinä Lionel Messiä parhaimmillaan tatuoinnit ja kaikki näkyy. Ja oliko puoli aika? Siihen päättyy ensimmäinen puoli aika. Ottakaa hetki, mä hörppään vettä tosta, mutta 2-0, mikä fiilis? Niin, ei kysynyt. Mathias Gomez for the first half. A little bit harder, more defense this game. Yeah. But it's good feeling. Yeah, nice. Mitäs, Elias, 2-0 varmaa tekemistä. Kerro vähän siitä toisesta maalista. Walker laittaa aika hyvä passi siitä. Toi on harjoiteltu kuva, ei sen kummempaa voi sanoa. Kannattaa ottaa pois, mutta mitä sulta? Oliko Aguero hyvyyttä vai nukkuko vähän Barsan puolustus siinä? Nyt puhutaan hyvää palloa ja oikealle miehelle, niin näin tapahtuu. 2-0. Toinen puolelka lähtee käyttöön. Pallo on vaara-alueella. Barcelonassa. Ja Man City. Pepe Guardiola Man City johtaa tosiaan 0-2. Kaksi. Pepe on viemässä vanhan joukkueensa päänahkaa tällä kertaa. Ja KPV on ottamassa tässä meidän kahakkaturnauksessa toista arvokasta voittoa. Mutta vielä on 45 minuuttia jäljellä. Sterling. Sterling pelaa Mendilleen. Fernando. Aguero. Hyvä syöttö Aguerolta laukaus, mutta sen Ter Stegen torjuu jälleen. Hyviä torjuntoja Ter Stegenillä on pitänyt lukemat siedettävänä. 50 minuuttia täynnä ja
Ja siellä tulee 3-0, katkeeko siihen Nipakoksen selkä, sen nähdään tulevaisuudesta. Jälleen nähdään, että pakkohan näitten on pikkuhiljaa alkaa olla harjoiteltuja kuvioita, kun napsuu kerta toisessa jälkeen. Se taitaa olla oma maali. Se taitaa olla oma maali nyt, kun kastaan sieltä, niin pääsin kehumaan jo sieltä Agueroa, mutta Barcelonan toppari laittaa sen omiin, mutta tarpeeksi laittaa painetta, niin näinkin voi käydä. Onko muuten pojalla niin salibändin tai futiksen puolesta, niin ootteko omaa maalia tehnyt koskaan niin aikuistasolla? En ole omassa boksissa hirveästi, niin ei tule. Joo. Ei tietenkään mieltä. Joo, mulla on vähän sellainen tilanne. Ei ole kokemusta siitä. Ei oo, ei. Dembele. Walker vie pallon. Ei voi syöttää noin huonosti. De Jong. Griezmann. Griezmann tulee vaarallisesti. Hyvä laukaisu siihen ja sinne joutuu sitten. Tilastavat. Maalivahti venyttämään eteen. Kaukaa lähtee tuo laukaus, mutta hyvä on. Edwards tulee jälleen nyrkkeilemään tuon pallon. Arthur, veto. Haetaan nyt vähän kauempaa otan ratkaisua, kun ei saada tuota Cityn keskialuetta murrettua tuosta palloa siitä haltuun. Bernardo Silva. Oi, olisi ollut hyvä. Hakee passia sitä, mutta siinä tulee sitten De Jongi eteen De Bruyne pallon kanssa. Sitten. Messi. Messi kääntää älykkäästi siihen De Jongille. De Jongi. Kiitos. Sterlingille. Sterling saa pallon ja nyt tulee nopea britti. Tulee laidalta, siinä on Pikellä ihan varmasti kiire. Pelaa komin keskellä, niin Bernardo Silva. De Bruyne, onko hän läpi? Pikeli ukee siihen, mutta Agüero naulaa tuon tilanteen loppuun asti. Ja auta vaikka Barcelona puolustus yrittää katkaista sitä, yrittää liukua. Ja kun Agüero näyttää siinä kaikille vihaajille merkintä, että kyllä täältä edelleen lähtee. Ja aivan fantastinen tilanne jälleen kerran. Siinä Pike yrittää roikkua perässä, mutta sen verran on tuossa vaihtoehto joka puolelta syöttö siihen, niin Agüero ei noista erehdy. Agüero. Sané. City tulee jälleen murhaa, vaan ollut kyllä Cityn tahti. Agüero. De Bruyne. Tuleeko lisää? Tuleeko lisää? De Bruyne laukoo. Taitaa asua tolppaan tai rimaan, mutta tällä hetkellä on sitten Barcelona täysin helisemässä. En tiedä, näkyykö tässä tuo Nibauksen toinen peli putkeen. On keskittymiskyky pettänyt, mutta kestää jo kisakunta vai onko vaan, että City kerta kaikkiaan käyttää tilanteet sen verran hyväksi. Liike on loistavaa. Fernandinho jaksaa hakea pallon De Bruynelle. Sané, De Bruyne ahtaassa tilassa siinä. Työntää De Jongin pois ja pelaa Sanelle. Nyt alkaa tiloja löytyä. Bernardo Silva, tekeekö illan toisen? Ei, laittaa Arthurille siihen. Ja se mennä saa pallon. Nyt haetaan vielä. Varmasti Barcelona haluaa tässä maalin tehdä ja murtoa tuon, että maalia ei ole vielä tullut. Ja nyt tulee vaarallinen paikka Dembele. Katso, mitä tapahtuu. Ja Walker. Walker ei ole turhaa kehunut tässä turnauksessa. Aivan fantastista työskentelyä jälleen niin kuin alaspäin. Ja ei ihme, että Pepe halusi hänet joukkueensa ostaa. Nyt tulee siinä veto, mutta Ederson ottaa tuon helposti. Se tulee kohti ja ei aiota Edersonne pahempaa päävoimaa. KPV:n Man City joukkue, jota Harri ei halunnut, niin näyttää istuvan hyvin käteen. Ja Pep Guardiolan taktiikat siellä käytössä ja valitsemat pelaajat, niin tulosta on tullut. 4-0 ensimmäinen ottelussa päättyy muistaakseni 5-0 ja KPV on ottamassa toista kolmeen täyttä pistettä. Sané tulee jälleen boksiin. Sané pelaa keskelle. No nyt on kyllä huono. Silva, Bernardo Silva taitaa olla sen uudestaan kääntyy, mutta ei kumminkaan pääse siitä Barcelonan puolustuksesta uudestaan enää läpi. Messiä haetaan siitä, mutta Walker jälleen vuoren varmasti ottaa pallon haltuun ja laittaa sinne Mendin kautta jälleen noustaan. Bernardo Silva. Sterling. Arthur nopealta lappaa ton pallon hieman huolimattoman Man Cityn jälkeen. Ja ei oikein lähde nuo Barcelonan hyökkäykset tällä hetkellä. Hieman se turhautumista kuuluu tuosta vierestä, mutta se ei, City ei anna yhtään armoa. Sterling tulee jälleen hieman huolimaton purkuun. Agüero, Mendy, City dominoi tällä hetkellä, hieman jopa lähtee kierrättämään sieltä niin kuin alemman kautta, mutta haluaa varmasti saada maalieroa kohdilleen sieltä syöttö tuonne linjan taakse, mutta sen saa Barcelona siivottua pois. Jatkuvasti Man City voittaa näitä kakkospalloja, nyt se hieman jopa rikotaan, mutta tuomari katsoo hyötynäkökulmaa Sané. Sané ottaa pallon haltuun, yrittää sitä käännellä ja väännellä, mutta Jordi Alba kumminkin taitaa tämän blokata. 20 minuuttia täynnä pelikellossa. Sieltä kulopotku. Sitten teki yhden maalin tuossa, kun Barcelonan puolustaja sen taisi puskea omiin, mutta
Mutta kulmat ovat aina vaarallisia. Tulee Pique lähtee nousemaan sieltä. Pelasi aikanaan Man Unitedissa jopa vähän hyökkää, joten siellä voisi heittää villin hänet kärkeen, kun sen verran tehottomia ovat nämä Suores ja Messi olleet. No, jumissa. Sterling. Nyt tulee Sterling valtavalla nopeudella jälleen laidalla. Tulee yksin ja päättää laukasta. Vähän hakee sitä itse sieltä tosiaan, kun peli on jo 4-0 ja Silva vielä pääsee siihen ripariin, mutta se menee ohi. Uskallan väittää jo tässä vaiheessa, että Barcelona alkaa olla lyöty ja KPV Man City keräämässä tästä täyttä pistepottia, mutta katsotaan, jos tähden vielä Barcelona saa onnistunut. Griezmann, tuleeko siinä ensimmäinen maali? Kääntyy ja siinä jälleen kerran taitaa olla, se on De Bruynekin, tämä varasti sen pallon ja sen jälkeen De Bruyne on viemässä palloa ja ylöspäin. Bernardo Silva levittää laitaan Sterling, siellä on Aguero ylhäällä, mutta hieman pysähtyy Sterling, ampuu yksin ja painaa pallon 5-0. Samat lukemat, mitä KPV takoi Hermestä vastaan myös taululle. 5-0 murhaavaa on kyyti, mutta onko jälleen paitsi? Ei, kun se on maali ihan jo. Sterling mä näytin vaan, kun nosti käsiä, niin kyllä mä oon kyyti. Katoin, oliko sitä paitsi? Näytte, että niin iisisti Sterling, mutta se kuuluu vähän liikaa, mutta samat lukemat, 5-0 tulossa. Tulossa tosiaan taululle ja raju on menu. Aguero. Pieno 90 minuuttia, 2 minuuttia lisäaikaa. Pique. Vieläkö onnistuu Barcelona hieman putsaamaan oman mainettaan tässä ottelussa tekemään yhden, mutta ei anna City kyllä yhtään arvoa. Sané City haluaa tehdä jopa 6-0 tästä pelistä. Keskelle De Bruyne, loistava syöttö. Bernardo Silva lähtee vahvimman chippiä siitä, mutta näillä sentään Ter Stegen ja ei yllätetä. Ja näin ottelu päättyy. Kylmää kyytiä Nipakokselle nyt vähän miettimään, että miten tästä eteenpäin. Ei, pystytään positiivisena ja siellä on kumminkin hyviä elementtejä. Good result are coming. Yes, go me. Harri ja Elias, niin rajua kyytiä. Pysyttekö nöyränä vielä? Yritetään. Joo, hyvä. Kiitos teille. Tää on hyvä. Näin, kattokas. Hyvä. Yes. KPK Mediat. Pullo kierrätettyä muovia. Janosta ei jälkeäkään. Uusi villivesi nyt kaupoissa. Niin, alkulohkojen eka setti on vedetty ja otetaan tässä vaiheessa erätaukohaastattelu. Meillä on täällä vähän kuulumisia valmentaja Kaartilta. Aloitetaan juttelu Hermeksen Niko Kivisen ja Aleksi Hillin kanssa. Tervetuloa. Teillä olisi kuulemma sopimusuutisia kertoa. Pitääkö paikkaansa? Kyllä. Eli Aleksi Hilli, minä maalivahti valmentaja, 1 vuoden sopimus ja Niko Kivinen, apuvalmentaja, 1+1 vuoden sopimus. Eli jatkopahvia pukkaa. Millainen päätös tuo sopimus oli? Tuliko se ihan sormia napsauttamalla? Kyllä se omalla kohdalla tuli hyvinkin helposti, että tykännyt olla Kokkolassa. No, jääkiekko intohimo ja Kokkola Hermes on kotiseura, niin mistä nätimmin pääsee siihen tekemään hommiin.
millainen maku muuten viime kaudesta nyt jäi, joka vähän keskeytyi sitten, niin miten summasitte sen viime kauden? No, sanotaan, että kyllähän sitä nyt vähän paskamaku jäi suuhun, mutta se, mikä tilanne meillä on maailmassa, niin on tärkeimpiäkin asioita kuin jääkiekko tai urheilu yleensäkin, että kyllä se turvallisuus on ensimmäinen asia, mistä me lähdetään liikkeelle, että tämmöistä on kaikille se osama. Entäs sä? No siis tyhjän päällehän sinä jäätiin tosi pahasti, mutta kaikkien hyvinvointi ja turvallisuus on tärkeämpää kuin urheilu tällä hetkellä. Joo, näin se on. Mutta hei, uutta kautta kohti mennään. Teillä päävalmentaja nyt sitten vaihtuu, niin kuinka paljon olette ehtinyt vaihtaa ajatuksia jääkiekosta uutta kautta ajatellen? Kyllä, tuossa ollaan oltu yhteydessä ja se näkemys siitä, mitä Jerellä on ja minkälainen Jere on valmentajana ja johtajana, niin on otettu siitä ja halusin sen takia lähteä kyllä mukaan, että koen, että pystyisin oppimaan Jereltä paljon, että tosi pätevä oloinen ihminen, että innolla odotan. Miten teidän kolme ominaisuudet sopii yhteen, että millainen trio siellä on kasassa aitiossa? No aitiokäyttäytymistä en osaa vielä sanoa, mutta sanotaanko videopuheluiden perusteella, niin hauskaa, villiä ja melko reilua meininkiä tulee olemaan koko kausi. Mitäs tämä kesäaika muuten on valmentajan näkökulmasta? No sanotaan, että olla vähän koottu joukkuetta, keskusteltu pelaajista ja suunniteltu fysiikkaa ja mietitty, että minkälaista jääkiekkoa me haluttaisiin pelata. Ja sen jälkeen niin totta kai pitää nauttia kesästä ja kyllä me siihen pahet kyllä aina keksitään. Joo, näin se varmasti on. Hei, kiitos teille. Otetaan tässä vaiheessa vaihtoa taas, että Servin takaa Janit paikalla, eli KPV Jani Uotinen ja sitten Nipahokse Jani Ollikainen. Tervetuloa siihen vaan pöydän ääreen. Teille sama kysymys, eli mitä kuuluu valmentajan arkeen just tällä hetkellä? No ihan normaali. Harjoituksissa ollaan tänään taas oltu pienessä lumisateessa näille toukokuun kunniaksi. Että ihan normaali viiden harjoituksen viikko takana tai normaali, niin normaali kuin näissä oloissa pystyy olemaan. Ja pienessä ryhmässä ollaan harjoiteltu ja harjoitukset on mun mielestä mennyt ihan hyvin. Että odotellaan maanantaina päätöksiä sitten, koska ehkä sitten kausi alkaa. Sitten sellainen tieto olisi, että maanantaina tiedettäisiin vähän lisää. Entäs sitten salibändin puolella? Teillä on vähän erilainen tilanne, kun kilpailukausi ei ole tuossa ihan oven takana. Mitäs teidän arkeen kuuluu? No kyllähän se joukkueen kasaamista on edelleen käynnissä ja ihan hyvässä vauhdissa siinä ollaan. Ja sitten samalla omaa toimiharjoittelua ja suunnittelua ja katsotaan, jos tuossa kesäkuun puolella pääsisi sitten yhdessä reenaan porukalla. Niin näillä mennään tällä hetkellä. Toivotaan parasta. Hei, teillä varmasti valmentajana aikaa menee aika paljon tuohon valmentamishommaan, niin ehtiikö te lomailla missään vaiheessa irrottautua siitä valmentajan arjesta? No, loma-aika on yleensä siinä kauden jälkeen, menisikö se siihen marraskuuhun varmaan, että kyllä siinä sellaisen pienen hetken aina saa sitten, kun on saanut sen uuden joukkueen kasaan, mutta kyllä aika lyhkä siinä lomahetket tässä ammatissa varmasti on, mutta kyllä siinä kai viikon vuodessa ehtii aina pitää. Mitä siinä viikon aikana ehtii tehdä? No irrottautuu jalkapallosta ja ajatellaan jotain muitakin asioita. Silloin ei tule katsottua Valioliigaa tai jotain muuta sitten, niin kuin vanhoja pätkiä. Miten sun kohdalla, ehtiikö irrottautua valmentajan arjesta? No kyllä, siinä varmaan jouluna ainakin jonkunnäköinen tauko tulee. Ja sitten, niin kuin äsken sanottiin, niin varmasti kauden jälkeen tulee aina se breikki. Se asettuu sitten tuonne keväälle. Kuinka kuormittavaa tuo valmentajan työ muuten on? No en ainakaan miesten valmennuksesta osaa vielä sanoa. Että sen aika näyttää, että kyllä se junnupuolella ainakin on aikaa vievää hommaa. Kyllä. Hei, kiitoksia teille. Otetaan vielä yksi vaihto. Otetaan ei kolmosketju, vaan kolmas ykkösketju. Eli sieltä Keski-Sipilän Mikko Tiikerien puolelta. Niin tervetuloa siihen vaan pöydän ääreen. Ja sulle sama kysymys, mitä sitä hyvää vaihtamaan. Eli mitä kuuluu valmentajan arkeen tällä hetkellä? No joukkuehan meillä on aika pitkälti kasassa runko. Et nyt ollaan pikkuhiljaa reenejä tässä käynnistelty. Että oikeastaan ensimmäinen viikko nyt kun ollaan reenattu sitten. Tietysti se meilläkin nyt tarkoittaa pienryhmissä ja omatoimisesti reeniin kyllä tämän toukokuun ajan. Ja kesäkuun alusta olisi sitten toiveessa, että päästäisiin jo salillekin. Tuossa puhuttiin valmentajan arjesta. Paljonko sulla menee aikaa valmentamiseen just nyt ja sitten talven aikana? Toi on aika vaikea kysymys. On nimittäin vähän häilyvä raja ehkä tässä, että mikä on työnteko ja mikä ei. Koska niin kuin tuossa taisi kollegatkin sanoa, niin kyllähän tämä kuitenkin tietyllä tavalla on semmoista intohimo hommaa, niin
kyllä se vaan aika usein kuitenkin aamulla, kun heräät, niin on jollakin tapaa mielessä lentopallojutut ja monesti ne on illallakin, että kyllä siihen aikaa saa upotettua paljon, mutta totta kai kauan jälkeen, nyt kun se päättyi tuossa, niin onhan siinä semmoinen rauhallisempi jakso tämä 4-6 viikkoa, ettei nyt ole sillä tavalla niin aikatauluihin sidottua se homma. Mitä sä silloin teet, kun on vähän rauhallisempi jakso meneillä? No nyt ollaan tailtu akkuja, oltu perheen kanssa, tietenkin tämä nyt on ollut muutenkin tämä tilanne maailmalla vähän erilainen, niin kotona oltu. Mä oon vähän niin kuin säästänyt loppuun semmoiset sokerit pohjalle. Mikko, jos pitäisi valmentaa jotain muuta lajia, niin mikä se olisi? Aika vaikea kysymys. Se varmaan joku pallopeli olisi, mutta toisaalta kyllä tällä hetkellä niin ei riittäisi osaaminen kovin korkealle tasolle, sit jos mentäisi johonkin muuhun lajiin. Vaatisi aika paljon opettelua kyllä. Niin, että varmaan lajipuolellahan se ei ole niin helppoa siirtää, mutta entä sitten fysiikkapuolella, olisiko sillä annettavaa? Kuitenkin varmaan tietyt samat lainalaisuudet pätee pallopeleissä. On siellä varmasti samoja juttujakin. Toisaalta sitten kyllä joka lajissa on ne omatkin juttunsa siellä ja yksityiskohdat. Mutta on varmasti ja olisi enemmänkin. Itse asiassa oli tuossa puhettakin just osa kollegoista kanssa, että kyllähän tässä Kokkolassakin olisi varmasti mahdollisuutta meillä tehdä enempikin yhteistyötä valmentajia. Että kyllä sieltä varmasti annettavaa löytyisi niin lajeista toisiin. Hei, paljon kiitoksia Mikko ja paljon kiitoksia muillekin koutseille. Sillä ilmeisesti pelaajat taitaa viritellä jo pikkuhiljaa myllyä käyntiin. Onko osku näin? Täällä on todellakin näin. Täällä on tiikerit jälleen lauteella. 3 pistettä edellisestä matsista, niin varmaan ihan luottavainen fiilis. Ei oo. ja Hermes, nyt vähän niin kuin uuden alku. KPV tuli aika rumasti turpaan, mutta nyt lähdetään uudestaan. Ja ootteko kasannut itsenne tuossa tauolla? Joo, se oli vain yksi matsi. Tää on seuraava ihan uusi alku tähän. Kyllä. Me ollaan täällä Euronixin, on toimittu nämä tuolit tänne, niin eikö ole hyvät pelituolit? Erittäin hyvä istua. Joo, tämmöset. Sais pussin penkillekin tämmöset, ne ei ole selkä niin jumissa pelipäivänä. Mutta lähdetään katsoa. Saksassa pelataan Bayern München vastaan Paris Saint-Germain. Erittäin mielenkiintoinen matsi. Hermeksellä pisteitä 0 ja tiikereillä 3. Voidaan puhua semmoista pienestä ryöstöstä tuossa heidän kohdalla. Ja katsotaan nyt, miten tässä pelissä käy. Tärkeät pisteet jaossa, niin kuin jos mietitään ihan jatkopaikkaa, niin on äärimmäisen kova. Painakaa vaan starttia, kun olette valmiina. Ja siitä lähdetään. Tervetuloa kaikkia. Saksassa ollaan. Allianz Arena on ihan tupaten täynnä. Bayern München haastaa toisen jätin, ranskalaisen Paris Saint-Germainin. Tempo on hurja. Mbappé ottaa pallon, pelaa sen Verrattille keskelle. Verratti, Mbappé tulee hyvin sinne. Loistavasti Di Maria tulee laidalta. Siinä on ensimmäinen paikkalaukaus, mutta veto lähtee hieman minne sattuu. Mutta terävästi aloittaa Hermes. Selkeästi tuo tappio KPV:tä vastaan on nollattu ja PSG on tänään raikkaalla jalalla liikkeellä. Hernandez Alaba laidassa. Thiago oli aivan fantastisen Thiago tuossa ensimmäisessä pelissä, mutta nyt on uusi, tulee PSG hyvin, Di Maria uudestaan, äsken teki melkein maali, pelaa alaspäin, Cavani, joka nousi avaukseen viime hetkellä, Cavani, Neymar ampuu, ja sen lopulta, oliko Boateng vai kuka PSG:n puolustuksesta siivoaa, Coutinho, Lewandowski, maalintekijä, Jumalan armosta levittää pallon laitaan. Nyt tulee Bayer, haastaa. Nyt on maalilla tilaa, mutta sen lopulta Navas liivaa aivan varmasti. Navas on kokenut maalivahtia, pelannut Euroopan huippusarjoissa. Ei varmasti hänellä puntti, ei tutisi noissa paikoissa. Cavani nousi siis avaukseen. Sen muutoksen Hermes teki tähän. Neymar kääntyy, pelaa laitaan. Mbappé boksissa ampuu ja Neuer jatkaa niitä otteita, mitä myös oli viime pelissä. Eli Manuel Neuer pelaa fantastista turnausta tällä hetkellä. Hurjaan ollut alku PSG:llä. Vähän Bayern München jatkaa samalla tavalla, eli ottaa vastaan ja odottaa sitä mahdollista iskua sieltä. Di Maria, se on, taitaa olla paitsi jo. Hyvä alku Hermekseltä. Mitä siellä on löydetty sitten viime kerralla? Nyt on kemia kohdilla. Niin kävitte tuossa hiomassa tauolla. ei sentään. Coman tulee laidalta. Miten München puolustaa tämän? Coman harhauttaa ensimmäisen kaverin siitä. Pallo keskellä ja lopulta sitten, PSG puolustaa tuon hyvin, menee joukkueet sekaisin, Cavani. PSG siis tänään valkoisissa,
tututtu vieraspaita heillä ja Bayern München tutuissa punaisissa. Jotenkin hauska nähdä stadion täynnä porukkaa virtuaalisesti. Ei ole mitään hätää noista kokoontumiskielloista. Lewandowski, 1-1, ohittaa Lewandowski, tulee lähelle boksiin, syöttää Coutinho. Nyt on pallo boksissa, keskitys ja nyt on paikka siihen, mutta Navas nyrkkeilee pallon viime hetkellä siitä hyökkääjän ohi. Fantastinen nyrkkeily tuohon paikkaan, PSG. Vastuhyökkäyksen paikka, mutta Bayern riistää tämän pallon. Bayern München uudestaan. Coutinho! Coutinho laukoo ja jälleen Navas! Maalivahdit ottavat kovaa roolia tähän alkoon. On menty aika lailla päästä päähän. Tasainen matsi tänään siis luvassa. Keskitys ja jälleen Navas siellä. Torjuu noita palloja, kun Myllymäki aikanaan KPV-maalilla. Coutinho laukoo. Coutinhon laukaus kumminkin osuu siihen sitten PSG:n puolustajan. Taitaan... Ei se menee kulmalipulle. Ei osu siis PSG:n pelaajan Navas. Vähän rauhoittaa peliä ja lähtee sitten tikitakamaisesti avaamaan lyhyenä ja karmea harhasyöttö sieltä PSG:n toppasta komaan. Lewandowski pelaa Coutinholle. Coutinho naulaa 1-0. Jälleen kerran Bayern München käyttää ne paikat aivan loistavasti. 22 minuuttia on pelattu. Neuorilta hyvä torjunta omassa päässä. Ja kun Coutinho saa sen paikan, hän ei erehdy tuosta. Philippe Coutinho rankaisee ja sieltä sitten Paris Saint-Germain ja Coutinho siirtyy Bayern Müncheniin Barcelonasta ja näyttää, että häntä ei ole turhaa sinne hankittu. Hyvä viimeistely ja hurjalla tahdilla Bayern München laittaa näitä paikkoja itselleen, mutta peli on vasta alussa. Se on ihan varma, että Hermes on näyttänyt niin hyviä otteita tässä. Sen tulee aika... Oli karmea pulkka. Tuo pulkka on jopa niin kuin Mestiksessä kielletty. Di Maria tulee. Di Maria keskittää. Pitää palloa edelleen. Peli on 1-0. Di Maria pelaa alaspäin. Lähtee hieman kauas Verratille. Verratta kumminkin saa pidettyä pallon PSG:ltä. Harhauttaa. Menettääkö jälleen? Neymar taistelee pallon takaisin. Loistava Mbappé. Hurjaa on tuo hyökkäyskalusto. PSG:ltä. Hyvä syöttö. Cavani on puitteen yhteen. Hermeksen ensimmäinen maali tähän turnaukseen. Cavani, legendaariset tuntukset. 1-1. Miltä tuntuu ensimmäinen maali? Onko nyt ketsupipullo auennut? Tää oli vapauttava. Tää on vapauttava. Kevyen. 50 kiloa kevyempi olo. Ehkä jopa ansaittu. Hermes on palannut hyvin PSG:llä tuon puoliaan, mutta jälleen tulee Bayern München. Silvako siinä on, mutta hyvä katko siihen. Coman saa myös keltaisen kortin, josta edellä meni tuo ohi. Mbappé, hurjaa vauhti. Mbappé vastaan Thiagoa. Mbappé pelaa siihen kumminkin Neumarille. Uudestaan Mbappé Ranskan. Maailmanmestari vuosimalli 2008 pelaa keskelle. Cavani uudestaan! Uskomaton maali! Loistava ratkaisu. Hermeksen valmenta laittaa Cavani kentälle. Toinen paikka ja toinen maali. Lähes yhtäkkiä, kun München meni yksillä johtuun, niin kaksi maalia. Mitä tuossa tapahtui? Kuka oli valinta pistää Cavani avaukseen? Kyllä se oli ihan yhteinen päätös. Kyllä. Joo, mietti hetken aikaa, kyllä tuottaa tulosta. Hurja ottelu menossa. Cavani, 2 maalia 30 minuuttiin, mutta Bayern München ei tästä lannu. Nyt tullaan uudestaan ja tällä kertaa pelastaa Navas sitten niin kuin siitä ilmiömäisellä torjunnalla. Peli on ihan sekaisin. Tulee München jälleen. Veto, torjunta ja sinne vetää paljon pomppimaan. Pallo jää pomppimaan siihen ja maalipotkuksi mennään. Nyt on hyvää sähköä tuolla Saksan illassa, kun München ja PSG ottavat yhteen. Vähän rauhoitetaan peliä nyt. Tiago Silva, karmea harhasyöttö, mutta Tiago Silva onneksi selviää säikähdyksellä, koska München ei pysty tuota paikkaa hyödyntämään. Nyt Alba riistää pallon. Alba tulee laidalta, tulee boksiin. Oi, nyt on jälleen maali! Tiikerit iskee siihen Bayern Münchenillä. En nähnyt kukaan maalin tekijä, mutta oliko ollut perätä puolustaja Alaba, joka murtautuu numerolla 27. Aivan järjetyn pommi tonne alas ja uskomaton kuljetus laidasta. Ohittaa, tulee boksiin. Vähän on onnea mukana ja oikealla jalalla sen nurkkaan. 2-2 ja ollaan vasta ensimmäistä puoliaikaan menossa. Jäätävän kova ottelu käynnissä. 39 täppelitty, 2-2. Cavani kahdesti ja sen jälkeen Alaba tasoittaa 2-2. Mbappé pyöräyttää tutut harhautukset ranskalaiselta supertähdeltä Neumarille. Neumar on loukkaantunut paljon viime aikoina, mutta tänään kunnossa. Lewandowski kumminkin riistää tuon Neumarin syötön. Loistava pallo linjan taakse. Komaan tulee laidalle. Tempo on hurjaa. Komaan laittaa keskelle. Lewandowski! Bayern München
painaa kolmannen kahteen ja kuka muu kuin Lewandowski viimeistelee tutulle hurjat tuuletukset siihen päälle. Jalkapallo tällä hetkellä, FIFA on ihan humalassa, älytön maali, Lewandowski rinnalla haltuun, vasurilla sisään ja näin Hermes ensin tappiosta johtoon ja sen jälkeen Tigerit tappiosta johtoon, aivan tajuton matsi käynnissä. Viisi maalia nähty 43 minuuttiin. Tuleeko lisää? Coutinho. Coutinho siihen pelaa keskelle. Coutinho uudestaan alaspäin. Thiago. Thiago laittaa sinne laidalle. Keskitys. Putsaako tämän PSG? Puolus tiputtaa siihen Navasille, mutta tulee kulman potku. Ei ihan sanottu, vähän ehkä riskillä lähti tiputtamaan siihen Navasille, mutta ei onneksi tämän pahempaa ja siellä tulee Bayerin kulma, mutta sen hoitaa kumminkin PSG:n puolustus. Nyt on Mbappé, siellä on kumminkin vielä puolustaja vastassa. Yksi vastaan ykkönen, jonka jälkeen on paana auki, Neymar on siellä alempana lukkona. Mbappé vastaan kulman, mutta kulman hoitaa tyylikkäästi, vähän kuin Kalliokoski aikana keskuskentällä tuon tilanteen puhtaasti ja ilman mitään rikkeitä. Rikkeitä tosiaan. Navas laittaa tuonne laidalle. Ja näin, ensimmäinen puoliaika, aivan järjetön puoliaika, tähän näin, että peli iloa näyttää olevan molemmilla, että mennään aika lailla päädystä päätyyn täysin. Joo, kyllä aika hyökkäyspoittista on. On. Tässä nähdään vähän parhaimpia paloja mutta ei, nautitaan tästä lisää, jos olette valmiita, niin painetaan tämä ratkaiseva 45 minuuttia virtuaalisessa pelissä, eli 60 minuuttia tätä puolen aikaa niin käyntiin ja katsotaan kumpi voittaa. Tigerilaiset tosiaan kolme pistettä, Hermeksellä tällä hetkellä pistetili avaamatta ja edelleen tällä tuloksella on jäämässä nollille, mutta niin kuin nähtiin äsken, niin mitä tahansa voi tapahtua tässä ottelussa. Di Maria. Tipla. Cavani. Diego riistää sen pallon kumminkin. Coutinho. Järjettömässä vedossa on Coutinho ollut tässä ottelussa. Tulee jälleen yksin. Tulee laidalta keskittää. Onko se Lewandowskin päätä, jota haetaan? Ei sentään. Mbappé. Nyt mennään jälleen toiseen päähän. Ja siinä tulee sitten Bayern Münchenin puolustus. Kortin arvoisesti rikkoa sinne. Cavani käy soittamassa vähän suuta siinä. Tuomarille. Verratti, hyvä antamaan vapareita, hyvä vapari boksiin, mutta sen kumminkin Bayern München hyvin selvittää. Jälleen tulee PSG, se veto kumminkin, Alaba taitaa olla sitä blokkaamassa, koska se maalin tekijä, laitapuolustaja tuolla vähän niin kuin nykyään joka paikassa mukana. Alaba alaspäin, Kimmich. Thiago, keskikentän ankkuri, kutospaikan pelaaja levittää, tekee hyvin peliä sinne laitaan. Laitaan sitten ja Schüle saa sen pallon ja lähtee pelaamaan ylöspäin, mutta hyvin puolustaa kyllä PSG-laituri tämän tilanteen. Viimeiset syötöt ovat vähän olleet sellainen huolimattomia puolen toisin. 55 minuuttia on kellossa täällä Saksan Allianz Arenalla, joka on ihan täynnä loppuun myyty. Komankilla on kortti alla, tulee laidalta keskitys sen sisälle ja nyt tulee jälleen, mutta tällä kertaa Navas ottaa sen gamesaverin siihen paikkaan ja pitää PSG:n pelissä. Menuer. Laita. Silvalle. Bernat. Mbappé. Cavani. Vähän peruttelee, pitää palloa kääntyy. Verratille takaisin. Verratilla on kyllä loistava syöttövalikoima. Ja hyvin löytää Mbappén siitä. Mbappélla vähän huolentava syöttö, mutta löytää kumminkin Di Maria. Di Maria pelaa ylöspäin. Cavani rauhassa rakentaa tällä hetkellä Hermes PSG:llä hyökkäys tässä virtuaalisessa turnauksessa. Ja äsken tosiaan Tigerit onnistui yhden maalin erolla voittamaan Nibakoksen, joten mielenkiintoinen matsi ja tärkeät pisteet jaostelun jatkopaikan kannalta. Ja sieltä mennään sitten maalipotku. Navas rauhoittaa, kerää hieman energiaa. Viimeinen 30 minuuttia kellossa 62 minuuttia on siis täynnä ja 90 minuuttia asti pelataan tässä FIFAn pelitemmolla. Mbappé hakee nerokkaalla syötöllä, mutta Bayern München hyvin aavistaa tuon Coutinho, levittää laitaan. Come on, ohittaa ensimmäisen. Ohittaako toisen? Ei sentään sinä. Puolustaa hyvin PSG:n toppari tämän tilanteen. Neymar, jolla on myös korttia alla, pelaa sen Cavanille. Cavani hakee hattutemppua tänään. Di Maria laitaan. Cavani, rupeeko hieman olemaan väsymystä? Siinä häviää Albaa vastaan juoksuttaa. Alba näyttää rikkovan siinä. Selkeästi tuomari viheltää PSG:lle vapapotkuun. Se annetaan nopeana, annetaan lyhyenä siihen. Veto! Ja sen kumminkin... oliko Tiago, ketä sitä blokkasi? Sitä pois. No, yeah.
Alba tekee valtavasti työtä niin kuin oman joukkueen eteen. Lewandowski, joka on tehnyt 2 maalia tässä turnauksessa ja pelaa Diegolle. Nyt on Bayern München tulossa, mutta hyvin ottaa PSG. Onko tässä pieni vastaiskun paikka? Mbappe menettää siinä kumminkin pallon. Meunier, Neymar lähtee keskeltä hakemaan palloa. Cavani, 2 maalia tänään. Cavani, pitää kumminkin liikaa. Diego vie Cavanilta pallon kuin lapselta tikkarin. Hernandez, loistava puolustustyöskentely. Taisi olla Meunier, ketä siinä puolusti tuon tilanteen. Alaba, Hernandez, Thiago, Lewandowski, Lewandowski pelaa hyvin siihen. Kutino ristää pallon, Kutino vastaa maalivahti, ja sieltä 4 kohteen. Filip Coutinho ristää sen pallon siitä. Täysin ehkä PSG ja Herveksen huolimattomuus virheestä. Pettääkö se kontrolli tai jotain, en tiedä, mutta Coutinho ottaa pallon, siirtää vieleen ja Lewandowski laittaa sen tyhjiin ja nyt on Hermes kovassa. Siinä nähdään puolustajat ihan sekaisin. Coutinho kyllä hyvin prässää ja riistää sen ja laittaa tyylikkäänä keskentä pelaajana siihen hyökkäjälle paljon. Ja Lewandowski laittaa sen 4-2. Nyt on Hermes kovassa paikassa. Jälleen alku oli aivan loistava tässä pelissä. 0 pistetään plakkarissa, mutta vielä on 25 minuuttia jäljellä taitaa olla, niin peliaikaa tämän FIFAn mukaan. Joten aikaa vielä on, vaikka lyödä pelitasoihin tai mennä ohi. Hyvä pallo sinne laitaan Bernat, mutta hyvin on pitänyt Bayernin puolustus tänään. Cavani pääsi vähän siinä alussa yllättävän parin otteeseen, mutta tiikerit ovat osanneet tuon puolustuksen organisoida hyvin myös tässä FIFassa. Come on, Gimmich. Loistavasti tullaan siihen eteen. Coutinho. Jatkuuko? Tämä oli kyllä ihan pian tapahtunut. Alaspäin. Ei ole saanut ihan PSG vielä riistettyä palloa ja käynnistetty sitä viimeistä vaihdetta. Bayern München on hyvin tappanut pelin tällä toisella puoliajalla. Jälleen tulee PSG nyt sinne alaspäin, mutta se on vähän huono syöttö ja tätä kautta PSG saattaa päästä vasta iskuun, mutta Bayern syöttää tämän. Ja lopulta aina Bayern München rauhoittaa Manuel Neuerille asti, joka joutui ensimmäisellä puolella torjumaan muutaman äärettömän hyvän torjunnan, hyvä. Mutta tällä puolella on saanut olla rauhassa. Taitaa olla paitsi. Silva, ei pidä mitään kiirettä vaparin kanssa. Jasse tietää, kuinka aikaa kulutetaan ja tippaa siihen keskelle. Anteeksi, siis Coutinho. Lewandowski. Miten se tulee sieltä välistä? Lewandowski tulee vaikka väkisin. Tuleeko siitä lisää? Tulee. Ei. Aivan fantastinen torjunta Navasilta. Alaba. Ihan oikeesti omaan päähän. Vähän varmistellaan jo sitä 3 pistettä. Erittäin arvokkaat pisteet tulossa Tigerille, mutta siinä jotain tapahtui. Neymar oli pääsemässä läpi, mutta pelaa kumminkin keskellä. Eikä ole riittänyt sitten rohkeus tai energia juosta tilannetta läpi, vaan haki siinä kaveri. Olisi voinut itse painaa päätyyn asti Coutinho. Älykkäitä syöttöjä Coutinholta. Niin vaan kumminkin PSG saa sen sitten riistettyä, että hyökkäjä ei pääse kääntymään. Cavani on 2 maalia tehnyt jo. PSG tarvii nyt Cavanin tehoja lisää, että voi vielä lopussa lyödä kavennuksen tai pelin jopa tosiin. PSG tulee boksiin, loistavasti jälleen uhrautuu. Bayern Münchenin puolustus, niin kuin kerta toisensa jälkeen. Manuel Neuer on ollut siellä viimeisenä nukkona, mutta toppari pari on toiminut myös äärimmäisen hyvin edessä. Neuer poimii tämänkin pallon ihan hyvin. 90 minuuttia alkaa olla täynnä lisäaikaa, mennään. Hermeksen loistava alku täällä ja ensimmäinen puoliaika on vähän niin kuin sulamassa hukkaan. Mutta hyvää peliä myös Hermekseltä ja PSGltä. Kivi kovaa Bayern Müncheniä vastaan ja Tigerit on ottamassa kovaa kiinnitystä. Jatkopaikkaa, mikään ei ole vielä varmaa, mutta 3 piste lähtee mukaan. Viimeisiä tilanteita pelataan ja näin ottelu on päättynyt. Tigerit nousee sillasta ja hoitaa ottelun itselleen. Fantastista maalintekoa jälleen. Ja onko vähän niin kuin sellainen, että tehdään pari enemmän kuin vastustaja, tuntuu olevan teema. Että millään mulla ei ole väliä. No joo, siinä pomppikin muutama maali meille. Ja kyllä pomppi itse asiassa niillekin yksi. Että ja aika tasainen varmaan. mites Hermes, hyviä jaksoja peleissä, mutta sitten joku viimeinen jäi kumminkin, jota uupuu, varsinkin toisella puolella. Mutta varmaan kumminkin jotain positiivista voi ottaa tuosta mukaan. Aiottaa pelata hyvin, mutta täys 90 on kyllä haasteellista tällä hetkellä. Onko se kun oma kausi on
tavallaan tauolla, niin ei ole ehkä pystynyt ihan täysin keskittymään. No joo, siitä on vähän kyllä ihan tekemistä. Joo, kyllä. Kiitos jätkille. Ihan huikea matsi. Huikea matsi ja hyvä vastus Hermekseltä. Ja me ei kätellä nyt tietenkään näinä aikoina, vaan siirretään sinne niin meidän juontajalle sinne nurkkaan ja päästään vähän haastattelutunnelmiin. Niin kiitos teille. Kiitos. Joo, kiitos Osku. Pakko se on jotain yrittää, nimittäin. No tuossa oli KPV:n taktiikkapalaveri kesken, mutta mä menin sinne tylysti väliin ja nykäsin Eliaksen tänne meille haastateltavaksi. Niin Elias, onko se koskaan joutunut pistolihaastatteluun? No en ole, mutta kerta se on ensimmäinenkin. No niin, asenne on ainakin oikein. Tiedätkö sä, mikä sua oikein odottaa? Suurin piirtein, mutta odotan ihan innolla, että mitä tässä tulee. Okei, mutta kerrataan hei lyhyesti, no, jotka ei tiedä. Eli tässä on niinku semmoinen meininki, että mä annan vaihtoehtoja, kysymyksiä, tulee kyssäreitä ja tosiaan vaihtoehtoja, joista Elias valittee sitten. Normaalisti pistolihaastelussa on se vaihtoehtona kyllä tai ei, mutta Elias, meillä on tänään ihan jotain muuta, että nyt ei vastata kyllä tai ei. Mutta 20 kyssäriä, onko se valmis? No niin, valmis kun ne pystyy olla. Oikeastaan samaa, mitä sä olisit vastannut. Mä olisin kysynyt silti, että okei, tästä lähtee. Seinäjoki vai Vaasa? Seinäjoki. Volley vai Saksari? Volley. Santahaka vai Kirkonmäki? Santahaka. Jatsfestarit vai Yyteri Hekkaranta? Jatsit. Joulu vai juhannus? Joulu. Askelharhautus vai pyöräysharhautus? Askelharhautus. La-liiga vai Valioliiga? Valioliiga. Joulukuusi vai 442? 442. Vieraspeli Kotkassa vai Kajaanissa? Nyt on kyllä kaksi huonoa, mutta otetaan Kajaani. Paini vai pesäpallo? Paini, tietenkin. Jaro vai GPK? GPK. Ronaldo vai Messi? Ronaldo. Imurointi vai tiskaus? Imurointi. Kaatosade vai Helle Aalto pelipäivänä? Kaatosade. Köykäri vai Roskaruka? Köykäri. JVG vai Cheek? JVG. Tällä puolella vai toisessa puolella Aurajokea? Toispuolen jokkeja tietenkin. Mämmi vai mustamakkara? Mustamakkara. Vapari vai rankkari? Rankkari. Ja vikakyssäri, FIFA vai NR? FIFA. Tuo oli varmaan niin kuin pakko vastata, että olisi tullut sanomista tuolta Harrilta, että oli pakko vastata noin. Olisi varmaan lähtenyt pari vaihtoa, jos olisi jotain muuta tuohon sanonut. Tai olisi laittanut sulle paikkalukituksen veskadeksi seuraavaan matsi tai jotain vastaavaa. Hei, tämä oli tässä muuten. Mikä on muuten pahin haastelu, mihin sä oot joutunut? Ai haastatteluna, niin... Siis tämän jälkeen? Varmaan sen finaalin jälkeen jonkun sortin haastattelu on sitten seuraavaksi pahin. Okei, katsotaan sitä siitä. Aika kovaa itsevarmuus on, mutta niinhän sitä pitääkin. Hei, katsotaan loppuun. Tässä on päivitetty sarjataulukko. Siellä tosiaan KPV 2 voittoa, 6 pinnaa. Muistaakseni, no siinähän näkyykin 5-0 molemmista peleistä. Voi varmaan ihan tyytyväinen olla. No ei tässä nyt ihan tyytyväinen, että vaan tehty 5 per peli, että vähän parempaa odottaisin meiltä, mutta lähdetään parantamaan tästä sitten. Onko tässä järjestyksessä jotain yllättävää? Tiikeri kuitenkin ihan teidän kannassa, ainakin vielä. No ei, tiikerit näköjään ihan kova nippu, mutta lähdetään haastamaan niitä tuosta parin matsin jälkeen. Niin. Joo, ja näinhän se on tästä playerista vasta ratkaisee, että nämä on niin kuin lämmittelyä vai mitä? Kyllä, mä vähän veikkaan, että täällä Nipakossa säästelee ainakin vielä playereihin. Se on hyvin mahdollista. Hei, kiitti Elias. Tämä oli semmoinen tuli koe, ja sä suoriudut sitä oikein hyvin. Vai mitä mieltä on Osku? Miten Elias suoriutui? Elias veti äärimmäisen hyvin, että sieltä tuli hyviä vastauksia ja hyvä haastattelu. Kiitos siitä. Täällä ollaan jännän äärellä. Seuraavaksi on Nibagos vastaan Hermes, ja niin kuin sarjataulukko näyttää, niin joukkueet, jotka vielä ei ole niin kuin saanut pisteitä. Molemmilla on mitä seurannut pelejä, niin äärimmäisen hyviä niin kuin matseja. Ja ollut jopa vähän huonoa tuuria tuossa välillä, että ei tarvitse yhtään kummankaan häviä, mutta aika iso peli tässä tänään, että katsotaan miten käy. Onko luotto molemmilla kovaa? Kyllä. Matias, are you ready? Yes. Let's go. Elikkä Barcelona vastaan PSG, Nipakos käyttää totta kai Barcelonaa ja on kotijoukkueena tässä. Ja hermestuttuun tapaan Pariisin suuruutta PSGtä. Katsotaan miten käy. Äsken Hermes hävisi PSGllä Bayern Münchenille, mutta nyt on uusi peli.
Tällä kertaa joukkueet eivät ole vielä avanneet pistetiliä, mutta tosiaan kassan tämän ottelun jälkeen jommalla kummalla tai molemmilla on pisteitä, eli myös äärimmäisen hyvä ottelu. Tulee keski. PSG lähtee hyökkämään, sitä keskittää sinne Barcelonan boksiin, mutta tuon Barcelonan topparit hoitavat hyvin. Sergio De Jongi laittaa Dembélélle laitaan. Dembélélle on tuoreet jalat. Tietysti kun ottelun alkaa, tulee hyvin ohi tässä puolustan, leikkaa vähän keskelle. Tulee toisen puolustan ohi. Pääsee laukumaan sieltä, mutta Navas torjuu hyvin niin kuin piti viime ottaa se toinen torjunta Navasilla. Kaksi hyvää torjuntaa tähän ensimmäiseen 5 minuuttiin. Navas pelastaa PSG:n ensimmäiseltä takaiskumaalilta. Barcelonan kulma pelataan lyhyenä. Griezmann kääntyy. Lähtee keskittämään sinne ja sen kumminkin hoitaa Gue PSG:n toppari pois. Ja myös jatkopallo hoidetaan sitä. Neymar saa aina pallon, mutta menettää sen siinä helposti. Barcelona hyödyntää Messi. Syöttö sinne. Navas tulee hyvin vastaan ja vangitsee. Kolme hyvää torjuntaa Navasilla tähän alkuun. Elikkä Nibakos on tullut äärimmäisen hyvin Barcelonalla tähän alkuun PSG:n päälle. Pari huolimattomusta virhettä PSG:lle, mutta Navas on pitänyt hyvin pystyssä. De Jongi siinä syöttää kuitenkin päin PSG:n pelaajaa. Mbappe ensimmäistä kertaa koskee palloon. Cavani levittää laitaan Di Mariaa, jolla on vielä maalitili avaamatta tässä turnauksessa, mutta onko tänään Di Marian päivä? Loistava harhautus siinä vietiin. Oliko Alba, ketä vietiin siinä? Cavani, kaksi maalia viimeisessä ottelussa. Pelaa Neumarille. Neumar rampuu, mutta Piqué vanhana kokeneena topparina hyvin lukee tuon tilanteen ja saa jalan tuohon väliin. Piqué, pallovarma toppari Busquetsille. De Jongi kääntyy. Ja lopulta sitten Arturille sinne viereen ja aina laitapuolustaja. Semmoinen lähtee nousemaan. Messikään ei muistaakseni maalia tehnyt, mutta nyt tulee Messi vaarasta boksiin. Loistavan ominaistumavan Messi. Mutta siinä viedään Messiltä ehkä vähän helposti. Kuka muukaan kun se vie kuin Veratti, mutta Veratti vie Messiltä pallon ja Messi ottaa sen takaisin. Mutta ei saa kumminkaan sillä mitään hyödyllistä tehtyä. Ja tällä kertaa PSG lähtee sitten hyökkäämään. Mbappe saa ihan palloa haltuun ja se karkaa sinne Ter Stegenille asti, joka ehkä hieman rohkeastikin tulee sieltä vastaan. Mutta mielenkiintoinen ollut ottelun alkuun. Barcelona selvästi päässyt vaaralliselle maalipaikolle. Navas torjunut muutaman äärimmäisen hyvän. Nibakos haluaa ottaa sen kolme pistettä tässä. Griezmann tulee siihen boksiin. Ampuu! Ja aivan fantastinen torjunta jälleen Navasilta, joka lopulta menee rimaan nähdäkseni sen Navasin käden kautta. Kovassa myllyssä on PSG tällä hetkellä. De Jong vetää siihen jälleen Navas. Kun tulee Barcelona kovalla höyryllä tähän alkuun. Nibakos haluaa ottaa ne kolme pistettä ja saada paremmat asetelmat tuohon jatkopeleihin. Griezmann, Arthur ampuu siitä ja ylärima pelastaa jälleen. Välillä tässä jo käy pieni sympatia Nibakosta kohtaan, kun mikään ei mene sisään pelistä toiseen, mutta uskotaan, että ketsupin peli pullo sieltä pian aukeaa. Mbappe laidalta. Barcelona ottaa tuonkin. Messi. Arthur. Griezmann. Mitä tekee Griezmann? Viime hetkellä loistava katko PSG:ltä. Siihen tuommoinen jääkiekkomainen liuku siihen eteen ja pallo pysäytetään. Verratti. Meillä tänään on loistavia tuotepalkintoja Kahakan ja Keski-Pohjanmaan toimesta. Ja lisäksi tosiaan tuo treenihaaste, jonka voittaja saa pitää häviä joukkueelle. Eli tässä pelataan isoista asioista mikä ja sen takia mikä on? Sen takia pojat haluavat pisteitä sellainen niin kuin isolla ai, nyt isolla yrityksellä. Dembélé. Hyvä harhautus. Dembélé nyt on hyvä paikka siinä, mutta tuleeko Navas siihenkin eteen? Vielä pitää De Jongin pallon. Gana. Di Maria. Meunier. Hyvä. Meunier. Gana. Meunier. Di Maria tulee sieltä väkisin kolmen ihmisen keskeltä. Di Maria, mutta De Jongi lopulta se, ketä vie pallon. Nyt on hieman ehkä rauhoittunut tuo Barcelonan pallonhallinta ja aggressiiviset hyökkäykset, mutta heti kun sen pääsi sanomaan, niin Messi on tuonut jo pallon ylös. Messi, tekeekö ensimmäisen maalin? Aivan fantastinen laukaus Messiltä, mutta Navas vaan liimaa kerta toisensa jälkeen. Ja rupeeko usko loppumaan jo pian Barcelonan hyökkäjiltä, kun tuntuu, että mikään ei mene sisään. Täytyy sanoa, että tämä on kyllä ollut Navasin hyvyyttä. Viimeistelyritykset ovat äärimmäisen hyviä, mutta tuo
No can do. Griezmann. Ja siihen tulee kyllä Silva. Nyt on kyllä oma PSG on vähän lirissä. Di Maria on loistava ohitus. Onko tässä PSG-sauma? Haetaan sinne Piken taakse palloa, mutta Pique lukee tuon tilanteen jälleen hyvin kokemuksella. Ja välttämättä nopeudella Pique ei pärjää niin hyvin, että lukee nuo tilanteet. Nyt tulee Barcelona jälleen. Ja sen taas sitten toinen kokenut toppari. Diego sieltä putsaa niin kuin pois nätisti. Näin nämä kokeneet topparit toimii. De Jongi siihen. Ja Arthur ykkösellä eteenpäin. Kova vääntöä keskikentällä on tällä hetkellä. 0-0 tilanne ja pieni ensimmäinen puoliaika on tulossa loppuun. Barcelona on aivan selkeästi paremmat maalipaikat, mutta vielä pystytään 0-0. Messin syöttö ja Navas tulee siihen jälleen hyvin. Hyvin tuon. Messi näkee tuon juoksun tuolla taustalla ja päättää reagoida siihen. Ja hieman jää pitkäksi syöttö. Loistava katko Griezmann. Griezmann tulee. Nyt on Ipakoksella paikka siirtyä johtoon, mutta siihen hermestumassa jääkiekko blokeilla hyppää niin sanotusti eteen ja pitää tilanteen 0-0. Odottaa mahdollisesti vastahyökkäystä. Ghana. Jordi Alba. Messi. Lionel Messi. Kaikkien aikojen jalkapalloa. En tiedä, onko se Ronaldo vai Messi, mutta Messi. Nyt tulee jältä veto ja 1-0! Vihdoin se murtuus on Jordi Alba, kun taitaa olla, ketä sen maalin tekee numerolla 18. Nyt tippuu melkoinen korilla Nipakoksen poikien harteilla tarpeeksi, kun jauhaa siellä, niin se osuu. Se oli tuommoinen napakka veto. Mikä fiilis, kun sieltä se maali vihdoin tuli? Oli ansaittu. No vähän helpottaa, joo. Joo. Matias, no, comments for the game. And go. Finally, we scored one goal. Yeah, it's enough. Yeah. More is coming. Okei, okay. Ja näin ensimmäinen puoliaika loppuu siihen. Nipakos teki sen yhden maalin ja pääsee ensimmäistä kertaa johdossa tauolle ja kuten näissä koosteissa nähtiin, niin aika lailla oli teidän puoliaika. No joo. Paikkoja oli. Hermes, nyt jotain pitää keksiä toiselle puoliajalle, mutta on siellä hyviä elementtejä, vastahyökkäyksiä ja muita ja hyvää puolustustyöskentelyä, että vielä uskotte voittoa. Totta kai. Hyvä. Totta kai. Win the right games, niin kuin Tami taisi aikanaan sanoa, vai kuka sen sanokain, mutta peli on vielä täysin kesken, 45 minuuttia jäljellä ja siellä on pöhinä jo käynnissä. De Jongi. Gana. Verratti. Ei se. Verrattamaan huolimalla syöttö. Griezmann. Griezmannilta loistava syöttö ja jälleen Navas torjuu. Yksi on tullut Navasin taakse tänään, mutta loistava torjunta Silvaa. Lähteekö Hermes hakemaan jo pienellä riskillä mahdollisesti taloutusmaalia tässä ja nostaa hyökkäystasoja, mutta Mbappe, taidosta se ei pitäisi ainakaan jäädä kiinni. Cavani on myös siellä piikissä, joka tarvittaessa kun saa pallon, niin osaa kyllä viimeistä. Siinä on juuri Cavanilla pallo. Mitä tekee Cavani? Neumar vastaa maalivahti. Apu! Yhteen! Hermes iskee maaliin siinä. Onko se Neymar, joka sen tekee? Mennä. Yksi maailman arvokkaimmista jalkapalloilijoista vihdoin ja viimein käyttää sen paikan. Mbappe, kun se tässä syöttää. Loistava viimeistely Neumarilta ja peli on jälleen auki. Kyllä. Kommentit maalista. Oli se upea viimeistely. Joo. Hermes siis tasoittaa yhteen ja näyttääkö vieläkin siltä, että kumpikaan joukkue ei pysty omaan voittotilaan, mutta peli on vielä kesken. Dembele tulee, laittaa keskelle, mutta siihen valitettavasti kukaan Barcelona hyökkää ja ei pääse tuohon tilanteeseen. Barcelona jatkaa painostusta. Arthur hakee Messiä keskeltä, mutta PSG selvittää tämän. PSG selvittää tämän. 1-1, 55 minuuttia pelattu tässä pelissä ja peli on 1-1. Messi tulee laidalta ohi, tulee boksiin, laittaa alaspäin sen. Verratti kumminkin ottaa tämän pallon, menettää pallon Arthurille. Mbappe pienessä tilassa. PSG operoi kovalla itseluottamuksella. Saa pidettyä pallon Navasille asti. Navas pelaa loistavaa ottelua. Kokenut maalivahti, pelannut myös La Ligassa ja kovissa sarjoissa. Tänään pitänyt PSGtä ihan täysin pystyssä. Hyvä puolenvaihto siellä. Barcelona prässää vähän, mutta kumminkin Hermeksen PSG selvittää tuon pressin. Cavani, Mbappe, Verratti tulee, kuljettaa palloa. Aika kovaa tulee Barcelonassa jaloille, mutta tuomari antaa vapapotkussa. Katsotaan, miten tekee Hermes. Neymar asettuu pallon taakse. Lähteekö ampumaan suoraan vai haetaanko tässä jotain muuta ratkaisua? Neymar on vapareita ampanut ennenkin. Se Neymar ottaa vauhdin. Neymar ampuu. Loistava vapapotku, joka kumminkin lopulta tippuu sen Ter Stegenin syliin. Ehkä tarpeeksi ei ollut sellaista niinku tempoa tuossa, mutta äärimmäisen hyvä. Mbappe laidalla. Mbappe, mitä tekee?
lait kääntää selän vastaan pitkin, mutta lopulta onnistuu Piqué kumminkin vähän pallon pois. Piqué pelaa ylöspäin. Semedo tuo palloa kuljettaa Griezmann ja kuka muukaan kuin Diego Silva sieltä lopulta riistää tuon pallon pois. Di Maria. Di Maria ohittaa laidalta. Nyt on hyvä formi päällä Hermeksellä. Cavani. Ja se taitaa olla paitsi jo. 64 minuuttia pelattu, vielä kumpikaan joukkoja ei ole tehnyt vaihtoja ja 1-1 tilanne. Nähdäänkö turnauksen ensimmäinen tasapeli tässä vaiheessa? Se on vielä aivan liian aikaista sanoa. Hyvä syöttö sinne De Jongille. De Jongi tulee boksiin, ottaa itse vastuuta tuossa, kääntää laidalle Messi. Messi laukoo, mutta sen blokkaa vielä PSG:n pelaaja Mbappe. Tietenkin Mbappe laittaa, ehkä vähän laittaa pitkää sinne päätyyn, mutta sen kyllä hyvin sitä Cavani poimii Neymarille. Di Maria. Di Maria löytää Neymarin, nyt tulee PSG vaarallisesti. Piqué juoksee Neymarin perässä, mutta ei pysy kyydissä. Sinne pelaa Neymar keskelle, mutta De Jongi kerkee juuri ennen PSG:n toista aaltoa sieltä tuohon palloon ja saa käännettyä sen Barcelonalle. Melkoista päästä päähän peliä, mennään ihan täysiä. Messi, loistava syöttö, Griezmann yrittää tsipata yli, Griezmann uudestaan, mutta PSG saa tuon tilanteen. Hurja on tempo pelissä. Siinä näkee, että pojilla oikein niin kuin kädet hikoilee. Dembele tulee uudesta boksiin keskelle. Navas vangitsee tuon. Mbappe. Jaha, se ei mene läpi. Ei ole. Griezmann, Diego Silva. Mbappe. PSG sai valmentajan tuosta. Katso tämä tilanne. Morjes! Onko se Griezmann, ketä ampuu siinä? Järjetön veto ja jälleen kerran, ootko laskenut? Ai ja miten se olisi toisen passi? Hyvä. Ei se, olisiko viides, kuudes, peli. Barcelona myllyttää huudesti, haluaa voito. Messi, De Jong, ja sieltäkö tulee ottaa? Lippu on pystyssä. Sen huomaa siinä aikaisemmin. It's penalty? Okei, it's penalty. Yeah. Pilkko. Messi vastaan Navas. Mullakin meni ohitse pilkku. Messi lähtee ampumaan. Navas torjuu jälleen! Barcelonan maalinteko-ongelmat jatkuvat Navaselta. Ilmiömäinen torjunta. Lionel Messi missaa pilkulta. Järjetön torjunta. Kumpi on teistä liikutti maalivahtia? Morjes, mikä torjunta. Nipakos kärsii samasta ongelmasta kuin pelistä toiseen viimeistely. Viimeistely kärsi, Lionel Messi ei laita edes pilkulta sisään. Turnauksen ensimmäinen pilkku ja Navas torjuu sen. Pilkku tuli aivan yllättäen, meikäläinen oli unessa, mutta sieltä se tuli. Ja Lionel Messi, melkoinen korilla on tällä hetkellä Messin hartioilla. Mitä tekee Cavani? Ryöstääkö PSG tästä vielä voiton? Cavani, nyt on tilaa tulla. Neymar vähän jarruttelee huonosyöttä Neymarilta. De Jongi, Arthur. Jännittäviä hetkiä, tiukka peli menossa, Sergio, Silva poimii sen. Neymar uudestaan, keskellä tilaa, Cavani, huono kosketus, Cavani, yritti pelata taaksepäin tai jotain. De Jongi, ja nyt tulee jälleen Griezmann, Griezmann pääsee läpi, ja maali! Griezmann karkaa ja iskee nipakoksen, 2-1 johtoon. Whoa, what a call! Matthias, tell me about something. Oh, I don't know, it's relief from the heart now. Hard to find words. Vihdoin ja viimein järkyttävä gorilla tippuu nipakoksen harteilta. He ovat ottamassa ensimmäistä voittoa. Hermeksellä oli hyvä ote pelistä, torjuttu pilkku. Haettiin niin kuin pitääkin sitä voittoa, mutta sitten aukeaa se linja ja Griezmann juoksee sieltä läpi. Nyt tehdään viimeiset vaihdot. Vielä on 6 minuuttia niin kuin FIFA-aikaa jäljellä. Peli ei ole pelattu. Sieltä tulee fantastinen viimeistely. Navas ei voi sille, mitä Antonio Griezmann on se kaveri, joka murtaa tuon nipakoksen maalittoman hetken tuossa. Ja tällä hetkellä PSG laittaa sieltä Hermeksen päävalmentajalta ultra-aatiikin päälle. Nyt mennään hurja 4 minuuttia menossa, mutta kestääkö PSG:llä pää? De Jong ottaa pallon. Griezmann tulee uudestaan. Griezmann ohittaa. Griezmann vastaa Navas ja Navas torjuu. Mitä vielä?
pitää vielä Hermeksen pelissä tulee vastahyökkäys. Mbappé, Cavani, Cavani vapauttaa Mbappé. Mitä tapahtuu? Siellä on kolme Barcelonan puolustajat. Mbappé on nopea. Keskellä menee Cavani. 2-1. Hermes keskittää ja sen korjaa. Pique lopulta. Pique purkaa sen. Viimeisiä minuutteja mennään. Hurja peli käynnissä. Vielä tulee PSG, mutta Griezmann, äsken se maalin tekijä, saa otettua sen pallon. Griezmann on ihan loppu. Punaista näkyy tuossa mittarissa. Katsotaan. Nyt tulee Griezmann kuljettaa. Laittaa keskelle. Sieltä PSG:n puolustaja ottaa sen. Ylös, viimeinen ylös, minuutti. Ylös. Viimeinen hyökkäys. Navas pelaa nopea asia, mutta se menee suoraan Barcelonan hyökkäjälle. Rakitić tulee nyt laidalta. Kääntää keskelle. Vielä on viimeinen sauma siihen loppuun. Uskomaton trilleri. Lopulta Nibakas ottaa sen. Viime hetki maalta Griezmann. Ja vielä oli sauma pappeja päästä läpi. Toivotetaan draamaa. Onnittelut ekasta kolmesta pisteestä. Huhhuh. Nyt annetaan sinne tätä Vilille puheenvuoroa, kun meikäs loppuu ääni täältä. Mutta kiitos pojat, huikea matsi ja onnittelut pisteistä. Siinä oli kyllä todellakin semmoinen henkien taisto tosiaan. Sieltä, saataisiko Hermekseltä Lundeli Tuukka haasteltavaksi? Jotain kommenttiahan tästä pitää saada. Tämä oli aika melkoinen otatus. Niin, siinä nyt kävi niin, että säpää vei pidemmän korin. Niin kuinka karvas tappio se on, kun ottaa tukkaan niin sukulaislajin jätkältä? No nimenomaan säpääjältä kyllä ärsyttää, että se on peli kuin peli, niin pelataan tosissaan ja ei se ole kyllä kiva ikinä hävitä. Nyt on jo kolmas matsi hävitty, niin mä kyllä tekee nyt henkisesti tiukkaa. Käykö niitä tuolla tulevissa reineissä vähän niin kuin kuittailla, että säpäjätkille menitte häviämään? No, todennäköisesti näin. Mutta hei, oli tosiaan puhetta, että sukulaislajeja, niin kuinka lähellä nuo lajit on toisiaan? Miten sä vertaisit säpäjätkää? No periaatteessa siinä on paljon samaa, että on 5 kenttäpelaajaa mailla. Palloa maaliin, kiekkoa maaliin, about sama, mutta on se vähän fyysisempi laji tuo jääkiekko ja säpässä on ehkä taidolla on niin tosi iso rooli, että kumminkin aika paljon yhtenäisyyksiä. Niin just, että on kuitenkin ihan sukua keskenään. Hei, miten kävisi, jos sä tarttuisit säpämailaan? Tulisiko siitä mitään? No, mä pelannut joku pari vuotta pelannut Nivaksen junnuissa joskus tosi kauan sitten, että aika kulmikkaan näköisesti todennäköisesti on, että lätkä on vähän kulmikkaampi laji, mutta kyllä mä jotenkin saisin aika. Kun siirrytään vaikka lätkästä säpään tai toisinpäin, niin mitkä asiat siinä vaatii niin eniten sopeutumista? Niin anteeksi? Mitkä asiat siinä vaatii eniten sopeutumista, kun mennään vaikka jäältä tuonne saliin ja ruvetaan pelaamaan säpää tai toisinpäin? Mitä siinä vaiheessa tapahtuu? Mitä siinä niin vaaditaan, että pystyy sopeutumaan? No, ei pysty ainakaan liukua, että se on aika iso asia, että se on yllättävän kova alusta, matto tai lattia vielä pelataan, että se ottaa niin jaloille yllättävän paljon, että pari kertaa käynyt pelaamassa, niin ihan yllättyy, että se on jaloille tosi kova laji, ja se on, sun pitää koko ajan juosta, että ei pysty rullaan tai liukua ollenkaan, että siinä on ehkä iso ero. Onko sitten viisikko pelaamisessa jotain eroja? Jaa. Mä en ole hetken käynyt kattoa salibändiä tai pelannut kovalla tasolla, että mä en osaa mitään taktisia juttuja sanoa, niin kuin, että en osaa vastata tähän sen tarkemmin. Okei, että ihan vaan niin lajiteknisiä eroja. Hei, miten sitten noi lentissä futis? Totteleeko pallomiestä? No futista mä oon pelannut, voisinko mä 10 vuotta, että se on vähän tutumpi laji. KPV:ssä pelannut junnuissa ja lentopalloa pelannut koulun liikuntatunnilla, mutta en ole sen enempää. Et joskus rantaleittis käynyt pelaamaan, mutta se on vähän vieraampi laji sitten. Kävin mä katsoa silloin Tiikerit otti mestaruuksia, niin kävin katsoa niitä kyllä. Hei, vielä loppuun, niin ehtiikö tuossa lätkän lomassa harrastaa mitään muuta kuin sitä omaa lajia? Ja jos ehtii, niin mitä tulee tehtyä? No nyt varsinkin kesällä ja nyt kun ei ole reenejä, niin kyllä se ehtii harrastella just, että käydään pelaamaan kavereiden kanssa paljon eri pallopelejä, säbää ja futista ja frisbee-golfi on ihan uusi juttu. Ja, niin kyllä se ehtii, mutta sitten kaudella vähän vähemmän, että ei niin paljon tuosta kaudella käyty. Okei, kiitos Tuukka sulle. Hei, annetaan puheenvuoro sinne Oskulle, joka voisi kertoa omaan leipälajiinsa. En mä tiedä. Ei mulla oikein ole mitään, missä mä olisin hyvä. Että, joskus mä yritin pelata futista ja lätkää, mutta ei sitä mitään tullut, niin en sitten pelaa enää mitään, mutta meillä on täällä alkamassa herkullinen matsi, tuossa kun katson tuota sarjataulukkoa, niin näenkö oikein, että on 6-6 pisteet tällä hetkellä KPV:llä ja
tiikereillä. KPV johtaa tietysti maalieron perusteella, mutta erittäin herkullinen sarjan matsiläissä käyntiin. Ja tässä niin kuin oikeastaan ratkaistaan se, että kumpi menee ykkösenä alkusarjasta tuonne pudotuspeleihin välieriin. Mites Harri, onko tullut yllätyksenä tämä tiikereitten hyvä tulos? Onko siellä ollut hyviä elementtejä heidän pelissä, onko nähnyt mitään? On ollut hyviä elementtejä, ei yhtään yllätyksenä tullut, että ihan ansaittuja voittaja ottaneet. Te lähditte, Antti, vähän niin kuin nöyrästi tänne, että ei ole tullut paljon pelautua, mutta tulosta olette ainakin hakenut, niin millä eväillä haastaa KPV:tä? No, kunhan ei nyt hävitä 5-0. Katsotaan, kärkikamppailu ja KPV:llä, Pep Guardiola, Man City ja Pep Guardiola vanha seura, FC Bayern München tulee tänään vierailemaan Manchesterissa. KPV, Man City, Tigerit, FC Bayern München ja kärkimatsi, viimeinen matsi tähän alkusarjaan ja heidän välillä. Ja katsotaan, kumpi vie tämän sarjan, sellainen, jolla on isoiden asioiden äärellä. Peli on valmis alkaa, joukkueet on valittu, taktiikat on laitettu, ei muuta pojat kuin resume match. Lähdetään siitä liikkeelle. Kaikki on valmista Manchesterissa, tutut kokoonpanot on liikkeellä ja siitä lähdetään Aguero, joka on iskenyt maaleja isosti, niin laittaa pallon sen Fernandinholle. Bernardo Silva, joka on tehnyt myös maaleja, niin koko tuo Cityn arsenaali pitää. Selkeästi huomaa, että onko Bayern München ottanut vähän puolustavamman taktiikan tähän mihin aikaisemmin ottelu, vai eikö pääse vaan palloon tämän ensimmäisen 2 minuutin aikana. De Bruyne, keskikentän todellinen moottori Aguerolle. City on iskenyt aina KPV:n alaisuudessa tähän alkuun niin kuin maalin, ja onnistuisiko tiikerit nyt pitämään tämän alun tavallaan KPV:n pois maalipaikoilta, jolloin ehkä saisi paremmin oteutta. Se on mielenkiintoinen nähdä, nimittäin kahdessa aikaisessa matsissa KPV on heti alussa tehnyt maali, mutta nyt tulee jälleen vaarallista Aguero, laittaa keskelle. Tuosta se selvii vielä tiikerit. Nyt tulee Coman. Comanilta hyvä syöttö keskellä. Se on Coutinho, joka pelaa aivan ilmiömäisestä torjosta. Coutinho hakee Lewandowskia. Ja sitten puolustus on pysynyt hyvin kasassa, mutta siinä tulee vähän panikkia. Lopulta Valker saa pallon, pelaa siihen viereen. Ja siinä oli hyvä osoitus siitä, että Lewandowski ja Coutinho on juonut loistavia maaleja tiikereiden käsittelyssä tuossa. Ja heillä on tatsi on hyvä. Sinne. Come on. Siihen iskee De Bruyne. Bayern Münchenin heitolla jatketaan. 8 minuuttia on pian pelattu ja molemmilla on omat systeemit tässä ollut. Mitään suoraan sitä maalipaikkaa vielä ei ole tullut. Siinä Bernardo Silva voittaa tuon pääpalon. Silva, hyvä syöttö sen syvyyteen. Nyt tulee Neuer Rossi, mutta Sterling ei saa siihen ihan parasta osumaa palloon. Ja se menee reilusti ohi. 0-0, 10 minuuttia pelattu. Huikea matsi tässä ratkaistaan se, kumpi mahdollisesti voittaa tämän alkusarjan, saa parhaat lähtökohdat noihin välieriin. Katsotaan, hyvä pallo sinne. Walker laittaa ylöspäin. Walker on tehnyt pari hyvää keskitystä siihen ja se taitaa lopulta sitten olla Aguero paitsiossa. Ja Syyle laittaa pallon liikkeelle. Alba, joka teki myös yhden maalin tuossa viime ottelussa. Coutinho on ollut sulavahaa Jassen käsittelyssä kyllä tässä FIFA-pelissä. Ja jälleen tulee Coutinho vaarallisesti, mutta niin tulee myös siinä Manchester Cityn puolustaja. Siihen näyttää heti, että täällä ei ole tilaa läheskään yhtä paljon kuin noissa aikaisemmissa peleissä. Fernandinho pelaa nöyrästi sen De Bruynen viereen. Bernardo Silva laidalla. Hyvä syöttö De Bruynelle. Nyt tulee KPV siihen. Nyt on poikko! Aguero! 15 minuuttia se Man City, KPV on iskee yhteen nollaan. Hieman ehkä hieno maali, mutta olisi ollut ehkä Antti estettävissä jotenkin. No joo, ihan peruspuolustamista siinä saa tulla oikealta ja vasemmalta. Ja sieltä veto ja siihen jää ripan, jonka sitten aika vapaasti Aguero laittaa siihen äärimmäisen ruman maali, mutta maalisesti arvokas. 15-16 minuuttia kesti Bayern Münchenin puolustus, mutta peli ei missään nimessä ole ohi. Meinaa Bayernilaisena oli myös muutama hyvä väläytys tuossa aikaisemmin. Me tiedämme Coutinhon ja Lewandowskin hyvyyden tuossa yläoksalla. Katsotaan nyt, miten peli tästä kehittyy, mutta hurjalla tahdilla Man City iskee kerta toisen jälkeen. Hyvin riistää Coutinho, tekee myös töitä alaspäin. Ei pelkästään hyökkäykseen, mutta siinä Bernardo Silva ja De Bruyne ovat tukkineet tuon Hajermanin ja Ahteen käskyssä tuon keskustan. Ja siitä on Bayern Münchenin vaikea edetään. Mahrez tulee taas laidalta. Alava puolustaa erittäin tyylikkäästi tuon tilanteen. Aguero keskelle. Fernandinho takaisin Aguerolla. Aguero ampuu siihen. Neuer torjuu, mutta pallo jää pappilaan. Jälleen riparista. Siinä sitten Man City iskee 2-0. Nähdään Fernandinho Aguerolle pommi. Neuerilta fantastinen torjunta, mutta puolustajat eivät ehdi siihen
väliin ja onko se Bernardo Silva vai kuka se, ketä se pääsee tekemään. Taitaa olla jo toinen tai kolmas maali tässä turnauksessa. Samalla kaavalla molemmat maalit tullut. Hyvä veto, hyvä torjunta neuvarilta, mutta ei ole päässyt sitten tukahduttamaan riparista. 2-0, kun 23 minuuttia on pelattu Etihadin stadionilla. Lewandowski on vähän yksin tilanteessa, pitää kumminkin palloa. Pelaa alaspäin Diego. Nyt on tärkeää tiikereiden pitää maltti tässä tilanteessa, lähtee rakentamaan rauhassa. Kakkossia on runkosarjassa, alkusarjassa on varma, mutta vielä pystyy antaa vähän pelotetta sinne KPV:lle. Vaikka on kylmä, Lewandowski keskittää! Ja siellä tulee tilanne, jonka vielä Ederson mennään tiputtaa pallon, mutta ei ihan onnistu Bayern Münchenistä hyödyntämään. Ja nyt mennään taas toiseen päähän. Aguero on ollut aivan ilmiömäinen tässä turnauksessa. Aguero haastaa sen puolustajaa. Menee niin kuin sisään kautta ohi. Aguero pakki joutuu rikkumaan. Pelaa keskelle ja sieltä ammutaan. Jälleen ja 3-0. 30 minuuttia vähän vajaa pelattu. Ja tällä kertaa Sterling iskee. Aguero kuljettaa. Juoksee pakista ohi ja laittaa sen syötön sinne, joka menee Bayern Münchenin puolustuksen läpi. Tässä nähdään tuo tilanne, kun Bayern Münchenin puolustus häviää tuon Aguero syöttäjä. Sterling on täysin vapaana sinne, laittaa sen samaan nurkkaan, missä kaikki on. 3-0, 30 minuuttia takana. Onko Tigerit se joukkue, joka kumminkin onnistuu tekemään ensimmäisen maalin tuonne Man Cityn verkkoon vai saa nähdä? Mutta kyyti oli kylmää, kaikista huolimatta tässä alussa ollut, niin kuin on ollut tähän asti kaikkia vastaan. Loistava pallo sinne München. Tulee hyvin keskelle, ampuu, sen blokkaa Cityn puolustaja. Bayern München pääsee tuonne boksiin kyllä tekemään ihan hyviä suorituksia, mutta tällä hetkellä kumminkaan sen viimeinen terävyys ehkä ja murtautuminen on sieltä sitten puuttunut. Nyt on ne Brune pallon kanssa, pelaa sinne. Hetkinen. Mahrez laittaa keskelle. Fernandinho pommittaa ja tällä kertaa rimaan. Keskikentän kuva työmyörä. Fernandinhokin ottaa jo vähän roolia ja haluaa lähteä kokeilemaan ja ampuu erittäin hyvä kuti siihen, mutta laskee ehkä tollain vähän niin kuin Petteri Forsselmaisesti suoraan, niin koko ylärima tärähtää ja Coutinho ampuu kaukaa ja siihen sitten tulee Ederson väliin, joka on pitänyt nolla tässä turnauksessa. Ja maalipotkulla tuon kulman jälkeen jatketaan. 3-0. Vielä on 10-15 minuuttia ensimmäistä puoliaikaa jäljellä. Ja rajoittavat olleet Cityn tehot tuossa. Diego. De Bruyne jälleen kuljettaa sinne keskikentällä rauhassa. Ja pelaa siihen Mahrezille. Aguero. Bernardo Silva ohittaa, syöttää pystyy Aguerolle, Schüle, Bernardo, Sterling selkä. Maalia kohde ja onkin sitten vähän paitsi, joten Manuel Neuer antaa siitä sitten maalipotkun. Ensimmäinen puoli, joka juuri on tuossa loppua kohden ja vielä Bayer pelaa laidan kautta yrittää rakentaa hyökkäystä, mutta enää ei ihmeitä kerkeä tässä tehdä. Saattaa olla, että 3-0 tilanteessa sitten lähdetään tauolle tässä kärkikamppailussa. Angelina. Pelaa toisen laitaan. Rauhallinen puolen vaihto. Hieman tempo on laskenut, mutta yllättävän hyvillä syöttöillä sitten pääsee tuonne ihan Bayern Münchenin 16 rajalle. De Bruyne, Silva laittaa Sterlingille, joka teki yhden maalin. Tämän kumminkin Bayern München selvittää sitten. Fernando Silva uudestaan. Hyvä syöttö De Bruynelle. De Bruyne ampuu siihen tulevaan. Aguero ampuu ja 4-0. Melkoinen pommi sinne verkon perukoille. Ja Aguero ei tällä hetkellä, eikä KPV:tä pysytä mikään, vaan tulee vasemmalta ja oikealta tällä hetkellä. Tulee laukaisuja, tulee ripareita ja vaikka mitä. Manchester City näyttää, että minkä takia ovat kaikki aikaisemmat ottelut voittanut, niin suvenaariset tahti on edelleen hurjaa. 4-0, 45 minuutin juuri ennen taukoa. City iskee tuon ja näillä mennään tauolla, otetaan ihan puoli minuuttia happea, ottakaa pois vettä jos tarvii ja Finspring tarjoaa meille ja tehkää vaihtoa jos tarvii. KPV on tällä hetkellä voittamassa, ehkä vähän niin kuin median ennakko spekuloitien mukaan. Ennakkosukki viittaa annettiin heille, niin on ottamassa alkusarjan voittoa ja Nibagos varmistaa se kakkossijaa
4-0 peli, 45 minuuttia pelattu. Niin ja... Eikö anteeksi tämä tiikerit. Sinistä väriä on teilläkin päällä, niin meni sekaisin. Tuo 4-0 on peli, onko vaihdot tehty? Hyvä, kaikki on valmista. Lähdetään pelaamaan toinen puolenka. Coutinho aloittaa siitä ja levittää laitaa. Diego, come on. Laidella sinne, Bayern München aloittajan pitämällä palloa ensimmäiset minuutit. Tulee keskelle, mutta Bernardo Silva, joka tekee myös paljon ylöspäin töitä ja näyttäviä syöttöjä, niin hyviä katkoja koko ajan raastaa vastustajaa. On Pep Guardiola luottopelaaja myös aloittanut jokaisessa pelissä tässä Harry Heiermanin ja Elias Ahteen joukkueessa, joten sitten luottokaverita. Nyt tulee muuten hyvin Bayern München, haastaa laidalta. Hyvä keskitys sieltä, Ederson lopulta nappaa tämän vuoden varmasti. Ederson myös pelannut jokaisen pelin Man Cityn maalissa. Tässä joutuu jopa puolen alussa heittämään pari hyvää torjuntaa siihen, mutta tuo linja tuossa edessä on toiminut äärimmäisen hyvin. Että Ederson ei ole joutunut tekemään mitään isompia torjuntoja sitten. Sterling tulee. Angelina, Sterling. Hyvä katko siinä. Veto tulevat sen blokkaat Bayern Münchenin puolustajat. Lopulta Neijer näyttää. Vaikka muutaan maalia mennyt selän taakse, niin edelleen torjuntataidot on tallenta. Man Cityn kulma. Sen se puskitaan tai nyrkkeellään pois. Fernandinho kumminkin hakee palloa. Fernandinho ampui kerran aikaisemmin rimaan. Ja tuossa Walker levittää peliä laitaan. De Bruyne. Sané! Ja onko paitsio? Taitaa olla. Onko juuri Sané, joka on paitsiossa, kun 56 minuuttia on pelattu. Man City oli siinä rakentelemassa jo viidettä maalia. Hurja on ollut tahti. Coutinho! Oi! Precis. Pelaa hyvin Lewandowskille. Tuleeko tässä ensimmäinen maali? Kyllä! Sieltä! Tiikerit ovat se joukko, joka kumminkin onnistuu ensimmäisen maalin tekemään Man City, eli KPV:n verkkoon, joten siitä teille kunniaa ja nähdään se syy, minkä takia olette sarjassa kakkosella. Peli on 4-1 ja tässä on vielä aikaa jäljellä, ei muuta kuin pojat täyttä peliä. Lewandowski sen maalaa sen hyvällä viimeistelyllä jälleen kerran. Tuntuu, että ei siellä oikein ketään muu maaleja teekään kuin tämä hurja kaveri. Tosiaan loistava suoritus. Ensimmäinen maali Man Cityn verkkoon ja hyvällä viimeistelyllä. Tämä varmasti antaa vielä boostia tähän loppupeliin. 60 minuuttia on kumminkin kellossa. Peli 4-1. Sterling, hyvä syöttö sinne. Nyt tulee keskelle ja sen kumminkin Bayern München puolustaa hyvin. Kulonpotkulla jatketaan. Silva laittaa kulman sieltä liikkeelle. Bayern München voittaa sen pääpallon, lopulta Neuer nappaa pallon. Manuel Neuer, fantastinen maalivahti, pitkää uraa tehnyt Bayern Münchenissä ja Schalkeissa ennen sitä tunnetaan hyvistä nousuista, varmasta ehkä noista uhkarohkeastakin jalkapelistä, mutta ennen kaikkea vaan fantastinen torjuja. Tuo on huikea tilanne, miten Saksalla kerta toisensa vuotoisen jälkeen aina sieltä Oliver Kahnista ja muista eteenpäin on löytynyt näitä hyviä maalivahteja. Mutta nyt keskitytään tähän peliin. Kun Agüero pelaa laitaan. De Bruyne, Diego saa sen pallon väliin. Diego vielä tulee. Lopulta voittaa pallon pois. Sitten on pieni vastaiskun paikka Bayern Müncheniltä, mutta De Bruyne aivan fantasta työtä keskikentällä jälleen kerran. Tuo De Bruyne, Fernandinho keskikentän keskusta tekee juuri sitä, mitä varmasti valmentajat ja pelaajat haluavat sinne. Nyt tuli joku Jasse tai Antti sekoaa lopullisesti ja painaa sen katsomon pallon ja vähän ottaa lisähappea sinne. 70 minuuttia tulee juuri täyteen ja viimeisiä hetkiä mennään. Hyvä pallo sinne syvyyteen. De Bruyne ampuu ja osuuko tolppaan? Se osuu tolppaan. Tolppa pelastaa tällä kertaa Bayern Münchenin takaeskulta. Aivan fantastinen niin kuvio ylipäätään. En nähnyt kuka sen keskityksen laittaa sinne De Bruynelle, mutta olisi ollut hieno maali. Kulmalla mennään. De Bruyne menee antaa tätäkin kulmaa. Korkea pallo tulee sinne keskelle ja se taitaa olla Bayern Münchenin toppari, joka puskee sen pois. Ja jatketaan uudella kulmalla. De Bruyne jälleen. Uusi kulma, kierteinen pallo sinne keskelle. Lewandowski on sen putsaamassa pois. Precis ottaa pallon ja lähtee kuljettamaan sitä. Hyvin tulee siihen valkkerantaa vähän kylkeen. Kylkeä se fantastinen syöttö. Coutinho nappaa pallon, tulee, nousee sinne. Nyt on tilaa edetä, haastaa. Saa vielä siihen Precis sinne pallon. Hyvin hautoo, Kivis. Vielä pitää tiikerin. Nyt tulee toinen maali. Loistava laukaus, joka ei kumminkaan osu ihan sinne tolppien väliin. Hyvä veto vähän ohi, mutta ihan tommonen kelpo hyökkäys tiikereiltä tähän.
tähän väliin. Laukaisu voi vaan näyttää Bayern Münchenillä olevan tuolla hyökkäyksessä. Walker kaikessa rauhassa levittää laitaan sinne. Sané. Sané laittaa ja pelaa sinne seinän. Sitten laitapuolustajan kautta nousee itse tälle. Nyt tulee Sané vahvasti. Sané yrittää tsipata sinne keskelle, mutta Manuel Neuer on tuossa herässä. Pitkä heitto Neueriltä. Lewandowski nappaa tämän. Katsotaan, mitä Lewandowski valitettavasti yrittää ohittaa Valkeria. Mutta Valkerin peli on ollut läpi turnauksen ihan niin kuin fantasista, miten puolustaa nuo tilanteet. Walker on yksi turnauksen parhaimpia pelaajia ollut tähän asti. Nyt puolustaa hyvin München. Se taitaa olla puolet enkiltä pelasin vähän alaspäin siihen. Kutinhalta hyvä Lewandowskille hakee sitä, mutta siihen jälleen tuo sitten topparityöskentely on niin kuin äärimmäisen hyvä tuossa tilanteessa. Fernando Silva, Kun Agüero levittää Sanelle. Sané pyörii. Hernandez taitaa tuon korjata. Neuer laittaa pitkän palo, Sterling ottaa tämän pois. Melko se sekava on peli tällä hetkellä puolin ja toisin. Sterlingiltä hyvä syöttö. Agüero ampuu, mutta Neuer torjuu tuon hyvällä torjunnalla. Tulee iso koukas maali, tulee hyvin vastaan, peittää sen kulman ja veto sitten jää hänen käsensä. Ja siihen vielä antaa City perään kulmapotkun, jonka Bayerin topparit putsaa pois. Uusi kulma, Silvalle pelataan lyhyenä. Silva tulee boksiin ja siinä Coman puolustaa tilanteen hyvin ja kolmas kulmapotku KPV:lle. De Bruyne, Sterling keskittää, pelaa alaspäin Fernando Silvalle. Silva tulee ja nyt vielä hyvin tiikerit puolustaa Münchenillä tämän tilanteen. Kutinolta hyvä syöttö Lewandowskille, on vähän yksin tuossa tilanteessa, niin ei pääse etenemään. Peli on juuri menossa loppuun. 4-1 on peli. Tiikerit on ensimmäinen joukko, joka onnistui tosiaan vähän edes tekemään tuhoja tuolla KPV:n ja Man Cityn hyvässä puolustuksessa. Ja Antti tuossa laittoi tavoitteeksi, että kunhan ei 5-0 hävitä, niin tällä hetkellä se ei ole lähelläkään. 89 minuuttia. Hyvin palataan tuo tilanne. Agüero kääntyy. Nyt jännitään, tuleeko se viides vai ei. Vielä puolustaa Bayern hyvin. Kutinho, 2 minuuttia lisäaikaa. KPV on voittamassa alkusarjaa. 9 pistettä on tuossa tulossa. 3 voittoa. Katsotaan vielä tekeekö tiikeet toisen. Coman tulee boksiin. Harhauttaa, mutta Valker on liikaa. Valker pelaa unelman kautta. Ja näin ottelu päättyy. Onnittelut KPV alkusarjan voitosta. Puhtaalla pelillä 1 maali. Mutta fantastinen tulos, 9 pistettä. Laittakaa ihan parilla sanalla alkusarja pakettiin. Oliko minkälainen kokemus? Odotettu. Olette tyytyväisiä? Kyllä. Hyvä. Mites Elias, oletko tyytyväinen yhteispeli? Ei vähän harmittaa tuo yksi henkilökohtainen virhe tuossa. Joo, kyllä. Antti, kakkospaikka alkusarjassa tiikereille ja Jasse myös. Teitte sen ainoa maalin Man Citylle, niin varmaan se kumminkin tuo vähän semmoista hymyä. No joo, ja kyllä siinä Cityllä muutama lahjuskin tuli samalla maaleja. Kyllä. Vähän niin kuin paremmalla tuurilla ja ehkä huolellisella peillä, jos voi olla tiukempaa. Kyllä. Onnittelut teille, hei, 6 pistettä kumminkin plakkarissa, hyvä suoritus. Ja mä heitän sinne, hei, haastattelupisteillä. Meillä on siellä ilmeisesti, en tiedä onko, mutta okei, katsotaan. Mainoksia, hyvä. KPK Media. Pullo kierrätettyä muovia. Janosta ei jälkeäkään. Uusi Villivesi, nyt kaupoissa.
KPK Mediat. Pullo kierrätettyä muovia. Janasta ei jälkeäkään. Uusi Villivesi, nyt kaupoissa. Niin se vain menee, että alkulohko on tahkottu. Otetaan tässä vaiheessa kiinni noihin sarjataulukkoon, miltä näyttää. Eli siellä 3 peliä pelattu ja KPV on kyllä edennyt murskaavasti voitosta voittoon. Se Tiikerit sai nyt 1 maalin tehtyä vastaan, mutta muuten ei ollut KPVllä melkoista ralattelua. Sillä ansaittu ykköspaikka. Tiikerit siinä vanavedessä 6 pinnalla, Nipahoksella 3 ja Herves 0 kerholaisena 4 sieltä. Mutta he, pudotuspeleissähän voi tapahtua mitä tahansa. Eli sieltä nyt sitten Hermes voi pistää KPV-nippuun ja tilastot muuttuu ihan erilaiseksi. Tiikerit Nipakossa jälkimmäinen välierä. Mutta on otettu lauteille tässä vaiheessa seuratoimihenkilö. Täällä on Hermeksen ja Nipakoksen edustajia. Tervetuloa. Kiitoksia. Kiitos, kiitos. Eli otetaan semmoinen esittelykierros alkuun. Tosiaan Hermestä ja Nipakosta edustatte, mutta että kuka olette ja mikä on toimenkuva seurassa? J.P. Pajunpää ja joukkueen johtaja. Torkinlampi Petri ja on tuossa Hermeksen hallituksen varapuheenjohtajana hallitusjäskentelyssä. Aloitetaan Petri Hermeksen asioilla. Mitäs kuuluu seura-arkeen näin kesänä, kun talvilaji seura? No ihan ei ole päästy sillä tavalla kesään, että koitetaan rakentaa tässä vaiheessa hyvää vauhtia ensi kautta niin myynnillisesti kuin joukkueen osalta, että urheilutoimi on näitä sopimuksia tuossa jo pikkuhiljaa julkaissut ja valmennustiimi alkaa olemaan kasassa ja joukkuetta pikkuhiljaa lisätään. Ja niin kuin sanoin, niin yhteistyösopimuksia ensi kautta varten ja siihen suuntaan niin kuin täysillä mennään. Niin, vaikuttaa kuitenkin siltä, että ei missään nimessä hiljaiselua ole, että kuitenkin on ihan kiireistä aikaa tämä kesäkin, vaikka kilpailukausi ei ole käynnissä. Kyllä tämä kesä niin kuin tässä taustatyössä on kiireistä aikaa, että saadaan sitten kun joukkue kokoontuu, jos normaalisti tullaan, niin joukkue kokoontuu elokuun alussa ja lähtee siitä tekemään yhteistä työtä sitten. Mites Jukka-Pekka teillä, miten tämä kesä, millainen tilanne tällä hetkellä on seurassa? No pelaajasopimuksia kans valmennuksen mukana ja taustoja ylipäätään, että kaikki on sitten valmiina, kun syksyllä pelit alkaa. Että aika lailla samalla kaavalla mennään mitä kiekkopuolella. Mikä vuoden aika sulle on ihan kiire sitä aikaa ja mitä hoidettavaa silloin on? No kyllä se tämä kevät ja kesä on niin kuin sillä lailla, no ei nyt sanotaan ei kiireellisintä, mutta haastavinta, että saadaan kaikki palaset kohdalle, että kausi alkaa. Mutta muuten se on sitten semmoista tasaisen kiireellistä. Oikeastaan molemmille semmoinen ekstra kysymys. Miten tilanne muuttuu sitten, kun mennään talveen, niin mitä te teette silloin? No sitten vain hoidetaan, että omat tehtävät, ei siinä oikeastaan suurin työ tehdä nyt kesällä, mutta käytännössä joukkueen mukana, että hommat toimii omaa rataa. Eli silloin mennään vähän niin kuin taustatöistä kohti sitä joukkueen arkea, niin kuin sitä käytännön arkea. Joo, kyllä, justiin. Entäs Petri? No nimenomaan joukkuetta kohti ja sarjaa kohti. Että pelien järjestelyihin 25 kotipeliä normaalisarjassa, saman verran vieraspelejä, niin
niihin tulee vaikkakin joukkuejohtaja tekee ison työn siellä taustalla, niin myöskin seuraorganisaatio sitten kääntyy sinne tapahtumajärjestelyn puolelle. Okei. Se oikeastaan nykyhetkestä. Voitaisiin vähän siirtyä tuonne taaksepäin, vähän fiilistellä vanhoja asioita. Tässä Jukka-Pekalla ei hirveästi annetta valmistautumisaikaa, joudut ensimmäisenä vastaan, mutta tätähän se on pallopeleissä, että nopea reagointi ja pelivalmius on kaiken A ja O. Eli homman nimi on semmoinen, että mikä on sun paras muisto sun lajissa tuossa seurassa ja miksi just se? Ja tämähän voi olla siis niinku pelaajana tai valmentajana tai taustahenkilönä tai katsona, ihan mikä vaan, mutta mikä on jäänyt mieleen? Jahas. No, näin yhtäkkiä ei nyt tule muuta mieleen, mutta yleensäkö salibändyssä mailoilla pelataan ja silloin vielä itse aikoinaan kentällä oli, niin on mahalla tullut tehtyä maaleja, että joskus ollut tästä keskivartalosta jotain hyötyä, mutta semmoinen nyt tuli noin yhtäkkiä mieleen. Ehkä se on just sitä, että se hyvä arki on semmoinen, mikä on semmoinen yksi isompi muisto, että ei tule semmoisia yksittäisiä tapahtumia, vaan se mukava arki, joka on niinku tärkeä. Entäs Petri, mitä muistoja sulla on? No tämä nyt ei ole muisto, tämä tuli just tästä edellisestä lauseesta. Mulla on vähän saman mallisia, että mulla urheiluseurassa, niin mullekaan ei oikein vaatteita mennä löytyä, niin seuran vaatteita. Mutta sanotaanko näin, että ei Hermes, mä oon ollut vuoden tässä edustuskiekon mukana, toki 15 vuotta junnukiekon vetohommissa. Ja sieltähän on paljonkin hienoja muistoja reissattu eri-ikäisten poikien kanssa paljon ympäri Suomea ja hienoja muistoja. Mutta sen verran tässä palaan takaisin, että mä oon itse Kälviältä kotoisin ja Tarmossa pelannut itse. En ole koskaan Hermeksessä pelannut. Mutta silloin kun oon 7 vanhana pelit aloittanut, niin ensimmäinen peli Tarmon junioreilla oli Hermestä vastaan. Hävittiin 16-1, mutta mä tein sen maalin. Mä muistan sen, kun se omalta siniviivalta lähti ja vielä kaartaen pyöri se kiekko, että se varmaan nyt jälkeenpäin mietit tuonne, niin se varmaan päästi sen sinne sisään. Mutta kuitenkin näin kävi. Ja omalla tapaa erityinen osuma. Hei, kiitos teille molemmille. Tehdään taas vaihto sieltä Sermin takaa, otetaan KPV ja Tiikerien edustajia. Sieltä näin ensimmäisenä KPV-edustaja, otan Mika vähän tuonne päin. Noin, ja Sami siihen väliin, että näytte molemmat kameralla. Tosiaan, sama homma kuin aikaisemmillekin, niin ihan semmoinen esittelykierrosta, kuka olet ja mitä teet seurassa? Joo, päivää vaan. Hännisen Sami on vuodenvaihteesta ollut nyt puheenjohtajana Tiikereillä ja oikeastaan kaikenlaista tulee, mutta päätyö on siinä seuran vetovastuussa ja organisoija hallitustyötä, varainhankintaa, kaikenlaista. Joo, hyvää iltaa kaikille kokkolalaisille. Mika Liirisson nimi ja vastuu on yritysmyynti. Okei, aloitetaan KPV:stä. Tähän turnauksessa saatu mukaan 4 vahvaa palloiluseuraa, niin miten tuo yhteistyö sujuu täällä Kokkolassa palloiluseurojen välillä? No kyllä mun mielestä sitä voisi vähän tiivistää sitä yhteistyötä ja Hermeksen kanssa esimerkiksi tehtiin viime vuonna esimerkiksi yksi tapaus, että myytiin yhteislippua sinne ja kaiken kaikkiaan mä näkisin, että yhteistyö sujuu hyvin, mutta kyllä sitä saisi tehdä enempi. Kuinka tärkeää se on alueelle, että olisi paljon yhteistyötä ja sitten ennen kaikkea valtakunnallisissa sarjoissa pelaavia palloilijoukkueita? No jos mä oon tätä tapahtumaa tässä tänään seurannut, niin minusta on ollut mahtavaa huomata, että siellä niin kuin valmentajat vaihtaa keskenään mielipiteitä ja tutustuu toisiin, vaihtelee puhelinnumeroita ja muuta. Mä niin kuin liputan tämmöisiä tapahtumia, missä me päästään näkemään toisiaan ja sitten kertoon tosissaan siitä, että miten meillä menee ja sitten myös vaihtaa niitä mielipiteitä. Eli siltä osin positiivista signaalia tämän turnauksen kautta. Hei Sami, kuinka aktiivisesti tulee seurattua täkäläistä palloilua? No kyllä itse asiassa aika aktiivisesti, että toki KPV:n viime vuoden matkat on tässä tarkkaan seurattu ja sitten yksi erityismuisto esimerkiksi tältä kaudelta Nipakoksen toi, oliko 25-vuotis juhlaottelu, oli oikein hieno tapahtuma. Eli tulee kyllä käytyä ja seurattua, että on mahtavaa, kun meillä tapahtuu ja ihmisillä on mistä valita niin sanotusti. Eli täkäläistä urheilua tulee ihan seurattua. Mitkä on semmoisia omia suosikkilajeja, mitä sä seuraat eniten? No kyllä se aika rehellisesti sanottuna menee täysin melkein tuohon lentopalloon, mutta jonkun verran on tullut kuulutushommia tehtyä sitten myös niin kuin salibändin puolella, niin se on niin kuin semmoinen, mitä ehkä lähimmin on tullut seurattua, mutta salibändi, jalkapallo, lentopallo, siinäpä ne oikeastaan. Petri ja Jukka-Pekka tuossa muisteli vähän vanhoja, tekin pääsitte muistelemaan vanhoja.
mikä on semmoinen mielenpainuva muisto tai sattumus kentältä? No niitä on kyllä useita. Hienot ottelutapahtumat eri seurojen kesken ja eri seurojen tapahtumat, niitä on aina hieno katsoa. Ja lentopallo on melko intensiivinen laji, niin siinä tilanteet on aika hienoja. Mutta jos joku yksittäinen asia, niin pari vuotta takaperin Tiikerit oli yhdessä ottelussa Ehtaa vastaan 14-24 tappiolla. Ja siitä noustiin vielä erävoittoa. Niin se oli yksittäinen niin kuin semmoinen hieno muisto, mikä on varmaan jäänyt monen kokkolalaisenkin mieliin. Entäs Mika? Joo, joskus laiturina pelasin Kannukseura jalkapallojoukkueessa, siitä ei mitään tullut, mutta jos ajatellaan niin kuin jalkapalloa, mikä on mielenpainuvin muisto, niin kyllä tätä on 5 vuotta aika määrätietoisesti tehnyt tätä hommaa tuossa KPV:ssä, niin viime vuonna KPV HJK-peli, yli 3000 ihmistä, jotka seisaltaan osoittavat suosiota, niin silloin oli kyllä niin kuin joka karva pystyssäkö. Siinä kentän vieressä käveli, että se oli todella hieno tapahtuma. Nuo tapahtumat, joita kuvailitte, niin varmasti on ollut todellisia elämyksiä, se on ollut hieno tunnelma. Hei, voitaisiin muistella nyt vähän enemmänkin, mutta näyttää tuolla taustalla sillä, että siellä on eka välierä ihan kohtapuoli alkamassa. Niin tehdään vaikka sitten erillinen nostalgialähetys, missä otetaan jokaiselle kiikkutuoli ja voidaan sitten muistella vanhoja. Mutta tosiaan sen pidemmittä puhetta, niin siirretään sinne selostamon puolelle, siellä on ilmeisesti eka välierä valmiina. Jes, täällä ollaan valmiita ja panokset kovenee. Harri Haierman kaivoi silmälasit, pelilasit esiin ja ne on eka kertaa kaivettu. Hermeksen kaverit, te tiedätte, Tami sanoo usein win the right games, eli tavallaan menneellä ei ollut nyt mitään väliä. Ensimmäinen peli häviää lähtee kotiin tänään, joten isot panokset. Harri, sulla on kokemusta tietysti niin kuin KPV:n kanssakin noista tuommoista pudotuspeleistä aikanaan nousuissa ja hyvässä ja pahassa muistoja, niin kuinka erilaista se on se pelaaminen tällä niin kuin in real life tai tässä, kun sä tiedät, että se on kerrasta poikki tai muuta, niin on siinä varmaan oma maustensa. Hetkinen, nyt en ymmärrä. Niin, siis oot pelannut siis vaikka KPV:n kanssa niin kuin oikeassa elämässä, niin pelejä, pudotuspelejä sarjatasosta toiseen, niin kuinka erilainen latautuminen, kun tietää, että se on kerrasta poikki, että se ei ole tavallaan tämmöinen niin kuin normisarjapeli. Niin, kyllä. Että onko se eri fiilis siinä ja eri tunnelma? Henkilökohtaisesti ainakaan, siis se on ihan valmistautuu niin kuin muihinkin peleihin. Että samalla tavalla. No ehkä nyt ihan pikkusen, mutta ei ole mitenkään niin massiivinen ero. Joo, ei tavallaan ylläpidä liian isoja paineita siinä, eikä. Ei. Kyllä. Loistava kuulla. Ensimmäinen pudotuspeli alkaa ja KPV:hän on dominoinut tätä turnausta. Onnittelut vielä alkusarjan voitosta. Hermes, hyviä otteita, mutta se voitto jäi sieltä uupumaan. Nyt on iso matsi. Siitä häviää lähtee kotia, voittaja jatkaa finaaliin. Sarjataulukon ykkönen, KPV Manchester City, pelaa kotona Etihad Stadionilla Manchesterilla. Paris Saint-Germain tulee vieraaksi haastamaan Man Cityä. Hermes vastaan KPV. Peli lähtee käyntiin nyt. Aguero laittaa liikkeelle. Vahva alkusarja Aguerolta. Pelaa sinne alaspäin Walkerille. Walker pelasi käytännössä virheettömän alkusarjan, mutta nyt on eri kyseessä. Pudotuspeli, jokainen liike, jokainen taklaus, jokainen pallo voi merkata. Ne on voitettava. Fernandinho laittaa keskelle siihen. De Bruyne. Hyvin puolustaa, tiiviinä pitää PSG-linjat, antaa sitten pitää palloa. Mitä tekee De Bruyne? Kääntyy siihen viereen. Bernardo Silva, fantastinen turnaus tähän mennessä. Hyvin käy siinä Pep Guardiolan tikitaka. Löytää Aguero. Aguero haastaa, mutta Silva kokeneena kettuna. Diego Silva tulee siihen väline, vie Aguerolta tuon yrityksen. Siinä on Cityllä vähän hakemista, syöttää vähän alaspäin, kun lähdetään uudestamaan rakentamaan. Angelino Liina tulee laidalta. Fernandinho uudestaan. Bernardo. Hyvä syöttö. Moraes. Nyt on Aguero. Aguero on ollut fantastinen veto. Kääntää silti keskelle. Pallo jää vähän poppimaan siihen. Kulmalipulle mennään. Eli PSG onnistui tämän ensimmäisen paineen selvittämään. 7 minuuttia pelattu. De Bruynen kulma. Vaarallinen pallo siihen etutolpalle. Ja se taitaa olla maalipotku, kuten näin oikein. Eli se menee Man Cityn pelaajasta yli. Navas vähän rauhoittaa, näyttää, haetaan kuviot siihen. Vedetään henkeä. Navas laittaa pallon liikkeelle. Hermes lähtee hakemaan yllätystä. Vähän huono avaus siihen. Aguero. Vielä kumminkin Silva onnistuu pitämään pallon. Vähän jopa haastaa sinne omalla puoliskolla, mutta hyvin hallitusti. Neymar. Sterling. Riistää pallon. De Bruyne.
Bernardo Silva oli melkoinen yksilö ratkaisi tuossa alkusarjassa. Ja sieltä tulee myös ensimmäinen veto Navasia kohde, jonka Navas liivaa varmasti. Cavani, yksi ottelu Münchenin vastaamisessa. Cavani painoi 2 maalia, muuten ei ole tullut osumia. On semmoinen kaveri, kun saa sen paikan, saa sen pallon, niin pystyy myös rankaisemaan. Ja Cavani on myös pelannut näitä isoja pelejä. De Bruyne, hyvä syöttö sinne. Bernardo Silva, Aguero uudestaan. Menettää pallon ihan viime hetkellä. Jalka oli hakemassa vetoja sinne parin otteeseen, mutta PSG selvittää tämän. Mielenkiintoinen alku 15 minuuttia takana. Mbappé. Tulee siitä hyvä pelaaminen, pappela, Verratti. Nyt on Hermes ensimmäistä kertaa hyökkäämässä. Cavani pallon kanssa, siirretään keskelle. Verratti, jotenkin Verratti viime hetkellä menettää. Jälleen kerran Walker nähdäkseni on se kaveri, joka tuon katkaisee. Bernardo Silva Agüerolle. Agüero tulee laidalta. PSG selkeästi ottaa puolustavan taktiikan ainakin toistaiseksi. Hyvä veto ja loistava torjunta Navasilta siihen. Navas torjui fantastisesti viimeisessä runkosarjan pelissä. Ja torjui jälleen. Lyhyt kulma. Sterling tulee. Tulee boksiin, haastaa, kääntää keskelle! Ja siellä on kumminkin PSG:n puolustaja, kenen jalka on sinne välissä. Hurjat on panokset. Bernardo Silva ottaa kulma, jää keskelle, PSG purkaa. Mbappé menettää pallon. En pysy enää perässä. Se menee lopulta Silvalle. Silva on tottunut pelaamaan paineen alla. Sami Neumar, hyvä syöttö Neumarilta. Ihan siitä Cityn puolustajan vierestä, mutta hallitusti omalle. Hieman rauhoitetaan, lasketaan pulssia myös. Man City, KPV ei ole ehkä tottunut tähän, että vastaaja pitää palloa. Ja sen siivettämänä KPV riistää siellä heti pallin. Bernardo Silva, Aguero peippaa. Vanha mies, mutta edelleen näppärästi liikkuu ja kiertää noita vastustajia ja se veto, mikä Agüerolla on fantastinen. Ja jälleen Agüero ei kumminkaan pääse läpi. Loistavasti puolustaa Hermes ja PSG nämä tilanteet. Mbappé. Hyvä syöttö sinne. Nyt on Neymar karkaamassa. Neymar on karkaamassa, tulee boksiin. Keskellään, mitä tekee Neymar? Keskittää! Ja Ederson tulee siihen väliin. Ederson, mitä joutui olemaan alkusarjan vähän niin kuin ilman töitäkin välillä, niin näyttää sinne kumminkin, että hän on lämpimänä ja tulee siihen väliin. Sterling keskelle. Bernardo Silva, De Bruyne. Nyt karkaa Aguero. Navas tulee vastaan, mutta ei voi mitään. Kun Aguero 28 minuuttia ottaa jälleen kerran sen sankari viitan ja painaa Man Cityn ja KPV:n johtoon tässä 28 pelimetin jälkeen. Mielenkiintoinen alku, jossa KPV totta kai hallitsi, mutta hyvin pysyi Hermes ja PSG perässä. Nyt on mielenkiintoinen nähdä, mihin peli menee tämän jälkeen, kun PSG on pakko vähän hyökätä. 1-0, Gun Agüero tekee maalin ja KPV tarraa tuohon finaalipaikkaa, niin kaikki ennakkosuosikit tai ennakkopaineet ja suosikit on tähän asti kestetty, mitä media heille laittoi, niin hyvin on pää pysynyt kasassa Aiermanilla ja Ahteella, mutta peli ei ole vielä ohi. Hermes on pelannut hyvän turnauksen tähän asti, mutta tulosta ei ole tullut. Bernardo Silva keskelle. Navas tulee siihen hyvin, mutta pallo jää varmasti pomppimaan. Di Maria pääsee kääntymään pallon kanssa. Lähtee nousemaan. Juoksukilpailu. Di Maria vastaan on Ceno. Di Maria menee kumminkin ohi. Siellä on kumminkin niin vahva tuo Cityn puolustuslinja. Mbappé hyvin kääntää siihen, mutta pallo menee valitettavasti vähän Verratin yli siinä. Eikä Mbappé pysty tuossa tekemään mitään isompaa. Hyvä syöttö sinne. Silva. Saako pallon sieltä pois? Bernardo Silva vastaan Thiago Silva nähdäkseni. Bernardo Silva kääntyy keskelle. Neymar riistää pallon. Jälleen lähtee. Laitojen kautta on PSG nyt tullut. Mbappé. Oi, riskillä vähän se keskelle, mutta hallitusti. Cavani ottaa pallon. Alhaalla makaa Cavani. Aika alhaalla onko PSG-miehistö odottaa selvästi ja kyttää vielä niitä mahdollisuuksia. Hieman pomppii pallo siinä. Ja siihen on lähellä päästä jopa PSG iskemään, kun Walker ja toinen toppari pelaavat. Mutta kumminkin ilman. Vahva puoliaika ollut molemmilta joukkueilta. Cavani tuo palloa väkisin, jos PSG haluaa tehdä sen yllätykseen. Pelataan keskelle ja sieltä lopulla sitten Bernardo Silva, joka on tehnyt valtavan työmäärän hyökkäykseen. On se, ketä jopa katkaisee tuon PSG-syötön. Nyt tulee jälleen vaarallinen City. Näissä City on paha. De Bruyne on valmiina pommittamaan. Loistavasti liukuu PSG-puolustaja siihen eteen ja blokkaa tuon vedon.
Mbappe kääntyy, pelaa Cavanille, Cavani, siellä on keskellä myös tilaa, mitä tekee Cavani? Cavani tulee, alla on, pelataan siihen Mbappelle, Mbappe ottaa, tuleeko vetto, Cavani, apuutta, siinä on edessä lopulta, ketä torjuu tuon ensimmäinen väläytys siitä, että Hermes pystyy jopa haastamaan KPV:n tässä, 1-0 on peli, loistava torjunta, PSG:n kulmalla mennään, korkeakulmassa taakse, valta siitä ei synny mitään. Verratti taistelee pallosta. Nyt on Cityllä pieni vastaiskupaikka, mutta rauhoitaan. 45 minuuttia täynnä. Jännä ottelu on käynnissä ensimmäistä pudotuspeliä. Sieltä tulee Mahrez nähdäkseni. Pelaa sinne vähän jopa ehkä röyhkeästi tulee sinne PSG:n puolusta eteen. Ja loistavasti on PSG riistänyt nuo. Vielä mennään, niin ensimmäinen puoliaika loppuu siihen. Hurjaa tunnetta, KPV tekee sen 1-0 johdon Gunnar Aguerolla, mutta on ollut vahva puoliaika Hermeksellä, että tämä ehkä kertoo teidän turnauksessa. Siellä on hyviä kohtia, mutta valitettavasti ihan ei ole saanut sitä tulosta sieltä. Joo, täysin sikymppinen toistaiseksi vähän ongelma pitää kasassa, mutta... Tuleeko vaihtoja kummaltakaan joukkueelta? Mahrez tuli pois. Mahrez tuli pois ja onko Sané, ketä tulee sieltä? Vanha kunnon Sané, Pepen luottokaveri sitten. 1-0 peli. Peli on täysin auki vielä, kun mennään. 45 minuuttia jäljellä. Jälleen kerran tosiaan on niin, että että KPV on tehnyt maalit hyvällä osumalla, mutta vahvaa peliä on pelannut Hermes tähän mennessä. Rupeaa vähän sanat menemään sekaisin tässä itselläkin tässä vaiheessa jo iltaa, mutta ei sillä väliä. Tunnetta on kentällä. Siellä PSG taistelee jälleen, mutta City vaan poimii noita. De Bruyne, seuraava maali on iso. Se kummalla se tulee, se on iso. Jos KPV sen tekee, niin aika rupeaa käymään niin kuin vähin. Mutta jos PSG sen iskee, niin peli on auki. Neymar tulee boksiin. Ampuu Ederson, torjuu sen. Liimaa sen loistavasti ja pitää jopa palloa vähän aikaa itselle. Ei uskalla avata suoraan. Sen jälkeen nopea avaus. Hyvin poimii tällä hetkellä PSG:tä palloja. Väitän jopa, että siellä hieman tällä hetkellä sekaisin KPV noissa tietyissä tilanteissa. Ja PSG nappaa kulmaan siitä. Peli on silti 1-0. KPV on menossa jatkoon. Di Maria on kulmalipulla. Man City vastassa. Di Maria, hyvä käsitys. Ederson torjuu sen. Siinä on lähellä, että Hermes olisi tasoittanut pelin. Pääsee puskumaan, mutta pusku tulee suoraan päin. Ederson ja KPV säilyttää johdon. Nyt on draamaa. Bernardo Silva, tuleeko tässä pian se vapauttava vaali Citylle? Vai voiko olla, että loppuun asti mennään? Sane tuorella jalla. Sane tulee boksiin. Tiputtaa toiseksi. De Bruyne ampuu. Navas torjuu sen maali viivalla. Siinä on lähellä. De Bruyne ampuu aika päin Navas. Ja anteeksi äänimiehet, jos menee vähän yli, mutta jatketaan. Peli on kiihkeä täällä. Sieltä mennään. Bernardo Silva taitaa olla pallon kanssa. Menettää KPV:llä pakka sekaisin tällä hetkellä. Mbappe haastaa 1-3 palvaa. Pelaa taakse. Cavani. Nyt tarvitaan Cavanilta maalia. Neymar. Mitä tekee Neymar? Ohittaa. Neymar rampuu. Ederson torjuu sen 3. kertaa. Ederson mennyt. KPV:llä on paineita tällä hetkellä. Hermes haastaa hyvin. Peli on silti 1-0. 60 minuuttia täynnä. Ederson rauhoittaa. Pep Guardiola näyttää reunalta ja Haierman surkea avaus siinä. Haierman vaan pääsee komassa, Hermes painaa päälle. Niin Maria heittää sen Cavanille. KPV puolustaa. Toki he johtavat, se täytyy muistaa. Nyt Bernardo Silva nappaa pallon. Nousee hyökkäyksen. 3-3. Pelataan rauhassa. City ei kiireeni. Näkee Sane juoksee pystyy siellä. Aivan fantastinen. Jos Hermes tämän jälkeen tippuu, niin tippuu kyllä kunnialla. Neymar hakee. Tekee töitä siellä alhaalla. Hakee pallon. Kääntyy. Nyt pelataan riskillä. 64 minuuttia. Sane nappasen. Nyt on iso hetki. Aguero saa jo. Ampuu. Navas pitää vielä PSG:n pelillä. Molemmat maalivahdit ottaa roolia. Jopa näkyy Agueron kasvoilta se, että niin kuin hieman on tuskaa päällä. Navas torjuu sen sitä yli tai joku sitä linjalta. Cityn kulmalla mennään. Nyt on City saanut vähän otetta hyökkäyspään. Vähän on tullut rentoutta. De Bruyne, Fernandinho. Tulee pallo siihen boksiin. Sterling. Peippailee. Nyt ei voi rikkoa, siellä on rike päällä, nyt ei kautta liukkaria. Sterling, mitä tekee Sterling? Haastaa, mutta siihen iskee tuo PSG:n puolustaja. Cavani, valkkirassa selässä. Mbappe tulee, pelaa keskelle, hieman huolimaton syöttö, mutta Di Maria saa pallon. Mbappe haastaa sitä vielä laidalla, hurja peli käynnissä. Cavani hakee vähän alempaa palloa, mitä tekee Cavani? Sterling pressaa hyvin.
PSK saa pallon keskelle. Veratti on kokenut kehäkettu. Pitää rauhassa palloa. Veratti pelaa. Nyt tulee pallo siihen Neymarille. Mbappe pääsee vielä viime hetkellä. Cityn toppari pelastaa KPV. Ne tulee sen eteen. Nyt on KPV vasta yhkku. De Bruyne. Lyökö De Bruyne viimeisen naulan hermeksen arkkuun? Rauhoittaa. Ei pääse. Ei pääse murtautumaan. Jotenkin tällä hetkellä KPV haluaa pitää rauhassa. Suojelee 1-0 johtoa, mutta Hermes pelaa tällä hetkellä koko sielullaan, niin kuin tuo logo velvoittaa myös Hermeksellä. Nyt on siinä hetkinen Agüerolla, chippiboksiin, nyt on siellä vaaran paikka. Rauhassa, viimeinen 15 minuuttia lähtee käyntiin. Di Maria heittää rajaheittoa, pelaa keskelle, tulee hyvin Agüero, prässää siinä, juoksee eteen, peittää suuntia. Cavani pallon kanssa pitää rauhassa, Diego Silvalle. Silva laittaa alaspäin. Melkoinen matsi on käynnissä. Hermes äärimmäinen tasonnosta sen alkusarjan otteluun. Keskelle Cavani siellä asti linjaan hyvin peittää. Loistava syöttö Cavanilta, mutta se on paitsio. Se pelastaa tällä hetkellä tietysti ihan oikeutetusti Man City. Sillä Di Maria on tuossa aika reilustikin paitsiossa loppupuolella. Fernandinho alaspäin Walkerille. Walkerilta hyvä syöttö siihen De Bruynelle. 80 minuuttia tulee juuri näillä näppäimillä. Tulee tuohon pelikelloon. Neymar tuota niin. Heittää nähdäkseni kantapääkikkoa haetaan siinä. KPV on menossa finaaliin, mutta peli on vielä kesken. Rauhoitutaan. KPV tietää tämän, että ei ole pakko puskea. He johtavat peliä. Iso maali oli siinä ensimmäisen puolella. 82. Nyt tulee hyvin. Taitaa olla Sanegetan pallon kanssa De Bruynelle. Pidetään rauhassa. Onnistuuko PSG? Pien on pakko riistää jollain ihmeellä tuo pallon, koska aika alkaa käydä väliin. Täällä alkaa tunteet kuumenemassa tomiossa. Sieltä nappaa PSG pallon. Hyvä syöttö. Di Marialle lopulta tulee pallo laidelle. Di Maria alkoi olla aivan loppu. Mbappe saa pallon. Mbappe vastaa Walker. Mitä tekee Mbappe? Walker. Fantastinen turnaus tähän asti. Olen paljon hehkuttanut Walkeria, mutta jälleen näyttää, miksi hän on yksi maailman kalliimpia puolustajia. Tulee siihen puhtaasti, antaa vähän puhdasta kontaktia, miehekkäästi ottaa pallon ja vie sen Mbappelta. Ranskalaistähdeltä, joka viime vuonna nosti World Cupin ilmaan, ei tänään onnistu Walkeria ohittamaan. Nyt tulee KPV vaarallisesti. Onko se Agüero, ketä pallon kanssa? Sane ja Naves! Torjuu tuonkin fantastisesti. Hurja on viimeinen minuutti. Hermes on tehnyt tästä peliin. KPVllä toki peli on ollut hallussa, mutta Hermes on ehkä yllättänyt kaikki tällä otteellaan. On ollut viimeistä loput vahva 90 minuuttia. De Bruyne. Nyt tulee ampu ja siihen ratkee! Se taitaa olla Sané nähdäkseni, joka ratkaisee tämän pelin. Vairs tullut Sané, kumpi teki maaliin? Oliko Hoyerman vai Ahde? En tiedä, sillä ei ole väliä. KPV kestää ton paineen. Sieltä hyvä veto, seinä. Hyvä syöttö, rauhassa. Sané kerkee ottaa haltuun. Vahva veto tolle myös Navas, ei voi mitään. Siinä näyttää siltä, että Hermes on lyöty. Mutta Hermeksen ei tarvitse kyllä yhtään hävetä. Fantastinen peli, vahvaa KPV:tä vastaan, ennakkosuosikkia vastaan, mutta Hermes vielä jatkaa peliä. Fernandinho vielä ottaa rauhassa, viimeisiä sekunteja mennään. Ollaan jo lisäajalla, ja siinä tuomari viheltää pilliin. KPV menee välierästä finaaliin, onnettelut teille. Hermes, ei tarvi hävetä ton matsin jälkeen. Te ensi vuonna on teidän turnaus, nyt vaan reenaatte ja koko ajan parani peli. Hyvä suoritus. Kiitos teille. Mikä fiilis jäi tuosta? Jääkää vielä hetkeksi. Mikä fiilis jäi turnauksesta ja teidän pelistä? Parempaan suuntaan mentiin. Peli kehittyi koko ajan, mutta ihan yleisesti oli kiva pelaa. Tämä oli ihan kiva tapahtuma. Ei ne ollut ihan meidän kohdalle hyvät tulokset noihin peleihin. Ei ollut. Hyviä yksittäisiä suorituksia ja ensi kerran sitten haastatte pojat NRissä, niin katsotaan sitten miten siinä käy. Kiitos teille. Hei, yhteistyökumppanit Kahakka ja Keski-Pohjanmaa. Kun menette tonne suuntaan, niin antaa teille niin muistoksi pientä palkintoa ja kiitosta tästä. Ja katsotaan, kuka voittaa, niin saatte sitten mahdollisesti osallistua heidän treeneihin. Mutta iso kiitos teille ja huikea matsi, ei tarvi hävetä. Ja kiitos. Kiitos. Kyllä. Kiitos pojat. Kiitos KPV, onnittelut finaaliin. Siinä oli kumminkin tilanne teillä hallussa ja oli varmaan kiva, kun sieltä Sane painoi vielä sen 2-0 maalin. Niin sai ehkä vähän pulssilaski. Myönnän nyt, vaikka oletkin tyyni kaveri. Niin oliko yhtään semmoista pientä?
Ehkä pikkuisen. Kiva, että saatiin niin hyvä kilpailu niin kuin tasainen matsi teille, koska ne on ollut. Mutta onnettunut finaalipaikasta. Otetaan tähän toinen välierä ja otetaan ihan suoraan vaan. Siinä on tietysti Tigerit vastaan Nibakos ja Tigerit pelaa Bayern Münchenillä ja Nibakos sitten hetkinen Barcelonalla. Kiitos KPV ja onko se on hetkinen Tigereitten kotiottelu. Nibakos ja molemmille tietysti playoffit on tuttuja, vaikka niissäkään ei aina välttämättä on. Sielläkin tietysti saattaa olla kerrasta poikki, jos menee pitkälle ja näin. Mutta mites olitko Jasse silloin finaalisarjan aikaa niin huoltajana Tigereillä? Kyllä, juu. Minkä ikäinen sä olit silloin? No mä aloitin silloin kun mä aloitin, mä olin 10 vasta. Mutta olisinko mä ollut 12 ekaan mestaruuden aikoina ja silloin. Miten tämmöiset pelit, kun säkin oot ollut siellä finaalisarjoissa huoltajana ja sitten myös sitten myöhemmin playoffeissa ja muissa tai jossain tärkeissä runkosarjamatseissa, niin tavallaan, niin miten nämä eroaa semmoista normipelipäivästä? Onko niistä vähän enemmän sähköä kuin tämmöinen kerrasta poikkimeininki tai muuta, että jos tavallaan miettii huoltajan tai seuratyöntekijän näkökulmaa? Onpa tietenkin. No, on se aina vähän eri homma, että meillä kuitenkin ei ole ehkä niinku futiksessa, että kaikki peli tai jokainen peli runkosarjassa merkkaa niin paljon, että playereissa sitten vasta voitetaan, niin se on kyllä tietysti vähän eri homma. Kyllä. Yes. Ja Hermeksi tietysti on kanssa tuttu, ei kun mä oon ihan sekaisin, Nibakoksella kanssa salipäärissä tuttu playoffeissa, että saattaa tuolla niitä matseja, että tai kapissa, että siinä on pakko voittaa, niin koittakaa pitää pää kasassa. Joo. Elikkä kaikki alkaa olla valmista. Nibakos pelaa Barcelonalla, enkä ole oikeassa tähän aikaa. Ja Tigerit ton alkusarjan kakkosena 6 pisteellä FC Bayern München kerrasta poikki. Kuka lähtee haastaa KPV-finaalin? Saksassa pelataan toinen välierä. FC Bayern München vastaan Barcelona, Tigerit vastaan Nibakos alkaa nyt. Ja Finspringillä saa ottaa vettä, jos kesken pelin kerkee tosta. Ja peli on käynnissä jo. Hurja toinen välierä oli takana, kun KPV ja Hermes selvitti finaalipaikan. Mutta täällä on pöhinä jo käynnissä, kun siinä nähdäkseni hurja pommi siihen Bayern Münchenillä. En tiedä, kuka lähti kokeilemaan noin kaukaa. Katsoin jo, että tavallaan uppoo sisään, mutta meni sitten reilusti ohi. Täällä on peli käynnissä ja tosiaan hurja käynnissä. Bayern München ampuu uudestaan. Ter Stegen torjuu sen hyvin sieltä alakulmasta. Bayern Münchenin kulma tulee sinne, kierteinen pallo. Ter Stegen nyrkkeilee tämänkin. Bayern München on selvästi ottanut isännän paikan. Tigerit ottanut tässä hyvä pusku siinä Barcelonan puolustajalta. Bayern München tulee uudestaan. Levitys laitaan uudestaan. Ja pallo tulee sinne keskelle. Veto! Ja Ter Stegenin syliin ripari poimii rauhassa. Bayern München aloittanut vahvasti tämän ottelun. Barcelona kuljettaa hyvin, rauhoittaa vähän laidalta. Pakko saada oma peli kuntoon. Pelaa alaspäin. Pique, Pique menettää pallon. Lewandowski vastaa Ter Stegen. Ampuu! 1-0! Hirveä virhe Barcelonalla puolustuslinjassa. Lewandowski maalintekijänä, hurjana viimeistelijänä näkee sen paikan, nappaa pallon. Tässä nähdään karmea syöttövirhe, johon Lewandowski iskee. Haistaa hyvin, kuljettaa. Fantastinen viimeistely alanurkkaan. Tigerit tarvat kiinni siihen finaalipaikkaan, mutta ottelu on alossa. FC Barcelona saa pallon, pelaa lyhyesti Griezmannille. Barcelona on pakko siis tehdä maali. Tämä on kerrasta poikki. Coman katkaisee sen. Saa nähdä, miten Barcelona vastaa tähän tappioasemaan. Lewandowski, fantastista peliä tähän asti turnauksessa. Thiago ohittaa. Tuleeko lisää? Thiago pelaa keskelle. Kokenut Gerard Piqué liukuu tuohon. Rennosti ottaa sen hyvin haltuun. Ei hätää. Dembele tulee laidalta. Nyt on paikka tasoittaa. Alkaa olla pohjana. Ohittaa miehen. Nyt tulee pelata keskelle. Mitä tapahtuu? Ja sieltä Neuer. Loistava turnauksessa pelannut Manuel Neuer. Bayern Münchenin ikoni, Saksan maajoukkueen maalivahti, kerkee tuon välin. Jordi Alba, Sergio keskelle.
Pelataan siihen. Griezmann kääntyy. Griezmann on hyvä jalka. Syöttää silti Messi. Messi pelaa keskelle. Tulee jo Griezmannin. Ei vaan siihen liukuu Schüle. Vähän ehkä riskillä tulee siihen tilanteeseen. Mutta tiikerit Bayern Münchenillä selvittävät tilanteen. Hyvä seinä. Jälleen aukeaa Coman. Numero 29 tulee laidasta. Hyvin kumminkin kerkeää sinne Pikeen ja toinen puolustaja. Ja pam! 2-0. Kylmää kyytiä tulee tähän ensimmäiseen 20 minuuttiin Nipakokselle. Tiikerit näyttävät sen, että minkä takia se kakkospaikka tuossa alkusarjassa tuli. Ja kuka muukaan kuin Filip Coutinho, prassitaituri, tekee ton osa myös viimeistellä. Aivan loistava maali, kumpi sen teistä niittasi sisään. Antti sieltä näytti, vapaana pääsee pistää. Vähän ehkä puolustus nukkuu tuossa 2-0. Kylmää kyytiä on tähän asti tullut tässä pelissä Nipakokselle, mutta kaikki on edelleen auki, niin kuin äsken nähtiin. Vai vielä on 80 minuuttia tätä ottelua FIFA-kellon mukaan pelaamatta. Neuer levittää laitaan. Alaba yhden maalinkin tehnyt. Alaba yksi moderni laitapakki. Rauhassa pelaa tämän tilanteen. Nyt ei ole Bayerilla kiire ja se menee sitten vähän pitkäksi. Mitä tekee Barcelona? Lyhyestä syöttöpäisestä tunnettu Barcelona. Miten kestetään tämä tilanne? De Jongi laitaan Dembele. Dembele haastaa. Hyvin puolustaa Bayern München tämän. Numerolla 2 Bayern Münchenin puolustaja levittää pidemmälle, mutta sen hoitaa Barcelonan toppari, kunnes pallo tulee maalin tehneelle Coutinholle. Ja onko se Lewandowski, joka pitää palloa? Kumminkin Barcelona saa sen nopeasti häneltä pois. Dembele haastaa Griezmann väliin. Nyt tulee Messi! Messi loppu, tuli maali! Ja sieltä kavennus! Griezmann laittaa pallon maaliin! 1-2, Nipakos kaventaa! Messiltä hyvä juoksu sinne keskelle. En nähnyt, kuka hänelle pelaa pallon. Messi ei onnistu laittamaan palloa sisään. Ja tässä nähdään, Messi juoksee, voittaa sinne Bayern München topparin. Neuer torjuu sen, mutta Ribanin Griezmann, huikea maalintekijä, nähtiin muassa MM-kisoissa, niin laittaa tuollaista paikasta aina sisään. Peli on 2-1, FC Bayern München johtaa, peli on täysin auki. Ensimmäistä puoliaikaa mennään Coman, tulee laidalta, syöttö keskelle. Dembele rauhassa. Keskellä sitten Arthur. Arthur pääsi myös hyvän turnauksen. Tekee sellaista näkymätön duunia tuossa keskikentällä. Helppoja syöttöjä, prässää hyvin. Dembele, Messi levittää laitaan. Nyt tulee Semedon laitapakki sieltä keskelle boksiin. Semedon haastaa takaisin Messille. Messi loistava levitys laitaan. Griezmann uudestaan. Griezmann vastaa Neuer. Griezmann apuu. Neuer torjuu sen ja se menee maalin katolle. Griezmann on jäätävässä tikissä. Griezmann laittaa lyhyen kulman sinne, Pique topparina hakee sen keskelle, Arthur, Griezmann uudestaan, mutta vielä tämän kestää Münchenin puolustus, München on hätää kärsimässä, Diego, nyt tulee München hyvin, ja onko se kuka muukaan kuin Pique, vanha kokenut, Gerard Pique, siellä tulee hyvin, ja mitä puskista. Nyt jälleen nukkuu Barcelonan puolustus ihan yllättäen, kun varasyöllä iskee Filip Coutinho 3-1. Tigerit näyttää tevassa hätää. Karmea virhe versus Tegeniltä. Siinä häviää toppari pääpallon. Coutinho näkee, että tämän juoksee. Puskee yli, härskisti yli Verstegenin. Filip Coutinho pelaa elämänsä ottelua. Ja mitä muuta joukkuetta vastaan kuin FC Barcelonaa, josta Coutinhon sopimus. Hänet myytiin pois kesken sopimuksen. Ja hän rankaisee vanhaa seuraa. Antti iske Coutinholla jo yhden, nyt iskitään toinen, mutta Barcelona ei ole luovuttanut. Arthur kääntyy. Arthur siihen De Jongille. De Jong takaisin Arthurille. Veto! Ja Neuer torjuu tämän. Okay. Neuer näyttää, että täällä on. Täältä vielä tulee. Vaikka ikä alkaa olla Neuerilla, niin siellä on se sama kaveri. Hän nyrkkeilee myös tämän. Pallo ja se pompa. Veto! Maali! Mistä se tulee? Arthur ampuu kaukaa! Ihan yllättäen! Loistava kulma! Neuvori tulee ulos nyrkkeiden! Ripari tulee Arthurille, joka ampuu suoraan sisään tyhjään maaliin! 3-2! 5 maalia ensimmäiseen puoleen aikaan! Coutinho levittää laitaan! Nyt hieman peli rauhoittuu! Ihan puskista huikea veto! Coman, vähän rauhoittaa peliä, pelaa Neuerille. Ei mennyt Neuerin piikkiin, tuli nyrkkeeli pallon kauas, mutta huikea oli se veto siinä, mikä lähti sitten
sitten tota, keltä nyt olikaan. Barsa tulee uudestaan, uusi laukaus. Chesyle peittää hyvin. Arthur oli ketäkin maalin. Ampuuko Arthur uudestaan? Pelaa Messille. Arthur, vedä! Ei! Chesyle blokkaa sen. Ja nyt haetaan Lewandowskin päätä. Tuo pitää, Bayern haluaa, että Leva pystyisi pitää palloa tuolla ylhäällä, mutta ei pysty. Sergio, Arthur levittää laitaan. Arthur pelaa taaksepäin. Barcelona vahva ote. Selviääkö München johdossa puoliajalle? 44 minuuttia tulee täyteen. Kova järjestystä. Nibakoskin haluaa tippua. Tippuu kyllä Griezmann! Pilkku! Se on pilkku! Tämä räyttää pilkulle. Griezmann kaartaa ja keltainen kortti. Bayern München johtaa vielä 3-2. Penashyt. Messi miistasi jo yhden. Matias ampuu sen Nibakosta. Messi! Ampuuko Beckham 2004 katsomoon? Neuvorin ei tarvitse tehdä mitään. Barcelona ja Lona hukkaa nyt maalipaikkoja. Ei voi syyttää kuin itseään. Ihan hurja meidinki. Ja nyt ottaa Verstegen sen rauhassa ampuun. Hei, meneekö vähän? Ei tuomaan näyttää, että peli jatkuu. Levitys, 3 minuuttia lisää aikaa. Oi. Nyt on hurja meidinki. Messi levittää, laita Messi. Ja Messi on 2 pilkkoa. Tästä tietää, että FIFA on ensimmäinen puoliaika loppuun. Pari minuuttia, ottakaa joka vettä ja ottakaa tota, tehkää vaihdot. Hurja peli käynnissä. Next year you have to training penalty shots. They're unnecessary hard. Mitä uudempi FIFA, niin sitä vaikeampia nuo pilkut ja vapaarit on. Okei, 10 sekuntia ja mennään. Niin. Finspring tarjoaa meille tänään vedet. Ja tota, tähän, hei Antti, semmoinen kysymys, että vähän rauhoitetaan tilannetta. Tota, ja samoin myös Jasse. Kokkola tosiaan 400 vuotta tänään. Niin, mitä Kokkola teille merkkaa ja minkälaista edustaa Kokkolaa niin kuin lentopalloseurassa pelaajan ja seuratoimihenkilön roolissa? Onko se kotikaupunki iso juttu siellä seuran taustalla? Kyllä. Et se on varmasti suuri syy, miksi Kokkolassa viihtynyt niinkin kauan, mitä on pelattu täällä, että tota, kotikaupungissa saa pelata maan pääsarjaa, niin on se tota, iso juttu. Ja olosuhteet on hyvät? Kyllä meillä on hyvät olosuhteet, meillä on hyvä kotihalli ja meillä on hyvät treenimahdollisuudet täällä. Ja tota, kaikki muukin toimii tällä hetkellä, niin mukava olla. Kyllä, ja Nibakos, teilläkin varmasti olosuhteet on hyvät tässä kaupungissa niin kuin salibändyn pelaamiseen. Joo, täällä on aika paljon halleja, että mä uskon, että paljon paremmat mahdollisuudet mitä niin kuin muualla olisi. Täällä on paljon tosi hyvää salia. Yeah. Matias, what is your first feeling about Kokkola City? Oh, it's like campus hall, I think. Yeah. Yes, nice and big and I played my first derby with Hippa there and that was really nice. Yeah. Yes. Onnittelut Kokkolalle etukäteen ja me lähdetään tota pelaamaan toista puoliaikaa. 3-2 FC Bayern München vastaan Barcelona. Barcelona oli paikka laittaa peli 3-3, mutta pilkku missattiin. Kaikki alkaa olla valmista. Ja kun pelaajat on valmiit, niin painakaa vaan starttia. Finaalipaikka ratkee pian. FC Bayern München, Barcelona aloittaa. Ja tuota, siinä vähän München rikkoo heti Messi. Messi missä jälleen pilkun. Messiä rikotaan. Sillä saa vaparin. Messi menee itse boksiin, antaa Arthurin antaa tämän keskityksen. Se tulee 16 rajalle, mutta Bayern München selvittää tämän. Diego Silva, kokenut pelaaja. Coutinho kääntyy, taitava prassi. Mutta siinä kumminkin Barcelona saa blokattua Coutinho. Lewandowski, hyvä syöttö sinne Comanille, mutta Jordi Alba osaa lukea näitä äärimmäisen hyvin. Ja tuota, sieltä tulee Semedo. Hyvä syöttö. Sule. Tämä on vahvaa peliä hänkin Neuvorille asti. Neuvorin ominaisuus. Ja hyvä maalivahti. Nyt on muuten hyvä riisto Barcelonalta. De Jong. Kääntyy. De Jong apuu! Ja sen taitaa olla jälleen Sulekin tässä blokkaan ihan näistä. Sergio Busquets. De Jong. Messi! Lionel Messi! Missaa pilkun! Ensimmäisen puolen loppuun!
mutta ei aina se lannistaa. Lionel Messi kuittaa sen ja sijoittaa varmasti A-nurkkaan. 3-3. Valtavaa draamaa käynnissä. Finaalipaikka on ratkeamassa. 52 minuuttia pelattu. Lionel Messi vie Barcelonan tasoihin ja seuraava maali ratkaisee. Edes itse asiassa en ole varma, miten pelata, jos tulee tasapeli. Mennäänkö niin jatkoajalle vai rankkareille, en tiedä. Mutta kyllä tässä kabinetilla. Tiago tulee. Veto! Mitä? Lewandowski jälleen iskee. Sama kaveri vuorosta toiseen, pelistä toiseen. Ja yhden yhtäkkiä Messin jälkeen jälleen vie Bayern Münchenin johtoon 4-3. 7 maalia nähty tänään. Lewandowski kantaa Bayern Münchenin reppusassa. Messi ei anna periksi. Haastaa laidalta. Alaba ottaa tuon. Tiago, Sergio, nyt menee vähän yli. On aikamoinen Hornan kattila Allianz Arena tällä hetkellä. Bayern München, sehän tänne Tullipakan huoneelle asti kuuluu. Nyt tullaan laidalta, keskitys siellä Busquets, mutta Alba puskee tämän pois. De Jongi. Dembele. Siihen keskelle, Lewandowski, hyvin pitää myös palloa. Maalin lisäksi pitää hyvin palloa. Tiago, come on, Lenglet. De Jongi uudestaan. Nyt kääntää Barcelona peliä. Barcelona tarvii sen yhden maalin. Lewandowski on tiputtamassa Barcelonaa tällä hetkellä pois. Rauhassa rakennetaan alhaalta. Neuer avaa pitkänä sinne. Hyvin voittaa Coman tuon pääpallon. Se tulee kakkospallo. Sen voittaa Bayern München, mutta lopulta Piqué lukee tuon tilanteen hyvin ja pelaa sen alaspäin. Taitaa olla paitsi jo. Se 63 minuuttia ja Bayern München johtaa. Barcelona hakee vimmatusti sitä maalia alhaalta. Schüle, Hernandez. Levitys laitaan. Coman kääntyy näppärästi. Coutinho. Thiago. Lewandowski ja tekee jälleen leva. Jälleen. Coutinho! Apu! Pärjää siihen, mutta sen juuri putsaa Barcelonan puolustus. Tiago uudestaan. Levittää laitaan. Coman. Bayern München on tällä hetkellä ottanut otteen. Coutinho ratkaisee tämän ottelun. Ei vielä. Vielä Barcelona on täysin mukana pelissä, sillä torjutaan hyvin. Messi nousee sieltä levityslaitaan. Dembele, joka on ollut vähän pimennossa, tulee siihen. De Jongi, Messi teki jo yhden, tekee lisää. Griezmann, kun se on, ampuu! Sen blokkaa vielä Münchenin puolustus Schüle. Jälleen kerran blokkaa Schüle tämän. Come on. Coutinho. Alaba. Hyvä pallo siihen Coutinholle. Coutinho pystyy molemmilla jaloilla ampumaan. Griezmann. Vähän ehkä Griezmann hätäilee, siis olisi mahdollisuus rakentaa Barcelonalle pidempää hyökkäystä. Mutta yhden maalin ero ja vielä 15 minuuttia peliaikaa, joten kaikki on täysin auki. Kumpi tästä jatkaa finaaliin? Alas. Sergio. Dembele. Sergio. Griezmann. Tulee laidalle. Griezmann teki yhden maalin ja ohittaa. Keskitys, Griezmann! Sen hoitaa Alba ja palpoja pomppimaan sen. Mitäs riparit? Schüle Puzzone. Ja Jordi Alba hakee sen. Sergio. Arthur. Dembele. Hyvä veto hänellä. Apu! Yläkulmaan! Kuka muu? Dembele ottaa yllättäen Barcelonan reppuselkään. Hän ei ole se trendikkäin pelaaja. Ei ole Messi. Mutta kun se paikka tulee, hän tekemään haltuun. Kääntö. Veto. Nipakos nousee 4-4. Tigerit vastaan Nipakos. 8 maalia. Bayern München vastaan Barcelona. 8 maalia. 10 minuuttia jäljellä. Tuokaa joku Jere tai joku tai infoa sitten, jos päättyy tasapeli, mitä tehdään. Lewandowski. Chippo nyt on läpi. Coutinho tolppaan! Coutinho pääsee vastakkain Ter Stegenin kanssa ja ampuu tolppaan. Aivan sairas peli menossa tällä hetkellä. Keltainen korttikin on siinä Bayernin topparilla. München tulee Coutinho. Leva levittää. Laitaa kääntö keskelle. Se putsaa parruksen paitsio. Nähdäänkö vaihtoja tai jotain? Ter Stegen avaa lyhyenä.
Se menee. Sinne pelataan. Hyvä syöttö. Purku, anteeksi, keskellä. Sergio. Sergio Busquets. Vanha kunnon Sergio Busquets. Näyttää, että noustaan. Barcelona haluaa voittoa. He ovat nousseet niin monesti tappiosta. Diego riistää pallon. Diego ja on niin keskikentän työmyörä. Coutinholla levitys laitaan. Lewandowski. Wow, kääntää, Leva pitää tekee arvokkaita minuutteja, pitää palloa ylhäällä. Peli on 4-4. 89 minuuttia, mennäänkö jatkoajalle? Mitä tehdään? 89, Messi kääntyy, viimeinen tilanne. Dembele vedä! Tuleeko tästä maali? Dembele! Ei, vielä! Ei, peli pelä! Pusku! Ei, neuvora ottaa sen kiinni! 91 minuuttia, 4-4 maaliviivalla pomppii, mutta ei mene sisään. Ter Stegen näyttää, että noustaan. Tehdään se vielä keretään. Semedo, nykyaikaan laita siihen. Tuomari viheltää ja ilmeisesti jatkoaika on. Kyllä se katsoo vertaan hetki happea. Ja onko siinä, okei, mennäänkö mainokset tekemään tai jotain vastaavaa. Mennään katsomaan mainokset tähän väliin ja vetää vähän happea, jos käy. Ja sitten mennään ilmeisesti, jatketaan. KPK Mediat. Euronix. Pullo kierrätettyä muovia. Janosta ei jälkeäkään. Uusi Villivesi, nyt kaupoissa. Yes, tervetuloa kaikki takaisin. Melkoista draamaa täällä tullipakahuoneella ja kuvitteellisesti, laittakaa hetkeksi pauskin vielä, kuvitteellisesti täällä Saksassa. Tigerit pelaa siis FC Bayern Münchenillä ja heillä on 4 maalia ja Nibagos Barcelonalla vierasjoukkueena 4 maalia. Peli 4-4, vaihdot on tehty. Mitä sinne haettiin, energiaa vai mitä? Sellaista. Jotain sinne, että joku jaksaa juosta ylöskin päin, että kyllä. Saataisiin vielä maaleja. Kyllä. Klassinen jatkoaika, pari erää ja sen jälkeen rankut, jos ei muuta. Lähdetään pelaamaan, kaikki on valmista. Lähdetään virtuaalisesti Saksaan, FC Bayern München, Tigerit vastaan, Barcelona, Nibagos. Let's go.
Ja siitä mennään. Lewandowski, paiskinut hommia, tehnyt maaleja. 4-4, pelataan hyvin seinä. Leva, siinä hyvin puolustaa Barcelona. Leva ohittaa, tulee boksiin. Lewandowski, ampuu! Ja siellä! Kuka muu ei tullut tekemään maaleja kuin Leva, kerta toisen jälkeen, suoraan aloituksessa. Nyt ei vaikka pelattu 91 minuuttia, niin Levalla riittää energiaa. Murtautuu boksiin, tulee eteenpäin. Tässä nähdään, Lewandowski tulee, ohittaa, antaa vähän kylkeä, ei kaadu. Loistava fiilistely. Ter Stegen tulee hyvin vastaan, mutta on voimaton Lewandowskin edessä. 92 minuuttia ja Tigerit siirtyy FC Bayern Münchenillä johtoon. Ratikic tulee siihen, hänelle viedään pallo. Tuliko vähän shokkihoitoa Barcelonalle? Coman. Siinä Pique antaa hänelle kylkeä, Coman ottaa pallon uudestaan. Alaba levittää laitaan. Se menee tonne ihan toisen asti. Saako München pidettyä se kentällä? Ei saa, vaan Jordi Alba jatkaa heitolla. Siihen pelataan topparille väliin. Lyhyellä lähtee rakentamaan Barcelonaa, niin kuin kuuluu heidän kulttuuriin. Pique laitaa Ratikic. Kroatin ihme laittaa keskelle Messille. Messi siihen lyhyt syöttö. Messi taistelee, voittaa pallon itselleen. Ei saa sitä, vaan Coutinho sen vie. Ja se taitaa olla, että Coutinho rikkoo Messiä tuossa tilanteessa. Ei kun anteeksi, toisinpäin. Messi rikkoo Coutinhoa ja vapaa sitten Bayern Münchenille. Ihmetteli, että hyötynäkökulmaa ei käytetä, mutta se on välillä FIFAssa sellaista suorees. Suoraan on ollut vähän pimennossa tässä ottelussa. Griezmann on ollut se Messin kanssa, joka tällä hetkellä on siellä aktiivisemmin Barcelonan hyökkäyksessä ollut, mutta Suores on se, jos joku tämän peli voi vielä tasoittaa, se on Suores. Laitapakki tulee, laittaa keskelle. De Jongi ampuu ja pomppimaan siihen. Taidetaan mennä kulmalipulle siinä, kyllä. Lionel Messi antaa kulmaa. Messillä alkaa nostaa kättä. Sitten lähtee kierteinen siihen keskelle. Neuer nyrkkeilee tämän viimeksi. Barsan sai riparista maalin. Bike laittaa laita. Ratikic ohittaa, mutta on paitsiossa. On paitsiossa. Tulee ihan millin verran siihen, jolloin Bayern München saa taas hetken hengähtää. Manuel Neuer, pitkä pallo sinne. Haetaan Levan päätä jälleen. Leva nappaa pallon ja on paitsiossa. On paitsiossa toki, mutta pelaa myös tällä vähän aikaa joukkueelle ja laittaa vielä pallon vähän kauemmas sitä, että Barcelona ei pääse jatkoa. Ratikic. Nyt on meinaa Ratikicillä. On sitä syöttövalikoimaa, hakee Suoresin siitä, mutta Suores menettää pallon. Luis Suores on ollut vähän pimennossa. Ja nyt tulee jälleen Leva. Nyt on Lewandowski yksin, mutta on jälleen paitsiossa. On jälleen paitsiossa. Millään sitä on kiinni, mutta hurjaa on. Pari minuuttia ensimmäistä jatkoaikapuoli aikaa. Takana sen jälkeen palataan vielä toinen. FC Bayern München Tigerit menossa finaali. Suores, Schüle. Coman. Coutinho levittää sinne. Pique painaa hommia alaspan. Ter Stegen ottaa vähän riskeilläkin siihen vastapalloon. Tulee hyvin siihen keskustaan. Pique on noussut toppari paikalta. Pique nousee. Sergio, hyvä pallo sinne. Mutta loistavasti puolustaa ton Bayern München. Ja siihen loppuu tuon tilanteen jälkeen. Ensimmäinen jatkoaikapuoliaika. Tärkeä maali Tigereille, Bayern Münchenille. Ja Nipakos on tällä hetkellä jäämässä ulos finaalista. Mutta vielä on toinen jatkoajan puoliaika mahdollinen. Jos tästä päätyy tasapeli, niin menemme rangaistuspotku, eli pilkuille. Ratikic, hyvä syöttövalikoima. Suores tulee vähän alempaa hakemaan. Kääntyy. Hyvä syöttö Suoresta Messille. Messi, ei. Messikin alkaa olla ihan loppu. Sinne puolustaja vie pallon helposti pois. Nyt selkeästi Bayern München vie vähän palloa laitaa, yrittää suojata siellä ja pelata arvokasta aikaa itselle. 11 minuuttia mennään vielä FIFA-kellon mukaan. Neuer tulee hakemaan palloa korkealta. Loistava. Korkea sana pidettyä kentällä. Neuer pistää tarkaan sinne laijalle ja sen taitaa olla en nähnyt kuka sillekin, että se voittaa siellä Bayern München sen pallon, mutta sen jälkeen Barcelona kumminkin saa sen takaisin. Messi! Meillä tulee kääntää vielä! Messi! Ja ripari! Suores! Mies, jota parjasin tuossa ja se on laittanut ottiin menossa, tulee ja lyö Barcelonan Nipakoksen tasoihin. Luis Suores! Uruguayn ihme jalkapallokartalle vie romanttisen Barcelonan tasoihin. Aivan hullu peli käynnissä. Tigerit vastaan Nipakos. 5-5 jatkoaikaa 7 minuuttia. Ja nyt tulee Neuer vastaan siinä lähellä, ettei onko se nyt Griezmann kerkeä liukuu tuohon palloon. Nyt Neuer
rauhoittaa. Neuve rauhoittaa ihan rauhassa. Tuomari näyttää jo, että nyt pallo liikkeelle ja sieltä se lähtee. Tämä tuntuu, että maalia tulee maalin perään. Müller syöttää, Rakitic liukuu upeasti. Tekeekö Barcelona vielä ihmeen? Tekeekö Barcelona vielä Münchenin ihmeen tästä? Ei, Süle putsaa sen pallon. Monta kertaa tappiosta Barcelona on noussut. Jälleen kerran, nouseeko voittoon? Rakitic haastaa. Alaba taitaa olla, että ottaa sen pallon. Bayern München lähtee 3 minuuttia varsinaista jatkoaikaa jäljellä. Sen jälkeen rankkarit. Alaba syöttää siihen. Syyle kikkailee. Alaba, tuleeko vielä levaa boksissa? Lewandowski, keskitys, pusku! Ja se menee yli. Lähdetään, taidetaan mennä rankkareille. Ei, se on kulma. Kimmich antaa sen. Kulma lähtee kierteinen. Pusku, Barcelona hoitaa sen. De Jong nappaa, vastaisku. Messi vastaan 2 topparia. Messi lähtee kaartamaan niitä. Varsinainen peli on täynnä. Rankkarit tulee. Tämä varmistaa sen. Neuer ottaa jo iisisti. Valmistautuu jo rankkareihin tässä pikkuhiljaa. Laittaa silti korkean pallon keskelle. Kaikki aika on täynnä. De Jong saa pallon. Siinä on lähellä, jotta Griezmann karkaa. Pilkuille mennään. Finaali ratkaistaan pilkuilla. Joten Nibakos on missannut 2 pilkkoa. Eli nyt kannattaa opetella vetämään. Vetäjät ovat selvillä. Lewandowski, todellinen maalintekijä. Vastaan Ter Stegen. Leva ottaa vauhdin. Leva ampuu keskelle. Se on varma. Ter Stegen väistää. Bayern München maali. Suores teki tasoitusmaaliin. Suores keskelle. Neuer aavistaa sen. Nappaa siihen. Alaba, viekö Bayernin 2-0 johtoon? Alaba ampuu. Aina keskelle sekin, mutta se menee maaliin. 2-0. Nyt on pakko tehdä. Rakitic. Loistava peli. Rakitic. Ampuu alakulmaan. Niin tyypillinen Kroatin pilkku kuin voi vaan olla. Nyt jos Ter Stegen nappaa tämän, on sauma Barcelona kaventa. Ter Stegen torjuu! Jos Messi laittaa nyt pilkun sisään, peli on tasan 2-2. Messi keskelle. Se on siellä. 2-2. Coutinho. Vastaan Ter Stegen. Kumpi vie? Coutinho. Ja maali. Barcelona 3. Bayern München 3, Barcelona 2. Tasoittava. Dembele. Ja maali. Nyt tehdään maaleja. 3-3. Viimeiset vedot. Nyt jos Bayern tekee, niin mennään mahdollisesti vielä jatkoon. Ja tekee! Lähellä on Ter Stegen läpintäkin. Nyt Barcelona on pakko tehdä. Gerard Piqué. Piqué ampuu keskelle! Neuer nappaa sen pallon. Bayern München käsittääkseni menee finaaliin. Neuer jää keskelle, nappaa Piqué, tiikerit ja Bayern München menee finaaliin. Enkä ymmärtänyt oikein. Onnittelut finaalin paikassa. Nibakos, iso kiitos teille. Huikeita pelejä, ihan sairas matsi. Kiitos teille ja te teitte tästä ottelun. Yhteistyökumppanit Keski-Pohjanmaa ja Kahakka haluaa antaa myös teille palkinnot, niin mä kiitän teitä ja voitte noutaa ne tosta. Ja tsemppiä koronan aikaan ja tsemppiä siihen, kun sarjat taas käynnistyy ja muuta. Niin kiitoksia. Kiitos. Thank you. Ja onnittelut tiikerit, aika hurjaa draamaa. Jännittikö missään vaiheessa? Ei tietenkään. kumpi torjui sen viimeisen? Mä otin kanssa. Joo, sä jäät keskelle. Niin. Hyvä. Yes, sieltä Nibakos voitte noutaa nuo kassit, niin kiitos teille ja otetaan tähän mainoksia ja sen jälkeen pieni haaste ilmeisesti, kyllä. KPK Mediat. Pullo kierrätettyä muovia. Janosta ei jälkeäkään. Uusi Villivesi, nyt kaupoissa.
Huhhuh, mitä trillereitä. Eikä turnaus on vielä ohi, siellä on sokerit pohjalla. Täällä on Hermeksen Tuukka Lundell ja Nipahoksen Lauri Palonen. Vaan hei, summittainen arvio, paljonko oli syke tuossa välierän aikana? Jaa, kyllä aika maksimisykkäinen kohdalla alettiin pyörimään. Kyllä se sen verran intensiivistä oli, että aika korkealla ainakin. Joo, no paljon oli, että en nyt tarkkaan osaa sanoa, mutta aika paljon. Hei, vähän on ehtinyt hengitystasaantua. Puhutaan Tuukka ensin tuosta ekasta. Ne oli molemmat tosi jänniä matseja. Siinä oli suuri ja mahtava KPV, joka lähellä kaatua. Joo, yllättävän hyvin pistettiin kampoihin, että oli kyllä vaikea lähteä matsiin, että kaveri oli kyllä niin kova koko alkulohkoon. Mutta ihan hyvin pistettiin kampoihin, mutta ei vaan tällä kertaa riittänyt. Joo, näin se on pienestä kiinni, joskus se on maalin pelejä. Hei, mitäs tykkäsitte tämmöistä turnauksesta, että 4 palloluseuraa otti toisiaan vastaan niin kuin mittaa FIFAlla? No siis todella mahtava tapahtuma, että ei ole kyllä mitään vastaavaa aikaisemmin ollut. Että erittäin kiva, että just eri seuroista joukkueita ja sitten skapataan tällä lailla. Tämä oli oikein kiva kokemus. Oli silloin aikaisemmin puhetta, että ei ihan hirveästi ole kokemusta FIFAsta. Niin miten toi yhdessä pelaaminen on? Sitten 2 kaveria samassa tiimissä, niin tuliko siitä mitään? No se nyt näkee tuolta sarjataulukasta, että ei siitä ihan hirveästi tullut. Aika vaikeaa oli. Mutta pikkuhiljaa turnauksen edetessä se peli parani. No hei, sitten Lauri, tuntuu, että maaleja tehtiin vuorotahti, että loppuuko tämä ennen yötä ollenkaan. Että oli kyllä karu matsi. No joo, vähän turhia maaleja päästettiin siinä, että piti sitten aina taistella se maali sieltä taas ohi. Että vähän ehkä huolimattomuutta, mutta ei kai siinä. Ja noita pilkkujahan tuli jo sitten niin kuin peliaikana ja teillä meni vähän niin kuin misseiksi ne. Niin. Mutta siellä sitten loppujen tuli ratkaisu. Hei, mitä sanot teidän tiimiotteista kaikki näin tässä turnauksessa? Miten teillä meni? No ihan ok, meni vielä niistä pilkusta. Mä laitan sen ehkä tähän uuden peliin piikkiin, että ihan turhan liian vaikeeta on nuo pilkut ampua. Että ei, voisi tehdä vähän helpommaksi. Mutta joo, ihan hyvin pelattiin tässä nyt kohtuu tasaisia matseja. Oli niin KPV nyt ehkä vähän oli eri kaliberia mitä meni, mutta oikein oli hauska pelata ja ihan niin kuin hyvin meni. Hei, molemmilta semmoinen kysymys, että jäikö nyt sitten esimerkiksi pelivalinnan suhteen jossiteltava, että NR-puolella olisi ollut tulos vähän toisenlainen? Miten olisi käynyt? No niin, no jotakin tällaista, että NR on meidän leipälaji, että pitää varmaan sieltä katsoa sitten joskus sitten. Ei, mutta oli tämä ihan hyvä, että FIFA on varmaan kaikki kumminkin jonkun verran pelannut, että joillakin oli etua kuitenkin. Mitäs Lauri sanoo, olisiko ollut tulos toinen NRissä? No siis mähän sitä NRiä oikein osaa pelata, mä oon kanssa enemmän futismiehiä, mutta meidän Nipakosta kyllä varmaan niitä NRin pelaajia olisi ollut muutama aika innokas siellä. Vähän pojat ja manas, että oltaisiin NRiä pelattu, niin me oltaisiin voitettu, mutta mä tykkäsin enemmän tästä. Ei vielä pikakallup, kuka olisi vie mestaruuden? No kyllä se aika vahvasti tuolta KPVltä näyttää, mutta kyllä me nyt tiikereitä kannustetaan. Kyllä mä Aalto vastaan puolella, että Tiger voittaa. No niin, äänet 1-1. Tuossa näkyy sarjataulukko takana. Tosiaan siellä on KPV mennyt voitosta voittoon, mutta Tigerit on tuossa ollut kinterillä koko ajan. Ja saa nähdä, menikö Tigereitä paukut tuossa pitkässä välierässä, että vieläkö riittää mehuja tuohon finaaliin. Mutta kohtaan se nähdään. KPV, Tigerit ja Oskari Kankare, olkaa hyvä. Kiitoksia. Kiitoksia Vili loistavista haastattelusta ja kiitos vielä kerran. Nipakos ja Hermes ei tosiaan joudu häpeämällä täältä lähteä ja tosiaan yhteistyökumppani Kahakka ja Keski-Pohjanmaa muistaa myös teitä, mutta niin, kirsikkana pohjalla aina se finaali täällä ja Harri sanoi tuossa aikaisemmin runkosarjassa tai siinä sarjapelissä, että tämä on mahdollinen finaali, ja niinhän se olikin sitten. Mutta tiukille se meni ehkä jopa vähän molemmilla, varsinkin tiikereillä. No joo, jokaisella sattuu se yksi huono peli. Kyllä, kyllä. Et nyt sitten nyt näytetään no. Sitten, mitä tapahtuu. Loistavaa. Aika jännä on meininki. Nyt pelataan mestaruudesta. 2 parasta jäljellä. Sen osoitti runkosarja ja sen osoittaa nyt tää, että olette finaalissa. Ja tämä on kumminkin yksi peli, niin kuin on MM-kisoissa aina, ja ei pelata parasta 7 tai parasta edes 2, vaan yksi peli. Ja Man City, Bayern München, Lewandowski, Sané, kumppanit, Harri Haierman, Elia Sahde, Antti ja Jasse on valmiina. Tigerit vastaan KPV, kevään suurin Kokkolan urheilutapahtuma. Kaikki alkaa olla valmista täällä.
lähdetään seuraamaan. Kuka nostaa kuvitteellisen virtuaalisen pokaalin? Ei meillä varmaan oikeita, en tiedä onko meillä oikeita pokaalia täällä, ei varmaan ole, mutta kunniasta pelataan. Kuka pääsee vetämään treenin näille muille, kenen kunto kestää? Manchesterissa pelataan Edenin stadionilla. Man City vastaan Bayern München. Siitä se lähtee. Finaali on käynnissä. Tervetuloa kaikki. De Bruyne tuoreilla jaloilla finaaliin. Bernardo Silva on ollut ehkä turnauksen parhaimpia pelaajia. Levittää laitaan hienosti. Onko enää tiikerillä puhtia Sterlingillä karkaa pallo sinne ihan täysin ja Pep Guardiola käy ihan kuumana kentän laidalla ja samoin myös KPV:n kaverit käy toisilleen kuumana, että mitä sinne tapahtui, mutta se oli vain yksi tilanne. Coman pelaa Coutinholle. Bernardo Silva antaa vähän Coutinholle siinä kylkeä, että hei, eipäs tulla sinne keskelle, tämä on minun alue. Fernandinho, Coutinho maamies. De Bruynelle. De Bruyne tulee boksin rajaan. De Bruyne, Kun Agüero kääntyy! Mestaruuden Rangers ja Cooper Rangers ja vastaan. Ja tänään vie Man Cityn finaalissa 1-0 johtoon. Mutta valtava liike Aguerta, käännös. Tosta jopa Jani Juotinen on tyytyväinen. Laittaa pallon sisään ja peli on 1-0. KPV, Man City johtaa. Nyt mitataan tiikereitä. Valtavan pitkä välierä takana. Riittääkö paukut vielä tässä finaalissa? Uskon, että riittää. Tiikerit on omalla seurahistorialla noussut vaikeista paikoista, mutta miten käy FIFassa? Fernandinho antaa vähän sukkaa. Coutinho levittää laitaa. Sillä valitettavasti ei ole ketään. Ederson pelannut vahvan turnauksen. Vain yksi päästetty maaliin. Oliko kaksi, mutta De Bruyne pelaa siihen vierelle. Ja siellä on Marges laidalla. Fernandinho loistava pelu sinne syvyteen. Marges tulee ja siellä tulee Schüle. Antaa sinne näyttää, että täällä joutuu sitten kaverit tekemään kaikkensa, että maaleja tulee. Ja Fernandinho, Kun Agüero laidalle, Mahrez tulee sieltä. Tulee vähän kylkeen siihen Mahrezille ja Bayern München aristuu pallon hienosti. Ja nyt kääntyy Bayern München. Hieman on Lewandowski yksi siellä ylhäällä, mutta tulee loistavasti laidalta. Precis pelaa hyvän syötön Levalle. Levando on boksissa. Jatkaa eteenpäin. Kerkeekö siihen? Ei! Van Ederson tulee ottaa pallon. Hienosti tulee vastaan tämä vahvan turnauksen pelannut maalivahti. Ederson pelaa jalalla. Pep näyttää, että jalalla. Ja siihen tulee Valkerilta huono syöttö. Leva prässää siihen hyvin. Valkerilta huono syöttö. Sitten saa pidettyä pallon. Mahrez vähän rikotaan. Tuomari antaa kumminkin hyötynäkökulman jatkoa. Agüero ehdottomasti turnauksen paras maalintekijä. Fernandinho siihen viereen. Bernardo Silva. Kun Agüero uudestaan. Agüeron pyssy. Lähteekö se pian? Ei! Laitaan! Ja De Bruyne! Kapteeni, fantastiikki, yksi maailman parhaimpia keskenttäpelaajia, mutta näittekö mikä syöttö Kun Agüerolta, aivan hurja syöttö, haltuun, käännös ja siitä wow, ja De Bruyne on helppo viimeistellä, kun siellä on enää Neuer vastassa, 2-0 kun pelattu 7 minuuttia, onko tiikerit jäänyt sinne välierään, en tiedä, mutta tänään ratkaistaan mestaruus, Mahrez, Kun Agüero, KPV on ottamassa sen mestaruuden, jota kaikki media, Kepari ja muu tarjos. Agüero! Ei, kuka se laittaa sisään? Raheem Sterling! Ongelma lapsi, Raheem Sterling iskee sen ja näyttää jälleen kannattajille, vaikka tehoja ei ole tullut niin tärkeällä paikalla. Tästä finaalista on tulossa murskalaiset syöttö. Raheem Sterling liukuu sen sisään. Tiikerin pelat näyttävät, että onko rike kyseessä, mutta tuomari edessä. 3-0, 20 minuuttia pelattu. Nyt on KPV:n aika nauttia. Jaro pestiin muutama viikko sitten Pietarsaaressa. Ei olla vieläkään toivottu siinä. Tällä kertaa Kokkolan mestaruus on ratkeamassa KPV:lle. Siellä, onko tämä jopa Matti Laitisen onnellisin päivä hänen KPV-managerinaan? En tiedä, mutta mestaruus on tulossa. De Bruyne laittaa sen Agüerolle. Agüero levittää laitaan. Loistavasti Mahrez haastaa jälleen. Tiikerit on hätää kärsimässä, mutta he eivät tule luovuttaneet. Bernardo Silva kääntyy ja lisä tulee. 4-0. 4-0. Täällä on jo, näkee jo hymyä vähän Elias Ahteen ja Harri Hagermanin kasvoilta, mutta ei tuleta vielä. Pelataan peli loppuun. Toivotaan, että viimeksikin se oli 4-0, kun tulisi 4-1. Kaikki on mahdollista.
Pelikello näyttää vasta 24 minuuttia, kun Silva painaa sen pallon häkkiin. Coman. Coman laittaa siihen, laittaa levitys. Alaba, hyvä turnaus Alaballa. Vain City on vastaan on tullut nämä rökälet tappiot. Nyt tulee turhauttava paitsi. Nämä ovat turhauttavia laita pelaajalle, joka on juuri pääsemässä siinä hyvän juoksuun ja kääntymään, mutta avustavalla on lippu pystyssä. Sääntöjä pitää noudattaa. Fernandinho pelaa siihen Fernando Silvalle. Silva laitaan. Fernando Silva uudestaan. Peippaa sinne rauhassa. Enää ei ole Cityläkään kiire. De Bruyne levittää. Ja näkee jo Cityssä, peli on vapautunut. Ei ole sitä jännitystä, mikä oli Hermestä vastaan, vaan tiedetään, että näillä numeroilla se mestaruus tulee. Toki edelleen painotaan, FIFassa kaikki on mahdollista. Peritsis tulee laidalta, keskittää. Hei, tuoko maali? Maali! Lewandowski! En tiedä toista ennätikentänä mestaruudesta, mutta Leva painaa sen 4-1. Leva taistelee maalikuninkuudesta Agueron kanssa, en tiedä kumpi voittaa. Keskitys tulee ja sieltä loistava maata pitkin keskitys. Ja Lewandowski näyttää, että peli ei välttämättä ole vielä ohi. Tai ainakin hakee sitä, että Man City ei pysty vielä niin helpolla nauttimaan mestaruudesta. Mahrez längeistä taitaa mennä De Bruyne. Mahrez uudestaan, Alaba jaksaa tehdä hommia alaspäin. 32 minuuttia. Finaali on käynnissä. Kansa riehuu täällä ja huutaa. Kaikki Super Bowling-ottelut on unohdettu ja kaikki niin kuin esitykset ja muut. Kaikki on sekaisin. Formulat on tauolla. Kaikki, mutta täällä pelataan. De Bruyne seinä siihen. Käännös, veto ja loistava torjunta Neuerilta. Neuerilta Saksan maalivahtilegenda. Saksan maalivahtilegenda, ikoni Bayern Münchenissä. Syöksyy siihenkin palloa, mutta ei tarvitse torjua. De Bruyne hakee sen. Kääntyy. Sinne Mauritsille, ampuu keskelle, presiis ottaa sen syöttö Coutinholle. Coutinholla on täysin pimenossa. Loistava turhaus Philip Coutinholta Brassilla tähän mennessä. Tässä finanssilta kyyti on ollut kylmää. Man City on vaan ollut niin ylivoimainen tässä turnauksessa. Siinä hyvä katko ja sen jälkeen peli jatkuu. Bayer tulee laidalta. Äskeinen maali tuli samalla tavalla. Saadaanko pallo boksi? Siellä on hyviä viimeistelyitä. Puskupaikka, mutta sen hoitaa jälleen Man Cityn puolustus tuttuun tapaan erittäin varmasti. 4-1, kun 39 minuuttia tulee täyteen Manchesterissa. Vettä ei saada Manchesterissa. Kevät, ilta-aurinko lämmittää sielläkin. Ja kohta ovat valmiita KPV:n ja Man Cityn mestaruusjuhlat alkamaan. Vai pystyykö Bayer vielä tekemään ihmeen? Se selviää seuraavan 50 minuutin aikana. Alaba kikkailee siinä keskelle. Coutinholla on kyllä tilaa. Hyvä levitys sinne, mutta hyvin lukee Cityn toppari. Topparit tämän pelon nous. Tuleeko virhe? Ja siinä tulee Peres aika kova siihen tilanteeseen. Bayern hyökkäjät näyttävät jo pilkkua, mutta tuomari katsoo, että oli pallon tavoittelu tilanne. Ja tulee kulma Eirson, tulee siihenkin. Eirson on ihan liekeissä. Sterling, yhden maalin tehnyt Sterling, tulee sieltä laidalta. Ei kiireni, loistava passi, sen jälleen on tila mennä Bernardo Silvaa. Bernardo Silva tulee jälleen boksiin. Nähdäänkö vihainen veto? Ei, kääntö keskelle. Hyvin lukee se. Pilkku! Oma pilkku! Mitä tapahtuu? Sen kaataa sitten. Mitä se tapahtuu? On törkeä, tulee kortti. Tässä nähdään. Pallo pelataan taakse jo. En tiedä mitä tapahtuu. Kun Agüero ampuu. Agüero vastaan. Neuer! Näyttää Agüerolle, että täällä on vielä energiaa. Tämä ehkä muistaa myös missattujen pilkkujen turnauksena. Come on, ei pääse hyökkäämään. Neuer tekee näyttävän torjunnan, kun Agüerolla kaikki on hyvä syöttö siihen, niin Neuer poimii senkin. 4-1, lisäaikaa mennään ensimmäisen puoleen aikaa. Vapaa potku, pitkä vapaa potku, kun maalipotku sinne Edersonne asti ja puoliaika. Rajua oli Man Cityn aloitus jälleen kerran. Yksi maalisen Lewandowskilta. Missattu pilkku draama on. Man City on vahvasti kiinni mestaruudessa. Katsotaan, tehdäänkö tässä vaihtoja. Molemmat joukkueet ilmeisesti tekevät jotain. Mitäs tehdäänkö perinteiset Sane sisään? Kyllä. Sane sisään tuolla KPV:llä ja Bayern menikö, tuliko vaihtoa?
Joo. Okay. Haettiin vähän sinne, tuliko... G-Narbi tuli. G-Narbi tuli sinne laidalle. Aina yhtä varmaa. Ja, ei mitään, 4-1. Uskotaan ihmeeseen. Pystyykö sitten pitämään tämän? Tiedän, että Poijerin kopissa, Tiikereiden kopissa uskotaan ihmeeseen. Viimeinen 45 minuuttia tätä turnausta lähtee liikkeelle. Kokonainen puoliaika. Vaihdot tulivat siinä liikkeelle. Bernardo Silva, Sterling. Angelina laittaa sinne. Sterling. Sterling tulee. Ei, ei tässä ole mitään järkeä, kun Sterling pelaa jälleen puhkoon Bayernin puolustuksen. Sterling levittää laittaa Sané! Sané, jota nyt sählää siinä. Siinä kyllä, mutta Fernandinho ottaa varmasti ton pallon. Mukava katsoa tuota Fernandinhon peliä. Ikinä ei ole kiire. Rauhassa laittaa palloa vasemmalle ja oikealle ja se on niin helpon näköistä. Sterling jälleen. Haastaa. Ei vaan, pelaa alas. Fernandinho, mitä kehuttiin. Hyvä pistosyöttö. Silva, Aguero. Apuu! Ja Neuer näyttää, että hänen tämä ainakaan tämä finaali ei kaadu. Yksi torjuttu pilkku jälleen. Fantastinen torjunta. Ja pallo jää pompi varassa siihen. Bayern München onnistuu purkamaan sen. Coutinho saa pallon, mutta valitettavasti Bayern Münchenin kannalta Man City saa sen riistettyä takaisin Walker. Walker on turnauksena tosi paras puolustaja. Fernandinho laitaan. De Bruyne. Aguero, ohitus. Aguero uudestaan. Ei onnistu ykkösellä, Aguerolla on tilaa. Ja sieltä lähtee käännös. De Bruyne kääntää. Haetaan Fernando Silva. Ampuu, ei, valelaukaa. Takaa De Bruynelle, nyt leikitään. Neuer näyttää, että tänne ei mikä tahansa uppoa. Kumpa Neuer olisi sanonut siinä alussa ja tuo vireen päälle, vaikka häntä ei voi mistään muualta syyttää ilmiömäiseen torjuntaan sen jälkeen. Pitkä avaus, joka menee vähän niin kuin turhaa. Maalivahdit pelaavat tennistä keskenään ja edellisellä astille menee. Ja sieltä heitto. Walker. Niin sinne päinkäs. Fernando Silva ottaa tuon heiton haltuun, kun hänelle heitetään. De Bruyne laitaan. Sané. Ja nyt Sanella rupeaa olemaan niin mestaruusjuhlat mielessä. Sanella on jo mestaruusjuhlat mielessä, kun tommosia syöttöjä tekee. Toivotaan, että pysyy kumminkin nöyrän ja energia pysyy hyvän loppuun asti koman. Fernandinho blokkii tuon syöttöyrityksen. Finaalia mennään. Pitkä ja turnaus on takana ja kohta mestari kruunataan. Voiko olla, että KPV on tämän pelin jälkeen Kokkolan FIFA-mestari, Derbyn voittaja ja saa nähdä, tuleeko vielä kutsu johonkin maailmanlaajuiseen FIFA-turnauksen näiden otteiden jälkeen, mutta nyt tulee Bayern München, Coutinho peippaa, mutta lopulta sitten peippaa yhden miehen liikaa, Fernandinho, ja sen kumminkin onnistuu Bayern München katkaisemaan. Nyt on jälleen tilaa Coutinho uudestaan, Coutinho on aivan loppu, jälleen harhasyöttö ja sen saa Man City blokattua. Bernardo Silva jälleen tekee myös duunia hyvin tuolla alhaalla. De Bruyne. Ei sinne. De Bruyne laitaan. Miksei se saa sitä väliä? Sané. Kääntyy. Keskelle Bernardo Silva. Oi, ja sinne levitys. Mutta lopulta... Puolustaa kautta Neuer purkaa pallon. Bernardo Silva. Fernandinho. Fernandinho kääntyy, harhautus. Silva ja Fernandinho ostaa Neuer ja sieltä vielä 5-1. Ja oliko se itse Brasilian Fernandinho, joka on totuttu näkemään semmoisen nöyrinä keskikentän työntekijänä. Pelaavat myös PP:llä jonkin verran topparia, mutta tässä näyttää, että myös ylöspäin osaamista löytyy. Siitä vaan kaksi miestä kahville ja läpi ja tarkka sijoitus yläkulmaan. Se on helpon näköistä, kun se osaa 5-1. Tällä hetkellä on KPV:llä ja Man Cityllä mestaruussauna jo lämpeämässä. Enää vaan pelataan aikaa ja varmistellaan ja kaunistellaan näitä. Tiikereillä myös upea turnaus takana. Huomaa, että bussimatkolla on pelattu FIFAa. Ehkä huono tuuri vähän joukkueen arvonnassa omasta mielestä molemmilla, mutta ei ole näkynyt kummankaan otteissa. Tiikerit on kakkosia alkusarjassa, hoitivat dramaattisen välierän ja ovat finaalissa tehnyt sen, mitä pystyvät. Valitettavasti tänään se ei tule ehkä riittävän KPV:tä vastaan, ellei jotain ihan mystistä tapahdu, vaikka pleikan hajoaminen, mutta ei oikein mikään muu. Lewandowski hakee vielä maalia ja sieltä tulee keskelle ja tuleeko sitten vielä toinen maali, mutta ei näytä tulevan. Fernando Silva vielä nauttii tästä tilanteesta, kun
Cityn stadion on kerrankin täynnä ja siellä on hyvä tunnelma. Ja tuota, ollaan menossa kohti FIF Kokkola-FIFA-turnauksen voittoa ja keskelle. Tuleeko lisää? Ei tule. Manuel Neuer näyttää vielä, tuulettaa vielä päälle. Siinä, että vaikka mestaruutta ei tulekaan tähän roppakaupalla, hyviä seivejä. Thiago on ihan poikki, tehnyt koko turnauksen hommia. Viimeinen 10 minuuttia lähtee kohta käyntiin. Vahvat turnaukset. Ja sieltä vielä Raheem Sterling lyhyenä miehenä näyttää, että pääpeli on hallussa, mutta vähän menee sivuverkkoon ja Pep Guardiolakin vielä näyttää sitä kunnianhimoa siellä, että harmittelee tuota menetettyä maalia, vilahti ruudussa. Tiikereillä loistava turnaus, 2 voittoa alkusarjassa, vain siinä sitten tappio ainoastaan tuottaa, katson tämä tilanne. Bayer puolustaa. Bayer ei halua antaa lisää maaleja. Haluavat kunnialla kumminkin hoitaa tämän lopun. Tai joo, haluavat puolustaa. Ja tota, Aguero kikkailee siellä keskelle. Bernardo Silva. Nyt leikitään ja sieltä tulee lisää. Sieltä tulee lisää ja KPV paiskaa sinne kättää, että näin tämä pitikin mennä. Tiikereillä 2 voittoa alkusarjassa, 6 pistettä. Dramaattinen välierävoitto ja nyt on tulossa 2. hopeasijoitus tästä turnauksesta. Siitä on hyvä lähteä haastamaan ensi vuodelle. Kun kausi käynnistyy, kun bussimatkat käynnistyy, niin tästä on hyvä pohja lähteä rakentamaan ensi vuoden haastamista. KPV näytti sen, minkä takia Kepari ja muut pitivät heitä ennakkosuosikkina. Näytti sen, minkä takia Harri Haierman ja Elias Ahde valittiin tuosta joukkueesta pelaamaan. Ensin Jaron voitto alkusarjassa. 3 voittoa. Kaikki pelit voitettiin, vain 2 maalia päälle. Välierään sattui se pieni kauneusvirhe. Toki tyylikäs voitto, mutta siinä Hermes pääsi hyvyydellään haastamaan. Mutta siinä ei KPV hoiti sen silti niin kyläpäisesti, kun vaan noista olosuhteista pystyi. Varma voitto rennolla fiiliksellä finaaliin. Alussa Tiikeriltä luulot pois. Ja nyt on Pepe Guardiola, niin Harri Haierman, 4 Lahteen Man City. KPV Man City johtamassa ja viemässä KPV tämän FIFA-turnauksen mestaruuteen. Vieläkö tulee maali? Älkää nyt herra isä enää tehkö. No kauttikaa nyt. Vielä tulee laukaus. Neuer torjuu sen lisäaikaa. Loppuuko siihen? Se loppuu siihen. KPV voittaa Arnold Westin mestaruuden. Loistava turnaus tänään. Ei tappion tappiota. Ennakkosuosikin paineet kestettiin. Kokkolan FIFA-mestarit vuonna 2020. Tätä vuotta ei muista koronasta, vaan siitä, että KPV voitti Kokkolan FIFA-turnauksen Man Cityllä. Suuret onnittelut Elias Ahde, Harri Haierman. Onneksi alkaa. Jääkää siihen hetkeksi istumaan. Otan tässä vaiheessa tiikerit luokseni ja tota, voidaan itse asiassa tehdä sellainen, että tota, siirrytään tuonne Vilin luoksen, niin jaan teille nuo palkinnot. Kierretään vaikka tuolta takaa sinne, missä olette haastattelussa, niin menkää sinne odottamaan, niin tulen perässä. Jääkää mestarit vielä tähän juhlimaan virtuaalisesti. Menkää jonnekin GTA riehumaan tai jotain, tai happohotelliin, niin tuosta laitan ton mikin tuohon, niin viimeinen maali. No niin, niin siinä kävi, että KPV tuli ja pyyhki yli sitten toistamiseen. Miten sinä nyt Antti näin kävi? Tuus nyt itse kertoo. No se oli 5 huonoa peliä meiltä ja 2. että ihan ok. Ja että näin meni, tuli 2. riitti. Että mitä tästä voi päätellä turnauksen tasosta, jos huonolla peleillä pääsee 2. No sanoppa se. Ehkä muut oli vielä huonompia sitten. Okei, mutta hei, millainen maku jäi turnauksesta? Mitä tykkäsitte? Ei mitään hyvää tapahtumaa ja varmasti kaikki sai hyvän fiiliksen tästä ainakin. Ei sen kummempaa. Hyvä homma. Oli ihan kiva kohdata noita muita palloiluseuroja niin FIFA-merkeissä. Tota, miten sitten? Pitääkö ottaa joku toinen peli tuohon alle, että tulos paranee? Niin, en tiedä mitä pitäisi pelata, että pärjäisi. Että pysytään lentopallokentillä, että siellä pärjäisi jotenkin. Että jätetään virtuaalipeli näille nuoremmille ikäpolville, että pelaatko CS sitten tai jotain keskenään. Niin. Pitääkö vaihtaa alusta, että pasianssi tai miinaharalla käyttöön? Niin, tai itse oikeat pelikortit, niin niilläkin voisi pärjätä. Kyllä, mutta hei, onnittelut kuitenkin 2. Kiitoksia teille, sillä Oskulla varmaan palkinnot. Yes, tota, mä voin tulla täällä, en tiedä kuinka menen kameran eteen, mutta yhteistyökumppanit Keski-Pohjanmaa ja Kahakka.
tarjoaa teille täällä. On kaikkia hienoja tuotteita, niin kuin sanoin, loistava tarjous, ei tarvitse hävetä. Suuret onnittelut ja toivottavasti nähdään joskus tulevaisuudessa näissä merkeissä. Kiitos teille. Ja kiitämme, voitte takakautta poistua ja onnittelut hopeasta. Ja tässä vaiheessa saadaan pyytää sitten vielä tuonne Vilin luokse meidän mestarit, Kokkolan FIFA-mestarit, voidaan puhua siitä, KPV, Harri Haijerman ja Elias Lahde. Kiitos teille ja onnittelut, tulkaa siihen nurkkaukseen molemmat. Niinhän siinä kävi, että vedonlyöntitoimistot ja valtamediat sen tiesi ihan oikein, että KPV oli ennakkosuosikki ja otti omaansa. Lämpimät onnittelut voitosta. Elias, ihan klassinen kysymys, miltä nyt tuntuu? No, aika lailla sellainen helpottunut, että vähän oli laitettu paineita meille, mutta aika ylivoimastahan tämä nyt oli sitten loppujen peleissä. Että yksi huono matsi ja se päättyi 2-0, niin ei tässä nyt hirveän huonosti mennyt. Niin tässä varmaan kuitenkin tietyllä tapaa semmoinen oma maine pelissä, että niin kuin oman lajin konsolipelit, siinä ei ole varaa hävitä. Joo, ei, kyllä tässä oltiin kaikki paineet laitettu meille, mutta kyllä tämä nyt hyvin hoitu. Käydään ihan lyhyesti läpi tuota finaalia, Harri. Taisi olla, oliko se niin, että se oli Tiikereiltä vaan semmoinen ulospuhallus, vai olitte vain niin tylyjä ja kliinisiä tuossa finaalissa? Se meni kyllä ihan hyvin tuo eka 40-30 minuuttia, että se taisi olla 3-4-0 siinä. Hei, peli toimi hyvin. Elias, millainen maku jäi turnauksesta näin ei-pelillisesti, muuten kuin pelien kautta? Mitä tykkäsit tapahtumasta? Siis erittäin hyvin järjestetty, että tosi hyvä fiilis jäi, että enpä ole ennen ollut missään tällaisessa e-sport-tapahtumassa näin hienossa, kun yksi on ollut nyt alla meille ja kyllä tämä oli huomattavasti parempi kuin Deppiksessä ollut, että tosi hienosti järjestetty. Näyttää siltä, että kannattaa ainakin osallistua vielä muihinkin turnauksiin, kun noin hyvin menee, että putki on päällä. Hei, yksi kysymys vielä pitää kysyä, se lisäbonus oli aluksi puheena, että saatte vetää reeniä. Onko Harri jo tuossa työstänyt treeniä valmiiksi, että mitäs no säpäpelaajat ja lentispelaajat ja lätkäpelaajat nyt sitten tekee? No me kerittiin miettiä tässä niinkö pari juttua. Ja no toinen ainakin oli semmoinen, nyt on pari viikkoa veitty treenissä semmoista kuin field runs. Että on saadaan kova reeni ja katsotaan, miten pojat suoriutuu sitten siitä, jos me vetään se niin. Mitä veikkaa, tuleeko sitä yhtään laadukas reeni vai onko se ihan selviytymistä näillä? No se on aika selviytymistä meillä ollut tässä viimeiset 2 viikkoa, että todennäköisesti tulee olemaan selviytymistä. Okei, mutta hei, kiitos teille vielä ja lämpimät onnittelut. Tuolta tulee palkintoa yes, sitten. Jes, mä tuun vaan tästä kameran eestä tätä kautta, niin pokalit ja saunat ja muut VIP-tilat on tuolla ottamassa, mutta nyt saatte tässä vaiheessa saman Kahakan ja Keski-Pohjanmaan tuotepaketin. Kiitos teille ja kiitos onnittelut, kiitos, että voitte Jaron aikanaan ja toivotaan, että ei nähdä näissä merkeissä, vaan nähdään sitten keskuskentällä oikeiden pelien merkeissä ja siellä myös tulee voitto ja suuret onnittelut vielä kerran, vetäkää raju treeni ja pelatkaa jatkossa yhtä paljon FIFAa, niin minä kiitän. Kiitoksia, kiitos, voitte poistua, kiitos. Hei Oskari, ennen kuin lopetetaan, niin tässä pitääkö se selostaa, että mä oon pelaaja ja toimihenkilöitä haastellut. Mitä selostaja tykkäsi tästä turnauksesta? Vieläkö ääni kulkee? Joo, se meinasi loppua tuossa yhdessä vaiheessa, jossa siinä niin kuin vähän puolenvälin jälkeen, mutta sitten sitä jotenkin innostui itsekin noista finaaleista ja välieristä. Sitten tuli vähän jopa semmoinen samenttisempi, kun se oli vähän niin kuin kulunut, mutta kiva oli, hauska juttu, että itse tosiaan muuttanut 3 vuotta sitten pois Kokkolasta ja sitä ennen paljon selostin näitä lähinnä KPV ja Hermeksen ja joskus oli nipparilla kanssa kuuluttajana ja tuuraamassa kuikanpetä ja muuta, niin kiva olla nyt tällä käymässä taas ja nähdä tuttuja ihmisiä, pelaajia ja toimihenkilöitä. Täällä on, mitä itse asun isommassa kaupungissa nykyään, niin täällä on jotenkin tosi semmoinen, että on urheilukaupunki ja semmoinen jotenkin huikea yhteishenki sekä taustoissa että pelaajilla että joukkueilla, että pitäkää tästä kiinni kyllä jatkossakin. Et kiva päivä. Mitä sitä tykkäsit? Tämä oli kyllä tosi kiva päivä. Itse asiassa tässä niinku kärpänen puras niin kovasti, että me joudutaan nyt varmaan tehdä niin, että laitetaan kamera kiinni, mennään pelaamaan, koska sinähän käy niin, että me kiroillaan tuolla niin paljon ja pelintaso on mitä on, niin se ei ole julkaisukelpoista matskua. Mutta kiitos kaikille seurasta ja me lähdetään valkkaan joukkueita Oskarin kanssa. Me pelataan koko yö. Kiitoksia. Kiitos Keski-Pohjanmaan ja Kahakka ja me painetaan aamu 4 asti nyt pleikkaa. Moro! Kiitti! Moi! KPK Mediat.
Phoenix. Pullo kierrätettyä muovia. Janasta ei jälkeäkään. Uusi Villivesi, nyt kaupoissa.